Con lại có doanh số. Onko se joensuu siellä? Ei näy eikä kuulu mitään. Onko siellä Joosus ketään? Ei, täällä ei näy mitään muuta kuin rekordiin. Täällä ei näy ja kuulu mitään. Nyt voi mennä kaikki paikalle, aloitellaan kokousta pikkuhiljaa. Vielä esti näkyy. Chedam. Yes, eli tervetuloa kokoukseen 10/19 ja paikkahan on tämä Joensuun pääty, että tuolla toisessa päässä on tällä hetkellä videoyhteys sen takia, että Mikko pystyy osallistumaan kokoukseen henkilökunnan edustajana. Eli virallista kokousta ei tuolla Kuopion päässä ole, vaikka se striimillä tässä näkyykin. Eihän tämä kuopiolaiset ole turhaan täällä. Ihan tämmöinen käytännön juttu. Yes. Ja avaan kokouksen kello 18.05. Kohta aloittaa. Okay. Antel. Ja kokouskutsu on annettu 26.11.2019 asetettu yliopiskunnan ilmoitustaululle ja lähetty sähköpostilistalla kaikille. Onko pääsihteeri tämän nimeen huudon? Yes, Nykänen Jonni. Paikalla. Auvinen Olli. Räisänen Henna. Kotamäki Kimmo. Karvinen Henri. Peltokangas Johanna. Ja varaedustajia. Ei olla. Sitten Fabio, Nissen Brenda, poissa. Nevalainen Teemu, paikalla.
Helminen Laura. Poissa. Merta Mopinia. Paikalla. Onko varaedustajia? Kiitos. Isyn demariopiskelijat Siljander Nelli. Paikalla. Kärkäs Joakim. Ei oo, eikä oo mitään. Kiitos Nelli. Isyn yhteiskuntatieteilijät Hämäläinen Heidi. Paikalla. Itä-Suomen vihreä vasemmisto. Paalanen Matti. Poissa. Kinnunen Pekko. Poissa. Karjalainen Laura Kaisa. Poissa. Ylikoski Roosa. Paikalla. Ja oliko varajäseniä? Ei ole. Kiitos. Ja keskeiset. Mertakorpi Emma. Poissa. Moilanen Olivia. Poissa. Peltola Sara. Tulee kohta. Eli tällä hetkellä poikki. Joo. Koskelo Marko. Paikalla, kuten aina. Hännistö Vilja. Ei ole poi paikalla. Ja oliko varoja paikalla? Nissinen Mikko. Niin laita sille Saralle nyt vielä mihintään. Aivan. Joo. Sitten Kuopion lääketieteen edustajistolista Kyrönen Paavo, Heikkilä Tony. Luonnontieteen. Mitä minä sanon? Lääke. Luonnontieteen edustajistolista. Kyrönen Paavo, Heikkilä Tony. Onko varaedustajia? Ei toi ollut. Kyltärit Joensuu, Manninen Tommi. Kyllä ei ole Toivo Isodalta paikalla. Yes. Nyt meni sinne. Kylterit Kuopio, Kovellan Valtteri. Paikalla ja ei ole muuta. Kiitos. Ja oikeat. Summanen Rosa. Paikalla. Kiitos. Ja puolueettomat. Sutinen Ida-Lotta. Poissa. Reijonen Mari. Paikalla. Oravuo Saara. Poissa. Turunen Heidi. Paikalla. Kitunen Kari Antti. Poissa. Kuusinen Riina. Poissa. Korpi Esa. Poissa. Ja varaedustajia. Mommi Annika. Kuuluuko tämä? Niin hei, onnistuuko Kuopiosta osallistua varaedustajista nyt luonnontieteilijöiden listalla? Täältä käsin kokouksen. Ei ole, että kokouksen pitäisi varmaan. Että kokouskutsussa on sanottu pelkästään Joensuu, lisäksi ei ole mahdollista järjestää ääntenlaskentaa sinne Kuopion päähän. Okei, eli mä poistun siis siinä tapauksessa täältä paikalta, niin jos ei voi edustaa täältä, niin... Joo. Sitten vielä vihreä lista. Moisio Vili. Paikalla. Mäkinen Tomia. Paikalla. Leino Pinja. Paikalla. Joo. Joo, merkitty. Pieni hetki, tarkistetaan vielä. Täällä on yksi. Kenen? Sitten täällä oli yksi. Mulla oli kaksi. Viidestä. Kolme. Yksi. Niin. Sitten tuosta ei ole ketään. Siinä on kaksi. Siinä on jopa kaksi. Tavasta Eerikan paikalla. Hei kyllä. On. Oliko lavasta Eerik paikalla? Anteeksi. Oliko lavaste Erik paikalla? Ei, mutta ei läsnä. Tai siis vaan läsnä, mutta ei paikalla. Silleenpäin. Me tehtiin silleen, että mä voin kävellä tuohon ulos hetkeksi ja toivottaa meikäläisen äänestysroolin. Toivo on ollut iso projekti tässä. Toivo on muutenkin antanut meikäläisen. Ei sitä pysty tekemään voi... sillä tavalla. Sä oot joko läsnä tai sitten sä et oo. Silloin Toivo on niin kuin otettu täältä pois. Jos sinä oot läsnä, niin sitten sinulla on... Nyt elämme vastaan. Hän olisi äänetään.
voi olla paikalla. Niin. Näin. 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 Niin, tuossa äänessä. Joo, sitten tota, tuolla yksi. Tällä. Aika tai Erik löytyikin tää, että laitetaan Erik paikalla. Ja kolme, joo. Eli äänivaltaisia on 22 yhteensä. 18 varsinaista, 4 varaa ja 1 äänetön. Joo. Yes. Kiitos. Todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Aluevaliojohtaja Müller puolueen. Saitteko työmyksen? Joo, kyllä. Joo, kyllä. Kyllä olet mukana komppanista. Puheenjohtaja. Yes, ja todetaanko muut läsnäolijat? Muut läsnäolijat. Puheenjohtaja. Joo. Eli Kuopiossa paikalla ylioppilaskunnan koulussa sosiaalipoliittinen asiantuntija Mikko Aaltonen, mutta en ole täällä tänään niin varsin siinä roolissa, vaan henkilöstön valtuuttamana luottamushenkilönä tässä kokouksessa. Kiitos. Puheenjohtaja, täällä Joensuun päässä on yksi KV-opiskelija myös paikalla, Pavel. Kysyisin jo niin, kytö sen. No. Yeah, we need to know your name so we can write it down. And your family name is? Yes, please. K. K. Y. Y. Dot. P. R. Double Y. W. Double Y. I like with the dot, you know. And A and O, V. Thank you. Olen paikalla Hannelle. No niin, hyvä. Todetaanko laillisesti koolle kutsutuksia päätösvaltaiseksi. Ja kohtaan kolme valitaan kaksi pöytäkirjan tarkastajaa ja äänenlaskijaa. Kiitos puheenjohtaja. Koskelo keskeytyksessä. Koskelo esittää Koskeloa pöytäkirjan tarkastajaksi. Yes. Pidi. Kiitos puheenjohtaja Moisio Vihreälle tai esittää Moisio Vihreältä listata pöytäkirjan tarkastuksessa. Yes. Ja sitten äänenlaskunappi suoja. Kaksi ääntenlaskijaa. Ja vielä toinen ääntenlaskija. Ja. Ja Oikkonen Lasse. Lassi. Joo. Eli seuraavaksi. Joo. Ja. Kiitos. Kirjaanko me tänne vaan tänne? Niin todetaan läsnä oli. Lassi. Lasse. Lassi. Lassi. Näinkö? Joo. Ja. Ja saapui paikalle 12. Jes. Mene vaan. Joo, kiitos. Jes. Elikkä valittiin pöytäkirjan tarkastajaksi Markko Oskola, Vili Moisio sekä äänten laskijoiksi Ronja Mäkinen ja Rosa Summanen. Kohta 4. Esityslistan hyväksyminen työjärjestykseksi. Ja esityslista on tänne viikolla luettavana. Avaan keskustelun. Ei pyydettyä puheenvuoroja hyväksytä esityslista kokouksen työjärjestykseksi. Siirrytään kohta 5. Ilmoitusasiat pääsihteerille. Joo, tässä on tuotu tiedoksi 2 oikaisuvaatimusta, josta toinen on loppuun käsitelty. Ja ei oikeastaan. Ja se hallitus. Joo, okay. Eli hallitus hausta sen verran, että määräaikaan mennessä on tullut 16 hakemusta. Ja hallituspaneelihan on sitten huomenna. Se siitä ehkä. Puheenjohtaja. Joo. Jos saisin käyttää puheenvuoron tässä kohtaa.
Saat käyttää. Arvoisa edustajisto, te olette käsittääkseni nyt tekemässä viimeistä kokousta tällä toimikaudella, mutta jos teillä oli sellaista palavaa halua kokoustaa vielä tulevinakin vuosina, niin kollegiossa olisi vielä kaksi varaisinen paikkaa täyttämättä, ja virallista hakumenettelyä ei tarvita, joten jos nyt tuntuu sitä, että haluaa kokoustaa ensi vuonna, niin kättä pystyy vain. Ja samaten, jos täällä olisi luonnontieteen ja metsätieteen tiedekunnan opiskelijoita, niin Lumetin tiedekuntaneuvostossakin olisi kaksi varaisinen paikkaa vielä täyttämättä. Miltä kuulostaa? Mihin niitä paikkoja oli täyttämättä? En siitä kuulu, niin voisitko toistaa, kun en kuullut, että mihin niitä paikkoja on täyttämättä? Eli kollegiossa kaksi varaisinen paikkaa täyttämättä ja Lumetin tiedekuntaneuvostossa. Okei, okay, kiitos. Haluan vielä sitten vielä yhdenvertaisuustoimikuntaan, yliopiston yhdenvertaisuustoimikuntaan. Haettiin 4 jäsentä, saatiin 1 hakemus, joten sinnekin pääsi vielä kokoustamaan ensi vuonna, jos kokousi alkaa vivattaa. Kiitos ilmoitusasiasta. Päätetään kohta 5 ilmoitusasiat. Siirrytään kohtaan 6 hallituksen selontekoon toiminnastaan kokousta väliseltä ajalta ja hallituksen puheenjohtajaa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Sen voi toki varmaan laittaa näkyville, mutta tosiaan kyse on ollut siitä, että 2 viikon aikana niin on 2 liittarissa ollut ylioppilaskunta edustusta ja sitten toimintasuunnitelmaa ja talousarviota pääasiassa tehty, toki muita juoksevia asioita sen kyljessä. Lähetimme tänään sen teille sitten kirjallisessa muodossa sen selonteon, niin sitä voi toki esittää kysymyksiä, jos ken tahtoo. Kiitos puheenjohtaja, Moisio Vihreällistä. Sen verran haluaisin kysyä tuosta liittokokouksista, että miltä vaikuttaa hallituksen mielestä tai muutenkin muidenkin toimijoiden mielestä isyn vaikuttavuus kansallisissa liittokokouksissa? Hallituksen varapuheenjohtaja, haluaako kommentoida? Eli vaikuttavuus. Haluatko vielä Miten isy, miltä näyttää, että miten vaikuttava isy toimia isy on kansallisella kentällä ja liittokokouksissa? Varmasti kaikki ollaan sitä mieltä, että voitaisiin olla vaikuttavampikin. Ja sitä ollaan nyt tämmöistä oman toimintasuunnitelman ja talousarvioinnin laitettu. Meillä oli hyvä delegaatio molemmissa paikalla ja toiminnassa oikein hyvin. Kiitos puheenjohtaja Tottila Kettyistä. Olisin lähinnä halunnut kysyä näistä liittokokouksista, mutta olisin halunnut kysyä vielä, että mikä oli näiden Kyllin ja OLL liittokokouksien ainakin isyn näkökulmasta, että millaisia asioita siellä tapahtui ja miten isy siellä, millaisia asioita isy teki niistä liittokokouksista, minkälaisia päätöksiä niistä tehtiin. Ja sitten myös kiinnostunut tämä häirintää vastustava kampanjan työstäminen. Tämä on jättänyt aika paljon keskustelua tuolla opiskelijoiden piirissä. Se oli erittäin hyvä juttu. Ja mietin, että miten tätä tulevaisuudessa voitaisiin lähteä kehittämään paremmin, koska nythän se toteutettiin aika pitkään nimettömänä se yleinen mainontakampanja. Että miten se voi tulevaisuudessa kehittää jatkossa sellaiseen muotoon, että nämä tulisi opiskelijoille nämä häirintään liittyvät kysymykset tulisi paremmin esiin. Sitten jos tulee kohtaa yhteyttä, jos näihin isiin häirintäisiin henkilöihin, niin ne kohtaa muuta mutta häirintää tai muuta epäilyä. Haluatko ensin kumpaa näistä? No, liittokokoukset on varmaan. Joo, varmaan. Taas hallituksen varapuheenjohtaja. Saanko vielä lyhyesti, mikä oli? Mikä oli Kyllin ja ORL liittokokouksien anti näin isyn näkökulmasta, että millaisia asioita isy pääsi siellä vaikuttamaan ja sitten se että mikä oli se yleinen anti, että millaisia päätöksiä siellä tehtiin yleisöltä? No Ollin liittarista ehkä mitä jäi niin kuin selkeämmin mieleen, niin siinä tuli 10 sentin jäsenmaksuparautus, mitä on vuosia yleisesti saada, niin nyt se tuli ja se on huomioitu talousarviossa. Tietysti ensi vuoden toimijat valittiin niin myös Sylliliittarissa ja Oliliittarissa niin järjestöksi. Että ne ehkä semmosia niin isoimpia tänä vuonna Sylliliittarissa. Itsekin olin paikalla siellä. Sehän oli tiivis 2 päivänä ja eri työryhmissä sitten
joitakin asioita, mutta olen ymmärtänyt, että paljon menee niin syy tavallaan, mitä siellä on ajettu. Mutta isompaa kontia ei ole tässä, että kaikkea siellä on päätöksiä. Joo, tuo häirintäkampiksen osalta ehkä itse voi vastata, että kun kyse on tokiaan siis ollut nimettömästä häirintäkampanjasta, jossa on haluttu nimettömästi koota niitä kokemuksia ja sitten saada meidän noiden edunvalvonta-asiantuntijoiden eli häirintäyhdyshenkilöiden kommentteja niihin, niin vähän tietysti vaikea silleen toteuttaa sitä jotenkin näkyvämmin tai räväkämmin tavallaan niin silleen, että kuitenkin pidetään huolta sitä ihmisten yksityisyyden suojasta ja näin. Yliopistokunta aktiivisesti muussakin toiminnassa markkinoi näitä häirintäyhdyshenkilöitä, että jos kokee epäasiallista käytöstä, niin häirintäyhdyshenkilöt meidän kautta tavoittaa sitten. En tiedä, onko viestinnällä tähän jotain kommentoitavaa myös, mutta häirintäkampis pintapuolisesti niin sujuu hallituksen näkökulmasta ihan hyvin. Joo, kiitos. Ihan sen häirintäkampiksen niin sitten kysyä, että se on paljon sitä palautetta ja miten se vaikuttaa jatkossa ensi vuodesta. Kannattaa tapa kerrottavaa tässä. Tämä on Sopo. Kokemuksia tuli yhtään noin 10 kunta, eli totta kai oli vähän enemmän. Niitä tuli ihan kivasti, mutta totta kai on ollut vähän enemmän, että oli tehty, miten tämä toimii, niin ehkä ensi kerralla olisi hyvä tehdä jotakin eri tavalla. Et tosiaan tämähän oli yksi toimintasuunnitelmassa tänä vuonna, että sitä tehtiin. Nyt ainakaan toistaiseksi siellä ei tällaista ole, toki tehdään sitä päätöstä tänne, siellä semmoinen. Mutta toki tämä toimii ihan hyvin, mutta jos tämä tehdään uudestaan, niin se voi ehkä tehdä jotakin vähän eri tavalla vielä. Kiitos. Ja jos tulee muita kysymyksiä, niin niitä pystyy hallituksen puheenjohtajalta kysymään vaikka sitten siellä Slackissa. Bingo. Suljetaan selonteon käsittely, vaan hiiri löytää oikealle paikalle. Siirrytään kohtaan 7 valiokuntien kuulumista. Haluaako sääntövaliokunta aloittaa? Kiitos. Onko kysyttävää sääntövaliokunnalta? Ei. Visio? Ei tarvitse mitään. Yes. Ja next teille. Joo, kiitos puheenjohtaja. Miekkoperivaliokunnan sen verran hoidettavasti. Me pidimme viime viikolla sähkökoskikokouksen, koska meillä piti edustajien päätöksen mukaisesti kielihuoltaa ja oiko lukea se linjapaperia. Me olemme nyt tehneet sen, tästä kotikolla pidettiin perjantaina ja se on nyt kielihuollettu ja oiko luettu. Ja minä laitan huomenna pöytäkirjan ja kielenhuolletun ja oiko luetun linjapaperin tulemaan isyn pääsihteerille, että se voidaan julkaista sitten isyn näkyville. Ja haluan tässä kiittää kaikkia linjapaperin työskentelyvaiheen, eri työskentelyvaiheen hallittuneita henkilöitä. Tämä on saatu sellainen hyvä linjapaperi tehty ja toivotaan, että tulevaisuudessa se niitä linjapaperin asioita saadaan ajettua isynä eteenpäin. Että vähän kaikkien opiskelijoiden etuja asiat huomioita. Kiitos. Onko kenelläkään mitä kysyttävää valiokunnilta? Ei. Kyllä kohta 7.
siirrytään kohtaan 8 sääntömuutoksen isyyn taloustoimikuntaan ja talousvaliokuntaan ja sääntövaliokunnan puheenjohtaja. Nyt on ollut viikon ajan teille nähtävillä tuo sääntömuutosesitys, jota sääntövaliokunta esittää ja se on teidän omasta aloitteesta siis sääntövaliokunnalle tullut valmisteluun. Lyhyesti muutoksia siis tulee kohtaan taloustyöryhmä, joka poistuisi sieltä ja talousvaliokunta tulisi sinne tilalle. Pykälä 24a. Talouden erityiskysymyksiä kasvamassa valmistelee talousvaliokunta. Edustajista nimittää sen toimikautensa alussa 4 enintään 6 ylioppilaskunnan jäsentä. Ja sen lisäksi sinne nimitetään hallituksen toimesta sitten 1-4, kolme. Hyvin tunnettu. 1-3 asiantuntijajäsentä varsinaisiksi jäseniksi. Edustajisto nimettää talousvaliokunnan puheenjohtajan edustajiston puheenjohtajistosta. Talousvaliokunta valitsee keskuudestaan varapuheenjohtajan. Ja esittelijänä ja sihteerinä toimii ylioppilaskunnan pääsihteeri. Ja sittenpä siellä ehkä tuommoista ihan peruskäytännön asiaa, minkä olette varmaan pystytte lukemaan sieltä, mutta erityistehtävät ehkä voisi tässä vielä erikseen painita ääreen lyhyesti. Eli antaa toimintaan liittyviä suosituksia, taloudelliseen toimintaan liittyviä suosituksia, lausuntoja, aloitteita ylioppilaskunnan toimielimille. Tässä nostettiin esimerkiksi talousarvion kiinteistöihin ja sijoitustoimintaan liittyen. Valmistella muutokset ylioppilaskunnan talousohjesääntöön, sijoitusstrategiaan sekä keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmaan. Seurata ylioppilaskunnan talouden kehitystä ja siihen vaikuttavia tekijöitä ja antaa taloudellisia toimenpidesuosituksia vähintään kerran vuodessa. Talousvaliokunta myös antaa lausuntoja edustajiston ja hallituksen pyynnöstä ylioppilaskunnan edustajistolle merkittävissä taloutta koskevissa päätöksissä sekä antaa suosituksia omistajaohjauksen ylioppilaskunnan liiketoiminnassa. Ja talousvaliokunnan antamat suositukset, lausunnot ja aloitteet on tuotava tiedoksi seuraavassa edustajiston kokouksessa. Joo. Siinä lyhykäisyydessään ja se näkee sieltä ja muut sääntömuutokset, mitä sääntöihin tulee, niin liittyy lähinnä tuon kirjaukseen vaan. Eli esimerkiksi siellä ylempänä, että edustajisto valitsee talousvaliokunnan esim. Puheenjohtajiston. Yes. No niin, avataan keskustelu ja jos kaikille sopii, niin ei erikseen keskustella näistä, että mitä tänne edustajiston tehtäviin lisätään, koska se nyt liittyy tähän aika olennaisesti. Vaan sitten tämä pääasia tässä on tämä uusi pykälä 24a ja ylhäältä alaspäin keskustelua. Marko. Puheenjohtaja, tulla keskiä sitten, minä olin tässä sääntövaliokunnassa varmistelemassa tätä systeemiä ja olen monelta osin tähän ihan tyytyväinen, mutta siellä on yksi kohta, mistä minä olin hieman eri mieltä ja se on tämä jäsenten määrä. Meidän sääntövaliokunnan pykälissä vastaavasti on jäsenmäärä erilainen, mitä tässä talousvaliokunnassa onkin ja minun mielestä, jos meillä on sääntöihin erikseen määritelty tämmöinen uusi valiokunta, niin sitten niissä pitäisi niissä valiokuntien jäsenmäärissä olla yhdenmukaisuus. Ja tämän vuoksi olen esittämässä sellaista esitystä, että tämä varsinaisten jäsenten määrää muutettaisiin sillä tavalla, että vähintään näitä jäseniä pitäisi olla 6 ja enintään 8 näitä varsinaisia jäseniä. Muuten säilytetään samanlaisena. Ja haluan perustella myös sitä sillä, että on hyvin tärkeää, että tuossa talousvaliokunnassa on mahdollisimman paljon erilaisia ylioppilaskunnan jäseniä erilaisista sosioekonomisista ja muista taustoista. Ja kun on hyvin todennäköistä, että kun edustajisto nimittää tulevaisuudessa ja talousvaliokuntaa niitä jäseniä, niin osa niistä tulee edustajistoryhmistä. Ja minun mielestä olisi ihan hyvä, että siellä on monipuolisesti eri alan ihmisiä, eri alan opiskelijoita. Ja se parantaa tätä talousvaliokunnan toimivuutta, että se ei sitten ole sillä tavalla, että siellä on vain yksittäiset henkilöt määrittelemässä niitä asioita.
asioita sitten. Että tässä tältä osin haluaisin minä tämmöisen esityksen olen tekemässä. Esitys oli se, että muutetaan jäsenten määrä sillä tavalla, että varsinaisesti vähintään 6 ja enintään 8. Kyllä. Vaan keskustelu. Kiitos. Tästä käytiin säätövaliokunnan kanssa pitkä ja hyvä keskustelu. Ja minkä takia päädyttiin tähän meidän esittämään määrään, oli se, että nähtiin, että talousvaliokunta haluttaisi pitää semmoisena tiiviinä. Ja ei ehkä niinkään rönsyilevänä ja isoja niin kuin kokonaisuuksia käsittelevänä toimielimenä, joka sitten myöskin sillä perusteella tavallaan nähdään viisaaksi, että se ei ole ihan kaikille avoin ja sinne ei niin kuin ihan määrittävästi porukkaa pääse. Et sen takia päädyttiin tuohon Markon kanssa, siitä siellä keskusteltiin. Kiitos. Kannattaako joku Koskelo esitystä? Kommentti. Niin, tämähän nyt kun perustetaan, niin tätä voidaan seurata, että toimiiko se täällä senaan, niin sitten voidaan tehdä säätimuutoksen myös tulevaisuudessa. Ja esitys raukeaa kannattamattomana. Jatketaan keskustelua. Se tuli Heidille. Joo. Mä huolettaa vähän tuossa toi niin kun edustajista nimittää talousvaliokunnan puheenjohtajan edustajiston puheenjohtajistosta, niin siinä semmoinen homma, että kuitenkin nyt on niin kuin siinä mielessä valmistelevasta toimielimestä kyse, että mun mielestä, kun tämä on todelliseen tarpeeseen tarkoitus perustaa tämmöinen talousvaliokunta, niin mun mielestä se pitäisi niin kuin pohjautua myös vapaaehtoisuuteen. Että ymmärrän sen, että se olisi hyvä, että se on niin kuin edustajiston puheenjohtajista olisi siellä niin kuin läsnä, mutta olisiko sitten hyvä lisäys esimerkiksi semmoinen, että edustajiston puheenjohtajistolla olisi läsnäolo-oikeus siellä ja muuttaisi tuon niin kuin kohdan semmoiseksi, että edustajisto nimittää talousvaliokunnan puheenjohtajan. Koska siihen kuitenkin puheenjohtaja, jos mun näkemyksen mukaan tarvitaan semmoinen oikeasti motivoitunut ja niin kuin innokas ihminen, että sitten jos siihen semmoinen ihminen laitetaan, jolla ei ole osaamista eikä kiinnostusta, niin mitä se valiokunta sitten loppupeleissä saa aikaa. Eli siitä muutosta edustajista nimittää talousvaliokunnan puheenjohtaja. Saako puheenvuoro? Ja edustaja Nykänen, kannatan tätä äskeistä, koska jollakin tavalla edustajiston puheenjohtajistossa vaikuttaneen, niin on kyllä todella raskasta, jos tähän vielä päälle lisää tästä meidän talousvaliokunta, millä voi tuoda tosi isoakin asioita pöydälle, niin en usko, että siihen pystyisi ihan täyttä fokusta antamaan vastaan sitä se, että siellä olisi joku tämmöinen oikeasti innokas ja osaava puheenjohtaja, joka tulisi edustajiston puheenjohtajista ulkopuolelta. Markku. Puheenjohtaja Koskelo keskeisistä. Me keskusteltiin tästä sääntövaliokunnasta tästä asiakohdasta pitkään. Ja yksi peruste, miksi haluttiin, että se paljon talousvaliokunnan puheenjohtaja olisi nimenomaan edustajista, on se, että edustajista puheenjohtajista on kartalla siitä, että mitä talousvaliokunnassa käsitellään, koska sen tulee nimenomaan, on tämmöinen valmisteleva toimielin, joka huolehtii kaikkiin talouteen liittyvistä asiakokonaisuuksista, niin sitten se, että jos edustajista puheenjohtajista puheenjohtajista esimerkiksi edustajista puheenjohtajista osallistuu niihin kokouksiin, on myös se, että se on tietoisia siitä, mitä siellä tapahtuu. Ymmärrän sen huolen siitä, että edustajiston puheenjohtajilla on nytkin nykyisin aika paljon erilaisia tehtäviä ja näin poispäin, mutta pitää seurata, en itse koe sen näin, että kun tähän voi jää valikoida, että kuka se on. Sinähän lukee, että edustajiston puheenjohtajista. Edustajiston varsinainen puheenjohtaja hän on se, jolla on eniten työmäärää. Sen jälkeen varapuheenjohtaja, ykkönen varapuheenjohtaja, kakkonen, niin se voidaan se työmäärä jakaa sinne. Että se laitetaan sellaiselle henkilölle, jolla ei ole niin paljon työmäärää kuin vaikka edustajiston varsinaisella puheenjohtajalla. Ymmärrän tämän huolen ihan täysin, ihan aiheellinen huoli, mutta mä haluaisin varmistua siitä, että siinä talousvaliokunnassa me edustajien puheenjohtajista on parilla, kun täällä kehitellään talouteen liittyviä asioita, niin sitten niissä asiakohtien valmistelussa ja kaikissa muissa ollaan tietoisia kaikissa mahdollisissa asiakohdissa. Joo, tosiaan keskusteltiin tästä sääntövaliokunnassa ja eka
pohdittiin, että josko se olisi nimenomaan edustuston puheenjohtaja, koska nimenomaan kun on vaalit käyty ja sitten on valittu edustuston puheenjohtaja, niin silloin hän nauttisi tavallaan kaikista suurinta demokraattisesti valittua luottamusta ja niin kuin on tavallaan ydinhenkilö meidän ylioppilaskunnassa, mutta sitten me alettiin miettiä, että no entäs sitten, jos tämä puheenjohtaja onkin eri henkilö, tai niin kuin tämä puheenjohtaja haluaisi nimenomaan hoitaa tätä edustustohommaa, ja sitten joku muu haluaisikin nimenomaan keskittyä tällaiseen talouteen, niin kuin taloudellisiin asioihin, niin silloin päädyttiin tähän, että puheenjohtajistosta, joka on siis 3 henkilöä, ja tavallaan, että me voidaan valita sellainen henkilö siihen puheenjohtajistoon, joka niin kuin, olisi tästä niin kuin, alun perin niin kuin kiinnostunut. Ja myöskin niin kuin just nimenomaan se, että se tavallaan se demokraattinen ja tällainen luottamuksen anto tuli siitä. Ja sitten myöskin se, että tämä on edustuston alainen toimielin, jolloin sitten kun tähän voidaan valita siis kuusi niitä innokkaita muita, tai siis 5 muita näitä innokkaita, niin se puheenjohtaja tarvitset kun niin kuin hoitaa kokousteknisesti niitä asioita ja näin. Että tavallaan toiveena on ehkä se, että siinä edustuston puheenjohtajista, koska tämä on iso juttu, tämä on hieno juttu, että siinä edustuston puheenjohtajista valittaisi niin kuin alun perinkin sellainen henkilö, joka olisi jollain tavoin kiinnostunut tästä. Ja sitten tavallaan ehkä sit voitaisiin niin katsoa, että se, ja sitten vielä lisääkkiä sen, että tavallaan se linkki siihen niin kuin nykyiseen ylioppilaskuntatoimintaan täytyy kuitenkin olla, koska nämä innokkaat muut voi olla ihan siis meidän jäseniä, ihan siis ketä tahansa, jotka ei tiedä mitään niin kuin nykyisistä toiminnoista. Niin sitten sellainen vahva linkki siihen, että mitä oikeasti tapahtuu ja sitten se pysyy kartalla, niin sen takia niin kuin, että haluttiin laittaa tämä tähän. Teidi. Joo, siis ymmärrän ihan tosi hyvin, no ei ole pointit just tässä, mitä olette niin kuin, pohtinut, mutta itse vain just niin kuin edelleen mietin niin sitä, että varmasti saadaan siihen semmoinen tyyppi niin kuin, johtamaan tätä valiokuntaa, joka on oikeasti se halunnut tehdä, ja on oikeasti motivoitunut, ja enää, vaikka se niin kuin, muutettaisiin siihen muotoon, mitä aikaisemmin esitin, että edustuksen valitsee niin kuin, sen puheenjohtajan, niin ei se mun mielestä niin kuin, vähennä demokraattisuutta, koska kyllähän sekin on sitten niin kuin demokraattisesti yhteisesti niin kuin valittu, että se ei ole mikään pienen piirin valitsemaan, vaan koko edustusta valitsemaan. Ja en tiedä, onko niin kuin sekään välttämättä, että pyritään valitsemaan edustajiston puheenjohtajisto sillä perusteella, että sieltä saadaan joku niin kuin talousosaava ihminen tai motivoitunut ihminen vetämään talousvaliokuntaa. Että en tiedä, onko sekään niin kuin välttämättä niin kestävä tai fiksu idea, että mun mielestä olisi parempi, että se valitaan niin kuin vapaaehtoisista niin sanotusti, ja eihän se niin kuin tule sitä pois, etteikö niin kuin, jos puheenjohtajistossa on niitä innokkaita ja haluavia ihmisiä, niin etteikö heitä voisi siihen valita, ja etteikö he voisi niin kuin esittää itseänsä siihen, niin kuin, siihen paikalle valittavaksi. Oliko Povelanilla? No oikeastaan aika olla samoja asioita, mitä tuossa oli. Just se, että antaa sitä liikkumavaraa siinä kohtaa, kun valitaan edustuston puheenjohtajistoa, että ei tarvitse miettiä, että okei, nyt sen yhden täältä pitää olla myös sitten talousvaliokunnan puheenjohtaja ihan niin väkipakolla ja tosiaan, että ei mikään estä valittamasta sitä sieltä edustuston puheenjohtajiston puolelta. Ja tuosta niin kuin, että EP-nisti jäisi niin pimentoon, niin totta kai varmasti semmoista niin kuin tiivistä yhteydenpitoa edellytetään talousvaliokunnan puheenjohtajalta joka tapauksessa edustajiston puheenjohtajan suuntaan. Ja kyllähän se demokraattisuus sinne tosiaan toteutuu, kun edustajisto valitsee sen sit keskuudestaan sen talousvaliokunnan puheenjohtajan. Ihan samalla linjalla. Yes, Vili. Kiitos puheenjohtaja Moisio Vihreälista. Ja eihän meillä muissakaan valiokunnissa ole silleen, että puheenjohtajista tulee esimerkiksi sääntövaliokunta, joka on meidän sääntömääräinen valiokunta, niin ei sielläkään ole sääntö, niin kuin sääntökirjauksena, että puheenjohtaja olisi edustajiston puheenjohtajistosta, ja mun mielestä hän voisi niin kuin noin sanottukin, että tulisi tuo, että läsnäolo- ja puheen läsnäolo-oikeus olisi valiokunnassa kaikissa puheenjohtajistolla ja edustajiston puheenjohtajistolla sekä talousvaliokunnan varajäsenillä. Oliko tällainen muutos myös sille?
Anteeksi, ymmärrän se matka Kuopiosta on pitkä, mutta niin oliko sulla siis tässä myös lisäesityksenä niin kuin tämä, että läsnäolo, että puhe- ja läsnäolo-oikeus valiokunnassa on hallituksen puheenjohtajistolla ja edustajiston puheenjohtajistolla sekä talousvaliokunnan jäsenillä, vai otitko sen pois? No, ideani oli, että kyllä olisi sitten lisäksi. Mä en vielä kerennyt miettiä sitä niin pitkään, että mihin kohtaa sen lisää ja missä muodossa, mutta idea oli sisällöllisesti se, että mutta jos sulla olisi sitten se läsnäolo-oikeus, jos niin, sattuu niin, käymään niin, että tuota, puheenjohtaja valitaankin niin kuin joku muu kuin puheenjohtajistosta, niin silti säilyy se, että pystytään olemaan kartalla. Että ei tule vaikka tarkoitus niin kuin sulkea ulkopuolelle puheenjohtajistoa, että näin. No niin, ja jos sitten siirrytään äänestämään tästä. Eli tässä on sitten pohjaesitys ja muutosesitys. Ääntelä laskee. Luetaanko vielä tämä esitys? Kaiken varaa. Joo, luetaan vielä, mutta oota. Jaetaan ensiksi äänestyslipukkeet. Niin se, niin, kun sitten katsotaan sääntelystä tänne varmaankin näin, että edustajista on talousvaliokunnan puheenjohtajan piste. Eli tuo ulos, ja sitten tänne tuli se läsnäolo, että he on oikeusvaliokunnassa hallituksen puheenjohtajalla sekä edustajista. Otko nimen huudon läsnäolijasta? Äänivaltaisesta. Äänivaltaisesta? Niin. Joo, eli Nykänen Jonni. Paikalla. Ja Nevalainen Teemu. Mertamo Pinja. Siljander Nelli. Hämäläinen Heidi. Silleen, että ne ehtii jakaa. Mitä, eikö ne ole joku? Jonkin. Kivoja joukkueesta 28-vuotias Ville Hyvärinen puolustaja, jolla vielä maalittelin tältä kaudelta avaamaan. Mikko! Ai! Mikrofoni on päällä. Hämäläinen Heidi sai, Pope. En tiedä, mutta oliko joku Mikko Hyvärinen, millä meni yli? Heidi sai. Ylikoski Rosa. Ilveksen. Peltola Sara. No niin, eli kä. Mikä se on? Siis mitä? Sen on käytännössä on tuolla. Mistä tarkistuu, mitä se on sijoittu? Sen aika paksaa. Niin puheenjohtaja. Niin, siis koska se on nyt. Yes. Ja nyt tulee äänestysohjeet, eli pohja, eli tuolla taululla oleva teksti, eli se pohja on tämä jaa-lappu, tämä keltainen, hyvä. Ja Heidi Hämäläinen esitti, että edustajiston puheenjohtajistolla on läsnäolo ja puheoikeus talousvaliokunnan kokouksissa, ja että edustajisto nimittää talousvaliokunnan puheenjohtajan piste. Ymmärsittekö, mitä tämä muutos koskee? Puheenjohtaja
haluaisin kysyä ihan vaan työjärjestyksen luokasta, että kun eiköhän esittänyt nämä kaksi, täällä on enää kaksi esitystä esitetty erillisiä. Ne tuli samassa esityksessä, eikö tullutkin? Aivan. Joo, se oli tarkoitus, anteeksi, jos oli epäselvä, mutta tuli esityksessä samoja. Onko jos, hyvä, jos menee läpi, niin molemmat menee läpi, ja jos kaatuu, niin molemmat kaatuu kerrallaan. Jes. Ja nyt päästään äänestämään. Tietää jo kaikki, mistä äänestää. Eli pohja, eli ne jaalaput voi nostaa ylös nyt. Ääntä laskeet valmiita. Ja voi laskea laput ja muutos, eli ei-laput ylös nyt. Yes. Ja tyhjät ylös nyt. Nolla tyhjä. Ja tässä. Yes. Eli äänin 19.3 muutos hyväksyttiin. Ja kiitos puheenjohtaja. Tosiaan vielä haluaisin tähän maininta tai tarkennuksen tehdä, että tosiaan on ollut sääntövaliokunnan esityksessäkin, että sääntövaliokunnan ja edustajan päätöksenteon tueksi niin valtioneuvoston asetus yliopistoista 770/2019 säätelee, että 3. pykälä ylioppilaskunnan taloutta koskeva toimielin, niin ylioppilaskunnan taloutta koskevia asioita voidaan käsitellä edustajien asettamissa toimielimissä. Toimielimen jäsenistä enintään puolet voidaan valita ylioppilaskunnan ulkopuolista talouselämään perehtyneistä henkilöistä. Puheenjohtajan tulee kuitenkin olla ylioppilaskunnan jäsen, ja tämähän ei sinänsä ole nyt poissulkeva tämä kirjaus, mistä on päätetty, mutta ehkä tarkennuksen vuoksi niin hallitus varmaan voisi esittää, että sinne myös kirjoittaisiin se, että talousvaliokunnan puheenjohtajan tulee olla ylioppilaskunnan jäsen johon sopivaan kohtaan. Puheenjohtaja, kannatan hallituksen esitystä. Yes, vastustaako joku? Puheenjohtaja. Joo. Vaan kommenttina, niin minähän asiat päätä, mutta niin on aika tarpeetonta, koska niin kun on mun mielestä aika tarpeetonta kirjata siinä, että lakia on, että yliopistossa noudataan lakia, mutta tämä on vaan... Meillä on hyväksytty muutosesitys, vastustaako joku? Saro. Tässä mun mielestä lukee, että enintään 6 yliopistosta. Niin puheenjohtajasta. Yes. Ja meillä on nyt hyväksytty, kannatettu muutosesitys, ja se on hyväksytty yksimielisesti. Kyllä. Jatketaan keskustelua. A:ssa lukee, että talousvaliokunta valitsee keskuudestaan varapuheenjohtajan. Ja sitten taas kun ollaan edustajien tehtävien alla on 12 A, valitsee talousvaliokunta ja sen puheenjohtajisto, niin muutetaan se puheenjohtaja pysyy yhtenäisenä, että on ideana, että suunniteltiin siellä valiokunnassa, että tosiaan saa nimittäin keskuudesta, niin varapuheenjohtaja, niin muutetaan se. Puheenjohtaja, se on huomioon erittäin hyvä ja kannatan teidän tekemään esitystä. Vastustaako joku? Hyväksytään yksimielisesti. Sara. Lisäysesitys siihen just tähän kohtaan varmaan johonkin tuohon ensimmäisen kappaleen alle varmaan, että talousvaliokunnan jäsenet ovat talouteen perehtyneitä ja taloudesta kiinnostuneita henkilöitä. Ja tätäkin mietittiin siellä sääntövaliokunnassa, mutta hyvin jaostoja epähuomioissa tekemättä, mutta joo. Voitko sanoa mitä esiin? Talousvaliokunnan jäsenet ovat talouteen perehtyneitä ja taloudesta kiinnostuneita henkilöitä. Puheenvuoroja. Kiitos, puheenjohtaja.
puheenjohtaja. Kyllä tämä on ihan asiallinen ja hyvä kirjaus, että kyllä halutaan varmistaa se, että ne henkilöt on oikeasti tämän oikein perehtyneet ja teloitte kiinnostuneita henkilöitä. Henkilöitä, joten tässä mielessä niin voi kannattaa Peltolan esitystä. Vastustaako joku? Kannatettu muutos hyväksytään yksimielisenä. Jes, jatketaan keskustelua. Onko puheenvuoroja? Jes, eli edustajista hyväksyy sääntömuutoksen ensimmäisen kerran. Ja, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan tämän mainitsinkin jo, ainakin RP-lissa, mutta erityisesti aloitin hallituksen puolesta ja omasta puolesta esittää kiitoksen tosiaan sääntövaliokunnalle erittäin hyvästä työstä tämän tärkeän uudistuksen eteen. Mahtava juttu, että se tänään täällä päästiin käsittelemään. Yes. Ja päätetään kohta 8. Ja siirrytään kohtaan 9. ISYYn vuoden 2020 toimintasuunnitelman hyväksyminen. Ja tosuahan tässä käsiteltiin ja esiteltiin jo tuossa äskeisessä iltakoulussa, eli nyt sitä ei sen kummemmin esitellä, vaan sitä tästä sitten otetaan muutosesityksiä kappale kerralla ylhäältä alas käymällä. Yes. Ja kappale 1, ylioppilaskunnan tarkoitus. Ei puheenvuoroja. Suuret organisaatiota läpileikkaa projekti 2020, strategia 20-23. ISY 10, suluissa UF 10. Kampusvaliokunta ja jaostouudistus. Kiinteistöhankkeet. Siinä oli. Siinä äskeisessä. Joo. Joo, ja tässä valiokunta. Valiokunnassa, joo. Peltola keskeiset esittää tällaista uutta lausemuotoa. Uudistus tulee toteuttaa kuulemalla edustustoa hallitus, henkilökunta ja nykyisten jaosto, lisäys- ja kampusvalikuntatoimijoita. Oliko sulla tämän lomakkeen kautta, Sara? Ei, okei. Saatko vielä uudestaan? Saatko alusta vielä sitten uudestaan? Mihin vastaan sulla oli se esitys? Tähän kampusvaliokunta ei jaa uudistus. Ja joku rivi? Joo. Se kyllä. Edustustolle on toimitettu siinä sähköpostilla se. Tai toteuttaa kuulemalla edustajistoa, hallitusta, henkilökuntaa ja nykyisiä jaosto- ja kampusvaliokuntatoimijoita. Eli siihen lisättäisiin sana kampusvaliokunta. Joo. Ottako hallitusnimi? Joo, otetaan hallitusta. Siihen lisätään vaikka sana sen. Jes, oliko Annika vielä? Jes. Ymmärtäähän kaikki, miten tämä käydään läpi tässä. Jes. Loistavaa. Ja tosiaan vielä edustustolistalle on ennen kokousta laitettu tämä, missä näkyy noin rivinumerointi. Se on vähän eri muotoinen siinä, kun se on Wordillä tehty, mutta varmaan löytää ne rivit, millä sitä tekstiä sijoitaisi. Toivottavasti täällä kanssa rivinumeroita muutoksia. Jes, kohtaan kiinteistöhankkeet. Joo, eli mulla oli sinne, oli laittanut sen formin kautta, mikä oli, ja siis tietää en muista, että en laittanut itselle ylös, mitä mies kirjoitin, mutta sanotko sun nimeäni niin helpottaa, että sun lommi Anka. Kiitos. Ja ideksinä oli vaan tämä, että sen saa lukea sieltä myös ääneen, jos
Lisätään lauseeseen saunatilojen eli Suvaksen huomiointi. Esitys Joensuun kampustoimiston ja Suvaksen saunatilojen saavutettavuuden parantamiseen tulee tehdä selitystyötä tulevana vuonna. Joo, eli siinä viimeisen lauseeseen Joensuun kampustoimiston jälkeen tarvitaan suvastus. Siinä oli RP-esimerkillä juttu, että kun puhutaan näistä hankinnoista ja siitä, että harkitaan, että mitä tehdään meidän kiinteistöissä, niin sitä kannattaisi miettiä, että suvastus on, se ei ole esteetön se. Joo, kiitos voi, että hallitus ottaa tämänkin nimiinsä. Jes. Muuta kiinteistöhankkeesta? Peltolakeskus tosiaan sorjataan huomannut sitä viesti, jossa on ollut se formsin linkki, mutta mä laitoin nämä Slackiin suurimman osan. Joo, mulla on se tässä auki. Joo, kiitos. Seuraava tähän kiinteistöhankkeisiin lisäys tuohon kahden ensimmäisen rivin jälkeen tai kahden ensimmäisen lauseen jälkeen mahdollisten uusien vapaa-ajan tilojen hankinta edellyttää uusia tilojen kannattavuus- ja käyttöasteen laskelmia. Kannattamattomia tiloja ei hankita. Opeli. Joo, pysytään pohjassa tämän. Yes. Puheenjohtaja Koskilo keskeisistä. Kannatan tätä Peltolan tekemää muutosesitystä. On erittäin tärkeää, että näiden uusien tilojen osalta on nämä kannattavuus- ja käyttöasteet käytössä, kun niitä hankitaan, että ei tule sitä hukkakäyttöä ja ei mene isiltä olisi hukkaa, koska pakka asia on se, että isiltä olisi resurssit on rajalliset, niin niitä pitäisi käyttää mahdollisimman tehokkaasti. Onko edustisto? Joo. Joo, selvennyspuheenvuoroa on tähän käyttää, eli koetaan, että tämä on juuri näin, kuten edustajat molemmat tuossa mainitsivat, mutta koetaan, että ehkä tämä on niin semmoinen lähtökohta näissä kiinteistöhankinnoissa ja muissa, joten sen takia ei nähdä sen toimintasuunnitelman kirjaukselle tarvetta, ja sen takia pysytään tuon pohjan mukana. Tuolla keskeistä rakentaa, että ettei tällaisia tiukallina sopimuksia enää tehdä, niin tällaisena, koska joskus ei ole muistuttu asiaa, niin on vain muistuttu. Onko edustajista yksimielinen? Kannatetaanko? Hyväksytäänkö muutos yksimielisenä? Hyväksytään. Kiinteistöhankkeesta. YTHS-laajennus 2021. Kuntavaalit. Sidosryhmätoiminta. Peltola keskeä lisäys tähän kuntavaalikappaleeseen. Vaikuttamissuunnitelma työstetään Kuopio ja Joensuun kuntapoliittisten linjapaperien pohjalta. Olemassa olevat kuntapoliittiset linjapaperit päivitetään vuoden 2020 aikana ISY-kampanjan jäsenistölle ehdolle lähtemisen puolesta. Ottakaa hallitus. Se alkaa vasta täällä. Ja tähän on vielä ehtinyt kirjoittaa vaikuttamissuunnitelma. Hallitus muilta osin on tämän kannalla, mutta tuo suostut kiertämään tuon viimeisen lauseen tuosta pois, joka toki on lisäksi näinhän hyvä ja hallituskin sitä käsitteli, mutta se oli se ehdolle lähtenä kellekin, joo. Peltola keskeistä, eli tämä ISY-kampanjan jäsenistölle ehdolle lähtenä puolesta. Kyllä. En suostu. Nimenomaan on siis ylioppilaskunnan etu, että opiskelijavaikuttajia on omissa kotikunnissaan ja erityisesti sitten näissä kampuskaupungeissa niin kuin mukana siinä vaalityössä puhumassa opiskelijoille tärkeistä asioista vaikuttamassa niin muidenkin kantoihin ja näkökulmiin.
Ja sitten erityisesti ne, jotka pääsee läpi, niin vaikuttaa sitten näiden kampuskaupunkien tai sitten vaikka ympäristökuntien tai ympärillä olevien kehyskuntien, niin näihin erityisen tärkeisiin asioihin, jotka on siis opiskelijoille tärkeitä, vaikkapa joukkoliikenne ja muunlaisia asioita, kaavoittaminen ja muut, niitä on erittäin tärkeä asia. Ja nimenomaan siis ihan mihin tahansa alueeseen tai sitten ryhmittymään. Perustakoon omansa sitten, jos ei kiinnosta nämä nykyiset, mutta niin kuin yleisesti kampanjoimisen puolesta, eli en halua koskaan. Eli että edustajien käyttö puheenvuoroja. Joo, summa. Kiitos puheenjohtaja. Summa on oikea. Kannatan Peltolan esitystä todellakin. Niin muita puheenvuoroja? Joo, tarkennuspuheenvuoro. Hallitus sen takia tämän viimeisen lauseen jättiin nyt pois. Eli koetaan hyvänä, että on kiinnostusta lähteä tuonne politiikka- ja vaikuttamispuolelle, mutta tavallaan se kärki ollut tässä äänestys on siinä mielessä, se on tämä kansalaisvelvollisuus ja ehdokkuus on sitten oikeus ja tavallaan se ei ole isyn tehtävää sitä ruveta sitä sitten kannustamaan, niin sen takia oli jätettä sinne viimeinen pois. Eli varmaan jos tätä ei eriytetty, niin koko lausettakaan ei silloin oleta nimiä. Jes. Kannatettu, vastustaako joku vai hyväksytäänkö yksimielisenä? Ja edustisto hyväksyy muutoksen yksimielisenä. Jatkuu. Sidosryhmän toiminta. Esitän, että tämä otsikko muutetaan sidosryhmätoiminta Suomen ylioppilaskuntien liitossa. On ensimmäinen esitys ja toinen esitys on se, että isyillä on vuonna tähän niin kappaleeseen, isyillä on vuonna 2020 syliin hallitusehdokas. Joten ajattelin, kun meillä on tämä uusi strategia ja siellä on näitä tavoitteita ja mittareita ja muita, niin tämä olisi hyvä tällainen niin kuin ylioppilaskunnan tavoite. Otsikon kohdalla hallitus voi ottaa nimensä, mutta ei oteta, missä se viime lause, siinä oli se ehdokkuus. Meillä on. Eli tavallaan koetaan, että ei voida sitouttaa toimintasuunnitelmassa siihen, että jonkun olisi vähän kuin pakko lähteä. Eli siitä, jos on hyvä ehdokas, niin sitten semmoista tuetaan ja halutaan kannustaa lähtemään. Mutta sen takia tämä lause pois. Otsikko voidaan ottaa niin pois. Puheenjohtaja Kostolo keskeytti. Minä kannatan tätä Peltolaa tekemään ehdotusta tämän jäsensysteemin osalta. On erittäin tärkeää, että meidän toimintasuunnitelma on kirjattu se, että isyy pyrkii aktiivisesti sitä löytämään sen henkilö, joka voisi olla Suomen ylioppilaskuntien liittoon liittohallitus ehdokkaana. Vasta asia on, että meillä moneen vuoteen on saatu sinne liittohallitukseen ketään henkilöä, ja olisi hyvin tärkeää tulevaisuudessa saataisiin sinne, koska sitä kautta pystytään parhaiten vaikuttamaan myös tähän Tyylin kautta näihin isyyn asioihin, jos meillä olisi edustajia sitten. Se on tietenkin eri asia, sitä voidaan aina käydä keskustelua, että miten paljon eri vuosina henkilöstö on kiinnostunut tästä, mutta tuossa on toimintasuunnitelman kirjaus, mitä tarkoittaa sitten sitä, että edustajisto käy sitä aiheesta keskustelua, koska tänä vuonnahan ei käyty mitään keskustelua edustajista tästä asiasta, ja se tavallaan unehtu kokonaisesti tämä homma. Niin täällä ainakin varmistetaan, että edustajisto käy sitä asiasta ajoissa keskustelua, ja voidaan selvittää, että löytyykö meitä mahdollisesti ehdokas. Eikö se pitäisi olla muussa pyrin? Kiitos puheenjohtaja Salonen puolue. Näin itse isyn ehdokkaana olleena, niin voisin sanoa, että ei todellakaan voida olettaa, että isy velvoittaa ketään hakemaan sinne. Se on aika kova koulu ja aika rankka homma käydä läpi. Toki on hyvä, että sieltä joku saadaan ja joku sinne haluaa lähteä, mutta sitä ei voida keneltäkään olettaa tai odottaa. Ja myöskin haluaisin mainita myös sen, että jos isy ei pysty olemaan yhtenäinen niin kuin Syllin liittokokouksessa oma ehdokkaansa takana myöskään niin kuin aiempina vuosina on pystynyt olemaan, niin jos tuolla olisi kirjaus, niin miten pitäisikö koko isyyn sitten delegaation olla oma ehdokkaansa takana? Joo, tähän ehkä, että halutaan toki
tämmöiseen niin kannustaa ja koetaan, että joku tämmöinen kirja on semmoista sanamuodosta, mistä puhutaan niin kuin kannustamista ja että pyritään löytämään henkilö ehdolle, niin voisi olla toisenlainen, mutta silloin jos kirjataan, että on liitto koko... Puheenjohtaja, saa kommentoida. Joo. Että tällainen kirjaus on vähän niin kuin hallituksen oikeusturvan kannalta kyseenalainen, että se... Että koska niin, ketään ei voida nimittää vastoin tahtoansa mihinkään luottamustoimeen, joka kuitenkin syllin tota niin, hallitus on, että niin jos että niin, ei niin kuin hallitusta voi laittaa edes vastuuseen siitä, että se niin kuin, noudattaa lakia. Tai sanotaan, että se on hyvin kyseenalaista. Kiitos. Sara. Muutan esitystä, että Isyy kannustaa vuonna 2020 toimijoitaan lähtemään Syllin liittohallitusehdokkaaksi. Saiko joku tämän kirjauksen? Taanko hallitus? Isyy kannustaa toimijoitaan vuonna 2020 lähtemään Syllin liittohallitusehdokkaaksi. Ja haluaisin lisätä vielä tähän kommenttina, että en usko, että mistään, tai no, voin olla väärässä, mutta mistään yliopistokunnasta niin se koko delegaatio olisi yksimielinen siellä niin paikan päällä. Että se porukka jakaantuu, mutta tärkeintä on tavallaan siinä prosessissa se, että me saadaan Isyyn näkökulmat kuulluksi siis siinä niin kuin, kampanjoinnin aikana ja näin, niin tavallaan saadaan tuotua siihen keskusteluun Isyyn näkökulma ja myöskin vaikutettua sitten niihin henkilöihin. Eli myöskin se prosessi on tärkeää, ei vaan se, että valitaanko henkilö vai ei, vaan että niin kuin tavallaan saadaan keskusteltua sellaisista asioista, jotka on meille tärkeitä. Hallitus ottaa tämän Peltola muuttuneen esityksen nimiinsä. Yes, jatketaan keskustelua. Organisaatiorakenne. Puheenjohtaja, siellä oli ilmeisesti myös Sara Peltolalla toinenkin esitys. Sidosryhmän vaikuttamiseen, mutta minä esitän itse sen muutettuna tähän sidosryhmän toimintaan. Mä esitän sinne kokonaan tämmöistä uutta lausetta, jossa lukisi seuraavasti, että sidosryhmän vaikuttamista toteutetaan erityisesti luodun UES Visio 2030 paperin ja Isyn linjapaperin pohjalta. Ja perustelen tätä sillä, että niissä papereissa on linjattu niitä kärkitavoitteita ja tulevaisuuden visioita, mitä yliopisto pitäisi kehittää ja miten myös esimerkiksi opiskelija-asumiseen, opiskelijoiden sosiaaliturvaan ja muihin tämmöisiin kysymyksiin, mitkä on niin kuin visioita ja tavoitteita. Ja se on silloin hyvä, että jos me vaikuttamista tehdään, jos me on tämmöiset paperit edustajista tehty, niin silloin niitä käytännön toiminnassa pyritään myös niitä tavoitteita ja visioita toteuttamaan, koska eihän niillä ole mitään virkaa silloin, jos niitä ei yritetä vielä sidosryhmän vaikuttamisesta ollenkaan tuoda niitä asioita esiin. Sellainen välihuomio minulta, että nämä tekniset välineet, nämä Formsit ja Slackit ja nämä, niin ne on vain apuvälineitä meidän tekniselle sihteeristölle ja minulle, että me tietää, minkä muotoisen esitykset on. Mutta mitään, minkä te kirjoitat sen Formsiin tai muualle, niin ei automaattisesti esittää, vaan teidän pitää aina esittää tällainen esitykset itse. Me ei nyt lueta sitä Formsista silleen, että aha, tähän kohti on tämmöinen esitys, vaan sen esityksen pitää tulla teiltä. Mutta on meille apuvälineet, että lukee pöytäkirjassa oikeassa muodossa. Niin sen takia, jos ei esittänyt, sitä ei täällä. Yes. Haluat siirtää sinne seuraavaan kappaleeseen, jossa on organisaatiorakenne, ja täällä on myös oma kappaleensa sidosryhmäyhteistyö. Jos sen siirtäisi tähän... Joo, puheenjohtaja, vedän tämän tästä kohdasta tämän esityksen. Esitä sitä kohtaan. Hallituksen alla on 3.2, alkaa eri 5.203 sidosryhmäyhteistyö. Siis mulla oli tämä sama, eli käsittääkseni muutettiin äsken, muutettiin tuon sidosryhmän toimintaa Suomen yliopistokuntien liitossa, joten sen takia tämä UF-visio sopii paremmin tuonne sitten tuonne kyseiseen kohtaan, mistä edustaja Peltola mainitsi. Otatteko esityksen nimi? Otetaan siis siellä kohdassa, mutta ollaanko me vielä siellä kohdassa? No siis, jos se nyt tuli siihen kohtaan, niin se tuli siihen kohtaan. Ei tarvitse nyt odottaa, että kun esitit ja...
kannatit ja hallitus otti nimiinsä ilmeisesti. Luetko Marko vielä sen sinun, mitä esit, niin tulee varmasti oikein. Varulta niin tulisi varmasti niin. Tilausryhmää vaikuttamista toteutetaan erityisesti luonnon puettisiin jo 2030 paperin ja isyyn linjapaperin pohjalta. Joo, kiitos. Yes. Ja ei tietenkään ole kielletty, että johonkin myöhempään tai aikaisempaan kohtaan voisi lisätä jotain, mutta se nyt vaan sitten sekoittaa meitä täällä aika paljon, niin mielellään pysytään tässä järjestyksessä. Mutta se ei. Voidaan kyllä palata vähän edes taaksepäin. Organisaatioiden edustajisto. Joo. Minulla oli sinne ihan kokonaan uusi lisäys, minkä on Forstilla sinne vaikka, niin se on semmoinen uusi otsikko tänne eteenpäin puheenjohtajisto. Ja se on alkaa siitä rivistä 134, ja siinä on tosiaan otsikkona edustajiston puheenjohtajisto kaksoispiste, ja sitten siinä lukisi seuraavalla tavalla, että edustajiston puheenjohtajisto osallistuu aktiivisesti isyn hallituksen kokouksiin, ja olen halunnut tämän lisäyksen sen takia tänne tehdä, että tällä varmistetaan se, että edustajiston puheenjohtajisto osallistuu aktiivisesti isyn hallituksen kokouksiin. Ongelmahan tällä hetkellä on se, että näistä isyn hallituksen päätösluetteloista, kun ei käy ilmi, että tarkalleen, että ketkä on osallistunut niihin kokouksiin. Näin. Mä haluan varmistaa sen, että edustajiston puheenjohtajisto sitten, kun valitaan uusi edustajiston puheenjohtajisto, niin se osallistuu siinä aktiivisesti isyn hallituksen kokouksiin. Tähän on vain se kolme henkilöä, joiden tehtävänä on valvoa sitä isyn hallituksen toimintaa. Ja sitten kun käsitellään edustajistossa näitä hallituksen esityksiä ja muuta, niin he on tietoisia siitä, että mitä siellä kaikenlaisia asioita on kehitelty ja tapahtuu. Näin voi. Joo, hallitus ei mielellään ottaa tätä edustajistokappaletta koskevia edustusmuutoksia nimiin, koska koetaan, että teillä on ehkä paras näkemys ja tulla teiltä se niin kuin suunta siitä, että minkä te haluatte muokata tämän kappaleen osalta, koska mä kuitenkin edustusten toimintaa koskaan. Puheenvuoroja. Tehtävä, eli kannatan tällaista toteamusta. Hyväksytäänkö yksimielisenä? Mä olen Salonen puolella. Mä olen Salonen. Olen pohjan kanssa. No sitten äänestä. Ääntä laskee. Yes. Eli pohja on se, että tätä ei lue tuolla ja muutosesitys on sitten, että sen lisätään tämmöinen erillinen lause kuin edustajista puheenjohtajista osallistuu aktiivisesti isyn hallituksen kokouksiin. Ja pohja on tämä jaa ja muutos on tämä ei. Ja pohja voi nostaa lapun ylös nyt. Ja muutos, ei laput ylös nyt. Ja tyhjiä. Nolla. Pohja voittaa 16-6. Jes, ja jatketaan. Edustusten toiminta lähemmäs jäsenistöä. Iltakoulut. Lahjasaviosta. Ylille 145. Ensimmäinen lause muutetaan
muotoon. Ennen edustajien kokousta voidaan tarvittaa järjestää iltakoulu tukemaan päätöksentekoa. Vastustaako joku? Ja hyväksytään muutos yksimielisesti. Ennen jokaista. Yes. Kampukset ylittää yhteistyö. Yhdenvertaistarkkailijat. Kolmi puolueettomasti tästä oli puhetta RPIissä ja ihan semmoinen todella nopea niin kommentti, että se on siellä siis jo siellä Orksissa. Niin esitän tällaista, että jos haluaa päätösteri lukea sen sieltä, niin saa lukea. Mitä siis siihen muutoksena, että... Varmaan tuo yhdenvertaisuustarkkailija. Edustajiston kokouksessa tulee olla nimetyt yhdenvertaisuustarkkailijat. Yhdenvertaisuustarkkailijat seuraavat puheenvuorojen jakautumista sekä yleistä ilmapiiriä edustajiston kokouksessa. Sulussa poistetaan tästä lause. Joo, siinä on siis se, että tämä tieto seuraavat edustajiston kokouksen tiedot koostetaan nähtäväksi isyn kotikunnan. Eli käytössä se vaan niin muuttaa niin, että siitä poistetaan se lause. Joo. Sitten tämä jatkot yhdenvertaisuustarkkailijana toimivat edustajiston kokouksessa puheenjohtaja, mutta kokouksessa nimetyt edustajiston jäsenet. Kyllä, ja eli ei edustajiston puheenjohtaja tai puheenjohtaja, vaan että niin kuin kokouksessa puheenjohtaja. Eli meillä on edustajiston kokous, niin sitten se kokouksen puheenjohtaja ja sitten jokin jäsenistöjä. Tai kokouksen. Muut kokouksessa nimetyt edustajiston jäsenet. Siitä oli juttu, että meillä ei ole hirveän hyvin ottana toiminut. Mutta siihen voisi olla jonkinlaista muutosta, koska tämä on kuitenkin ihan hyvä asia olla meillä täällä mukana. Tarkkaan tätä ilmapiiriä. Ja sitten puheenjohtaja muodostaisi niihin joka puheenvuoroon. Hän pystyy myös niin kuin siinä orientoimaan sitä, että katsoo, että mihinkä suuntaan ne puheenvuorot jakautuu. Jos on Kuopio-Joensuun, että kaikki tulee sinne valitettu tasaisesti edustuttuun, jos näin on mahdollista. Ja sitten myös mä ilmapiiriä tarkkaillaan, me kaikki täällä osallistua näihin kokouksiin, niin sinänsä se on aika helpommasti silleen, että kenen käy tahansa hoidettavaksi. Eli tämä nyt ei vaadi ihan hirveästi mieltä, että me tehdään tämmöinen. Ottaako hallitus? Ei, oteta näitä edustajista mukaan. Haluaisin kysyä puheenjohtaja, että miten sä näet puheenjohtajana, onko riittääkö aika tämmöisen tarkkailun? No, tietysti puheenvuorojen jakaantumista pystyy itse tässä tarkkailla, mutta muuten vaikka just niitä ilmeitä ja eleitä tässä on aika hankala. Se on aika monta ruutua, mitä pitää seurata ja sitten vielä kuunnella puheenvuoroja, niin. Semmosta. Marko. Kiitos puheenjohtaja, koska on keskittynyt. Annika Lommin tekemä murrokehitys on ihan hyvä, mutta minä olisin toivonut, että siinä murrokehityksessä olisi ollut tämä tietojen keräämiseen liittyvä lauseke, koska tavallaan se, että jos toimintasuunnitelmassa ei lue, että mitä niillä tiedoilla tehdään, niin nämä on vähän sitä niin jäänyt miettimään. Kuitenkin olisi hyvä, että edustajissa tietää esimerkiksi vuoden lopussa, että miten nämä puheenvuorot on takautunut ja sitten myös, että mikä se yleinen ilmapiiri on ollut. Ja tietoa tavallaan voidaan käyttää sen toiminnan kehittämisen hyväksi, että ei tule sellaista tilannetta, että tavallaan ne ongelmat jatkuu siellä sitten, vaikka tietoa ollaan herättykin siitä, että miten tämä yhdenvertaisuus toteutuu näissä edustajissa koko. Tämä välisyyhteiskuntatieteilijä. Olen sanonut niin tämän vuoden kokeilun perusteella, että se ei valitettavasti toimi siinä muodossa, mitä me ollaan sitä toteutettu. Että se on ihan sulaa mahdollisuus, jos haluat niin kuin, osallistua ja keskittyä myös edustajien kokoukseen siihen, että mitä käsitellään, niin on ihan sikavaikea, niin me kyllä tänä vuonna olen yrittänyt niin kuin seurata sitä, että kuka puhuu, milloin puhuu, miten puhuu, millä ilmeillä, millä eleillä. Ja sen lisäksi vielä esimerkiksi tämmöinen, kun yritetään keskittyä niin kuin hirveän tarkasti lause kerrallaan mennään eteenpäin, niin ihan sikaa vaikea keskittyä kahteen noin vaativaan asiaan yhtä aikaa. Ja sitten tänä vuonna esimerkiksi olen kokenut sitä lomaketta, että sen lomakkeen kautta niin kuin jokainen voisi itse kirjata niitä puheenvuoroja, niin ei ole toiminut. Minusta ne ei ole millään tavalla validea tai niin kuin relevantteja ne tiedot, mitä me ollaan saanut, kun siellä saattaa olla aina ehkä 4 vastausta. Niin se ei ole todenmukainen se jakauma tai se tieto, mitä me sillä tavalla saadaan.
että sitä pitäisi niin kuin miettiä paljon tarkemmin, että miten se tilastointi saataisi toimimaan, ja siihen pitäisi ehkä jopa niin kuin ulkopuolinen ihminen ottaa niin kuin tarkkailemaan sitä, koska minusta se ei ole sitten reilua, että niin kuin periaatteessa sun niin kuin päätösvaltaisuus tai se, että sä et pysty seuraamaan niin kuin sitä, että mitä käsitellään. Mutta kannatan Lommin esitystä, jos sitä ei vielä ole kannatettu. Yes. Eli kommenttina tänne Saralle, eli just tätä meidän itse ajattelin, että se tehtäväjako on aika kevyt silleen, että puheenjohtaja voi tarkkailla niitä puheita. Niin kuin, hän voi keskittyä siihen, miten puheenvuoron jakamiseen, koska puheenjohtajan tehtävänä on muutenkin niin kuin, tätä asiallisuutta ja puhetyyliä sillä tavalla. Ja sitten tämä niin kuin ilmapiiritarkkailu niin kuin olisi sitten ihan kenekä tahansa muun kyllistä. Kaikkihan sitten tehdään joka tapauksessa. Ja sitten se muodostaa nyt sitten tähän, mitä Marko toit esiin, niin se on ihan totta, että jos me tietoja kerättäisiin sille, että se on joku käyttötarkoitus, mutta tässä nyt onkin tämä minun idea, että me ei niin kuin kerätä mitään tietoa, vaan me itse tehdään tällaista niin kuin omavalvontaa. Ja sitten jos on jotain, mitä halutaan tuoda esiin, niin sitten RP:ssä voidaan tuoda esiin. Voidaanhan siinä tietysti, jos joku haluaa niin, tai halutaan, niin tehdä loppuvuodessa sitten niin kuin kooste, mutta se olisi jatkuvaa tarkkailua, eikä mitään tämmöinen niin raportointi tai tietojen keräily. Ja sitten tietysti, jos tämä ei toimi käytännössä, niin mehän voidaan aina muuttaa, tai siis tuleva edustusto voidaan poistaa tuolta tosilta ensi vuonna, koska tämä on nyt tällaisessa muodossa ollut meillä käytössä ja kokeilussa, ja se ei selkeästi ole toiminut, mutta heitä toi kiinni, niin jotakin pitää muuttaa, ja minä niin antaisin tällä vielä toinen mahdollisuuden. Yes. Eli nyt on kannatettu muutosesitys, vastustaako joku? Puheenjohtaja, minä en vastusta esitystä, mutta minä kannatan enemmän pohjamuotoilua, koska minun mielestä tietoja pitäisi kerätä näistä kokouksista, niin minä kannatan pohjaa. No niin, ja sitä äänestetään. Ääntä laskee, että kannattaa ehkä olla sillä aika hollilla. Yes. Ja pohja on jaa, ja muutos on ei. Tietää jo kaikki, mistä äänestää. Hyvä. Pohjalaput voi nostaa nyt. Ja muutoslaput ylös nyt. Ja tyhjät ylös. Ja äänin 22 muutos hyväksytään. Yes. Ja jatketaan. Yhdenvertaisuus tarkkailijoista. Valiokunnat. Puheenjohtaja Koskelo tietää, minulla on täällä sellainen kun olisi lause lisättävänä tuohon valiokunnan kappaleen. Loppuun alkaa riviltä 76 olisin lisäämässä esimerkiksi tämmöistä lausetta, että sääntö- ja talousvaliokunnan puheenjohtajistolle maksetaan pientä palkkiota. Perustelen tätä asiaa sillä, kun te olitte talousarvio tässä alussa, että iltakoulussa tuli esille se, että edustajistojen budjettimomentti on lisätty 1 000 euroa rahaa, ja siinä oli tarkoitus, että myös sääntö- ja talousvaliokunnan puheenjohtajisto saisivat jotakin pientä palkkiota. Haluan laittaa tämän toimintasuunnitelman kirjauksena, jotta se varmasti muistetaan, eikä se unehdu, koska se ei ole vakiintunut käytäntö vielä. Eli se olisi nyt tämän vuoden toimintasuunnitelmassa muistuttuna sille, että näin ollaan keskustelussa, että se raha käytetään tällä tavalla. Sen takia toimintasuunnitelmassa tämmöinen kirjaus. Oliko sitä kirjaus? Oliko se? Sanatko Marko vielä? Mun lisäysesitys on siellä korttina on kyllä vaihtunut. No me ei löydetty. Eikö löydetty? Nyt sitä, niin jos vielä kerran. Mä sanon sen uudestaan, niin siis mun lisäysesitys on siihen riville 76, että valiokunnan kappaleen loppuun, että sääntö- ja talousvaliokunnan puheenjohtajistolle maksetaan pientä palkkiota. Ja.
Niin, ei sinänsä hallitus ota tähän kantaa, mutta jos joku tämän tarkemmin tietää, niin voisi vahvistaa, että eikö kuitenkin näin ole, että edustajiston tulee sitten joka tapauksessa päättää, tehdä erillinen päätös näiden palkkioiden suuruudesta, koska toimintasuunnitelma voidaan toki näin kirjata, jos näin päätätte, ja talousarviossa on varattu rahaa siihen, mutta joka tapauksessa edustajien tulee tehdä päätös sen budjettimomentin sisällä sen rahan jakautumisesta eri toimijoiden välillä. Ja nyt kun sinne on tavallaan tulossa ne kaksi uutta, niin ymmärtäisin tai tulkitsisin niin, että edustajiston tulee päättää sitten siitä palkkioiden jakautumista. Saatan olla väärässä tässä, mutta jos nyt jollain on tarkempi tieto, niin... Ja. Se voi olla noin, mutta minun tulkinta, mitä minä aikaisemmin edustajistokokouksessa on ollut, kun talousarviota on kehitelty, niin ei sillä aina kun on kehitelty tämä edustajiston palkkio, niin ei siellä edustajisto ollut päättämässä, että miten se palkkio jakautuu, kun siinä edustajiston puheenjohtajiston palkkion jakautumista on vakiintunut käytäntö, että puheenjohtaja saa sen 1 000 euroa kuussa ja varapuheenjohtaja saa sen 500 euroa. Ei kun aikoinaan 1 000 euroa vuodessa ja 500 euroa, varapuheenjohtaja 500 euroa, mutta pahoittelen tässä nyt niin vähän. Kuitenkin se on vakiintunut käytännön, eikä sitä koskaan erikseen sanottu, missä talousarvio on keskustelut, että näin se jakautuu. Se on vakiintunut käytännön. En siis kiistä tätä tietoa, mutta näkisin myös näin, että jos näin on, niin kannattaa tämä ehkä sitten tulevan edustajiston ottaa tarkasteluun, koska esimerkiksi hallitushan esimerkiksi tekee hallituksen kokouksessa vuoden alussa päätöksen näiden hallituksen palkkioiden jakautumisessa sen budjettimomentin edustajille. Sääntöjen viestinnän ensimmäinen pykälä on, että muiden toimielinten ja... Muiden toimielinten ja luottamushenkilöiden palkkioiden osalta päättää hallitus. Ja nyt siellä talousarviossa on budjetoitu summa just tähän tarkoitukseen, ja se sitten on hallituksen toimivallassa meidän sääntöjen mukaan päättää tästä. Siellä on kuukausi aika oppia, että ne on hallituksen tehtävä. Mennään sen esityksen pois. Jes, kiitos. Tämä on näissä viimeisissä säännöissä, että harvoin tulee luettua. Näin tietenkin. Muuta asiaa valiokunnista. Jes, kohtaan hallitus. Tästä käy varmaan hallitus ottaa nimiinsä asioita. Mieluusti ei. Noin. Hallituksesta yleisesti. Käyvä tapauskohtaisesti. Jes, yhteistyö edustajiston kanssa. Tehdään. Hallitustyöskentelyn kehittäminen. Sidosryhmäyhteistyö. Yliopiston strategiaan vaikuttaminen. Puheenjohtaja. Joo. Heräsin tähän päivään. Moisio vihreä lista. Sidosryhmäyhteistyössä ei ole mainittu mistään kohtaa ainejärjestötoimijoita tai muita tällaisia kampusjärjestöjä. Elikkä en tiedä onko tarpeellista, mutta haluan kysyä hallitukselta, että voisiko ne olla mainittuna siellä. Olisiko semmoinen tarpeellista? Kyllä, kyllä hallitus kokee ihan hyvänä sen. Voisi varmaan. No, kun hallitus ei ota näitä niminsä, niin mä voin sinne jonnekin kohtaan, vaikka ja paikallisten opiskelijakuntien, niin laitetaan sen ja pois siitä. En ole tehtävästi siis virallista esitystä, kun heräsin tähän päivään ja tähän kirjaukseen vasta nyt. Mutta otetaan sitä YTHS ja paikallisten opiskelijakuntien väliltä ja-sana pois, lisätään pilkku, ja sitten laitetaan opiskelijakuntien jälkeen sana ja ainejärjestöjen sekä kampusjärjestöjen kanssa toimissa. En tiedä, meneekö se järkevästi, en ehtinyt tälleen niin lukemaan, mutta... Ehkä enemmän sekään ja sen jälkeen se jaa. Okei. No tästä tuli palauttaa ihan opponoin graduun suunnitelman, niin tästä sekasta ja jaa tuli palauttaa silloinkin. Elikkä siis sekä ainejärjestöjen ja kampusjärjestöjen kanssa. No niin, kiitos. Suomen kieli ei vahvuuteni, turkulaisuus on. joo. Hallitus ottaa poikkeuksellisesti nimiset tässä kohdassa, sit kun se saadaan selkeällä turun kielelle muotoiltua. No niin. Muistakaa käyttää ketä. Se on oikein kannattavaa. Yes. Muuta sidosryhmäyhteistyöstä. Yliopiston strategiaan vaikuttaminen. Alkaa tämä savolaisuus puskee täällä päässä. Henkilökunta. Pääsihteeri. Henkilöstöstrategia, muut toimijat, kampusvaliokunnat, jaostot, kerhot, toimintasektoreittain, pääsektori, strategisen ja operatiivisen toiminnan johtaminen, vaikuttamistyö,
Kopo, erilaiset elämäntilanteet, valtakunnan koulutuspolitiikka, koulutuksen laatu, aktiivinen, ja. Kiitos puheenjohtaja. Minulla tuohon aktiiviseen opiskeluaikaan riveille 318-319 on sellainen lisäysesitys. Siinähän nyt lukee, että ISU tukee hallinnon opiskelijatutkijoiden toimintaa ja pyrkii edistämään näiden toimintaedellytyksiä. Ne olisi lisäämässä nyt tällä tavalla lauhetta jatkamassa, että ISU tukee hallinnon opiskelijatutkijoiden toimintaa ja pyrkii edistämään näiden toimintaedellytyksiä muun muassa verkostoitumisen ja sisäisen sekä ulkoisen viestinnän tehostamisella. Ja haluan tämän sen takia lisätä, koska ihan olen hallinnon opiskelijatutkijana toiminut jo 4 vuotta ja olen huomannut sen, että tämä verkostoituminen hallinnon opiskelijaedustajien kanssa ja tämä sisäinen ja ulkoinen viestintä toimii aika niin kuin heikonlaisesti. Tämä esimerkiksi kun pitää varajäseniä saada paikalle kokoukseen, niin se on hankalata, kun varsinaiset varajäsenet ei kontaktoida keskenään toisiaan. Ja meillä vaikka on ne vastausryhmät ollutkin, niin se aktiivisuus niissä ihmisten osalta on aika heikkoa, niin haluan tällä varmistaa sen, että toimintasuunnitelmissa huomioon ja tämä ongelma siihen kiinnitetään huomioon, koska hallinnon opiskelijaedustajien oleminen niissä tiedekuntaneuvoston kokouksissa ja yliopistopuolellakin ja kaikkien muiden yliopistotoimijoiden kokouksissa erittäin tärkeää, koska jos he eivät ole siellä paikalla, niin eivät voi sanoa sitä opiskelijoiden ääntä ollenkaan. Se ei opiskelijat jäsen keskenään keskustele näistä asioista, mitä kokouksissa kehitellään näitä asioita ja muuta, niin se on sitten kanssa huonompaa vaikuttavuutta, sitten on vaikeampaa vaikuttaa niihin asioihin, joissa ei ole yhteisiä näkemyksiä, että miten näitä asioita voitaisiin laittaa eteenpäin. Jes, kiitos. Kannatetaanko muutosta? No niin. Jes. Sosiaalipolitiikka, palautteen kerääminen. Ei mennä vielä sinne. Olisi jo vihreä lista riville 325 juuri ennen siihen enterin kohdalle. Täysin uusi kohta ja otsikko lisäysehdotuksena YTHS:n laajentumisesta koulutusainejärjestelmä löytyy Formsin kautta laitettuna. Kirjaus menee jotakuinkin näin. YTHS laajenee vuoden 2021 alusta myös ammattikorkeakouluopiskelijoille. ISU järjestää UEFin ainejärjestötoimijoille koulutuksen YTHS:n laajenemisesta ja sen vaikutuksesta YTHS:n palveluihin ja yliopisto-opiskelijoille. Näin varmistetaan, että ainejärjestöllä on paras mahdollinen tietotaito viestien muutoksista, jotka vaikuttavat jokaiseen opiskelijan vuoden 2021 alusta. Koulutuksessa hyödyntää mahdollisuuksien mukaan YTHS:n asiantuntijoita ja SYLiä. Ja haluan tehdä muutosesityksen lisäysesitykseeni. Ja SYLin jälkeen mainitaan myös Kela, koska on olennainen toimija tulevaisuudessa tässä paletissa. Puheenjohtaja, saa kommentoida. Saa. Tämä niin kuin, no siis, tämä on varmasti hyvä niin kuin, tietysti, kouluttaa uusia toimijoita ja ainejärjestötoimijoita ja kertoo tästä paljon, mutta siis tätä niin kuin työtä tehdään jo. STM on laatunut jo tota niin, videomateriaali ja tarkoituksena on laatia kokonainen videomateriaalisarja siitä, että mitä muutoksia YTHS-laajennus tuo sitten niin, niin kuin ylioppilaskuntien toimintaan ja miten se toiminta muuttuu. Ja myöskin SYL on siinä jo valmiiksi niin kuin sellainen valmiiksi iso sidosryhmä sen mukana, että jos Samokkin niin on sitä mukana tekemässä, että tällaista työtä tehdään jo. Et sitten niin aina niin haluaisin, että edustajista antaisi nyt sitten, että mikä on se lisäarvo, minkä niin kuin se ISY tuo, koska niin kuin tiedän, että että edunvalvonta-asiantuntijoiden työhön tämä kuitenkin tulee vaikuttamaan. Eli mikä on se lisäarvo, kuinka meidän pitää mistä ja mitä meidän pitää aineistotoimilla kertoa? Voisi jo vihreä lista pienet perustelut. YTHS:n laajeneminen vuoden 2020 peruna, kuten me kaikki tiedetään, se puhututtaa jo nyt jäsenten keskuudessa, ja kyseessä on historiallisen suuri muutos, josta olisi hyvä tarjota tietoa myös ISYn ulkopuolelle. Lisäksi koulutus olisi oivallinen lisä jäsenistön tarpeita palvelevan ISYn tarjontaan. YTHS:n laajennus tiedottaminen ei voi ainoastaan olla ISYn harteilla meidän yliopistossa, joten on hyvä tarjota tietoa ainejärjestölle, jotka tavoittavat oman alansa opiskelijat parhaiten. Nähdäkseni tämä olisi siis sellainen hyvä palvelu niin kuin ainejärjestölle lisäkoulutuksen mahdollistajana, ja sitten myös he varmaan haluaisivat tiedottaa jäsenistölleen, niin tässä saataisiin niin kuin mahdollisimman laajasti sitä viestiä sitten meidän jäsenistölle. Mutta tämä Kiitos. Hallituksen mielestä Moisiolta on hyvä lisäysehdotus, koska on todellakin kyseessä vuoden 2020 kuuma peruna, niin voisiko edustaja Moisio harkita, että mä lisättäisin sinne suuren projektin alle sinne
No siis aina. Kappaleeseen kaksi. Tänään on kunnia. Kaikki YTHS asiat samaan. Meilläkin oli tosiaan aikaisemmin se käsopon, että muun muassa KVn alla oli näitä ja tiivistettiin. Pyrittiin tiivistämään kaikki tuonne sitten tänne kakkoskappaleen. Kuule, voidaan muuttaa rivinumeroa ja ottaa otsikko pois ja mennä. Olen valmis. No niin. Mikä se rivi olisi? Tekninen sihteeristö. Yes. Ja palataan sosiaalipolitiikkaa. Palautteen kerääminen. Verenluovutukseen kannustaminen. Yhdenvertaisuuden edistäminen. Isyyn yhdenvertaisuustyön painopiste vuonna 2020 on vaihto-opiskelijoiden yhdenvertaisuustyössä ja työtä tehdään yhteistyössä kansainvälisen sektorin kanssa myös muuttamassa sitä sillä tavalla, että sinun lukisi näin, että isyyn yhdenvertaisuustyön painopiste vuonna 2020 on kaikkien kansainvälisten opiskelijoiden yhdenvertaisuustyössä ja työtä tehdään yhteistyössä kansainvälisen sektorin kanssa. Haluan muuttaa sitä sen takia, koska minun mielestä vaihto-opiskelijat on hyvin suppea osa kansainvälisiä opiskelijoita, kun täällä on myös tutkinto-opiskelijoita, meillä on englanninkielisiä maisteriohjelmia, joissa on paljon KV-opiskelijoita, sitten meillä on myös vaihto-opiskelijoita ja muuten, niin he pitäisi kattaa nimenomaan kaikki kansainväliset opiskelijat. Sen takia esittämässä tämmöistä kurssia. Hallitus. Lähinnä, että muuttaa siitä sen vaihto-opiskelijat kaikiksi kansainvälisiksi opiskelijoiksi. Joo. Joo, kyllä, otan iloiten nimimme tämän esityksen. Loistavaa. Minä pystyn päivä. Toisen opintopsykologin vakinaistaminen. Siirrytään kansainvälisyyteen järjestöjen kansainvälisen toiminnan kehityshanke. Tohtorikouluttamisen ohjauksen kehittäminen. Kansainvälisten opiskelijoiden työelämäohjauksen kehittäminen. Vapaa-aika ja kulttuuri. Kampustapahtumat. Vuosijuhlat. Ylioppilaskunnan tunnukset. Yes. Ah. Liikunta yhteistä sykettelikseen kanssa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minulla on tähän yhteistä sykettelikuntavaluuteen kanssa lisäys esitys itse asiassa tähän kappaleen loppuun. Se riville 4.6.7. löytyy sieltä korttilta myös. Ja se lisäys esitys puhuisi näin, että se on kokonaislause, eli liikuntasektori kehittää yhteistyötä paikallisten urheiluseurojen kanssa muun muassa erilaisten liikuntatapahtumien ja lajikokeilujen osalta. Haluan sen takia tämän lisäyksen laittaa sinne, koska tällä hetkellä tämä hyketapalvelu on ollut erittäin kasvava trendi opiskelijoiden piirissä ja meillä on paljon paikallisia urheiluseuroja, jotka haluavat osallistua tähän hyketahommaan. Esimerkiksi kun meillä on yleisurheiluseurassa on esimerkiksi urheilukouluohjaajia ja kaikkia muita huippu-urheilijoita, niin he haluavat osallistua ja tarjota esimerkiksi opiskelijoille lajikokeilun mahdollisuuksia. Näkin, että on ihan hyvä lisätä tänne se lause, koska sitä kautta voitaisiin saada sitä hyketapalvelua kehitettyä vielä enemmän, kun siellä olisi joku huippu-urheilija vetämässä jonkun yhden lajikokeilun, tai sitten jos on vaikka tämmöinen liikuntatapahtuma olisi, niin urheiluseura tarjoaa siihen niin rahallista resurssia ja muuta, niin sitten tällaisia hyketapalvelua laajentamaan ja saadaan enemmän myös niin opiskelijoita niiden palveluiden piikkiin. Hallitus. Toki tätähän siis sykettä tavallaan tekee, eli tämä enempi niin kuin varsinaisesti menee tällä hetkellä tämä toiminta sykkeen kautta, mutta koetaan siis, että tämä on kyllä ihan hyvä esitys, eli kyllä hallitus ottaa tämän ottaa nimensä. Yes.
muuta yhteistyöhön sykettä liikuntapolun kanssa. Yes, sykettä APRO. Siirrytään järjestöihin, kerhotoiminnan kehittyminen. Kerhojen ja järjestöjen tukeminen. Oletko sä niin tällaisen vaiheessa, että tähän työtä liittyy jo semmoinen lisäys esitys siviilistä 44, niin käytännössä jatkaa tuota kappaleen ensimmäistä lausetta, jossa lukee nyt tällä hetkellä näin, että kerhoja ja järjestöjä tuetaan tarjoamalle koulutuksia, niin mä nyt lisäisin sinne tämmöisen sivulauseen, ja se nyt kokonaisuudessa puhut näin, että kerhoja ja järjestöjä tuetaan tarjoamalle koulutuksia, joissa keskitytään muun muassa hyvän hallinnon ja taloudenhoidon perusteisiin. Minä perustelen tätä muutosliitosta sillä, että tällä hetkellä kun esimerkiksi kerhot ja ainejärjestöt hakevat ylioppilaskunnalta avustuksia, jos niitä yleisavustusta tai hankeavustusta, niin sinne monesti tulee sellaisia hakemuksia voi tulla, missä on puutteellisia tietoja, esimerkiksi liitteitä ei ole ollenkaan löydy, siellä saattaa olla epämääräisiä tilinpäätöstietoja, epämääräisiä muita taloustietoja ja kaikkea muuta tämmöisiä, että hakemus on epäselvästi kirjoitettu. Ja sitten kun nämä tällä tavalla on, niin aika vaikea mitä hakemusta silloin on käsitellä asianmukaisesti tai ylipäätään myöntää yhtään mitään. Sen takia on hyvin tärkeää, että meille kerhoille ja järjestöille annettaisiin tämmöistä hyvää hallinnon ja taloudenhoidon perusteiden opetusta, että he tietävät sen, että miten sitä, miten se järjestötoiminta syötetään, mitä on hyvää yhdistys ja hallinto ja taloudenhoidon. Otetaan hyvä esitys Koskelalta. Otetaan tämäkin nimi. Kiitos. No, järjestöistä eteenpäin. Joo. Lisäys siihen kappaleen jälkeen, että vuoden 2020 aikana ISYn avustusprosessissa käydään läpi uudistus. Tässä tällainen lavea kirjaus, koska en ole itse näiden ammattilainen, mutta olen ymmärtänyt näin, että tavallaan olisi hyvä tarkastella niitä. Näitä avustuksen myöntöä tai no, avustuksia ylipäätänsäkin niin tällaisena yleisenä kommenttina, että jos tavallaan jäsenmaksusta kerätään varoja tukee näitä niin kuin, ainejärjestöjä, jolloin se tarkoittaa sitä, että tavallaan ne eurot menee sieltä ainejärjestöjen jäseniltä ISYn kautta palautuu ainejärjestöille, jolloin tässä on menetetty tällainen lavea niin kuin kirjaus siitä, mitä voisi tarkastella jollaisissa tavoin, mikä se ikinä olisikaan. Eli ei mitään, että muutetaan, vaan tarkastellaan. Saitteko sen kirjauksen? Vuoden 2020 aikana ISYn avustusprosessit käydään läpi uudistusmielessä. Joo, otetaan tämäkin nimi. Hyvä esi. Onko muuta kerhojen järjestön tukemiseen? Järjestökoulutuksen kehittäminen, jaostopuheenjohtajan koulutuksen kehittäminen. Tämä on työelämä- ja yritysyhteistyö, yliopistokoulutuksen valmistavuus työelämään. Urapalveluiden kanssa tehtävän yhteistyön kehittäminen, ainejärjestöjen tukeminen, yrittäjyys, yritysyhteistyö. Siirrytään ympäristö- ja kehitysyhteistyöhön. Kuntavaalivaikuttaminen, ympäristötietoisuuden ja vastuun lisääminen. Joo, näin on vihreä lista tuohon riville 500, eli tuon nykyisen ensimmäisen lauseen perään tulisi lisäys, että ylioppilaskunta pitää esillä ympäristötietoisuuden ja vastuun lisäämisen teemaa myös sidosryhmien kanssa keskustellessaan. Ja tämä sen siitä syystä, että ympäristökysymykset on koko yhteiskuntaa leikkaavia ja me ollaan myös UVE-visiossa kirjattu näitä tavoitteita muun muassa näitä yliopistoravintoloita koskien, joten olisi hyvä pitää yllä tätä keskustelua. Joo, otetaan tämäkin. Niin, hyvä lisäys. Yes. Kehy-yhteistyö. Kampusviljely. Siirrytään viestintään. Saavutettavuus. Viestintästrategian ajantasaistaminen. On hirveän vaikeaa sanoa. Puheenjohtaja, minulla on sinne kaksi erilaista
lisäysesitystä, ne on ihan uusia, mutta otetaan tämä ensimmäinen. Mä olen laittanut ne korssilla. Ensimmäinen on ihan kokonaan uusi kappale. Se on tämmöinen, se on 527 alkaa ja se on tämmöinen kuin viestinnän kehittäminen. Ja lukisi tällä tavalla ne viestinnän kehittämisotsikon alla, että Kuljan lakkauttamisen jälkeen Ityillä ei ole ollut julkista riippumatonta foorumia, joka toimisi viestinnän osaltamme yliopistomaailman ulkopuolella. Tämän vuoksi Ityyn tulee lähteä selvittämään mahdollisen yhteistyön tekemistä EFDSA Newspaperin kanssa, jota voitaisiin käyttää erilaisten opiskelijoita koskevien aiheiden julkisessa käsittelyssä, tiedottamisessa ja mainonnassa. Mennään sillä, että tämä EFDSA Newspaper on Itä-Suomen yliopiston jatko-opiskelijoiden yhdistyksen tämmöinen julkinen lehti, jossa voi mainostaa, tiedottaa ja kuka tahansa kirjoittaa uutisia. Tämä löytyy Itä-Suomen yliopiston nettisivuilta. Jos katsotte sieltä, niin siellä on koko jatko-opiskelijayhdistyksellä omat nettisivut siellä web-sivujen alla. Ja tämä on erittäin hyvä tämmöinen tiedottamisen kanava. Ja minun mielestä olisi ihan hyvä, että tämä lähtisi myös sitä viestintää harjoittamaan myös siellä, koska tällä hetkellä siellä moni muukin henkilö harjoittaa viestintää ja sitä myös yritykset mainottaa siellä ja näin poispäin. Niin Isy voi käyttää tätä omassa toiminnassa. Olen ihan varma, että DSA varmaan antaisi niin kuin ilmaiseksi sen mahdollisuuden, että se ei perisi Isyltä mitään maksuja. Siinä mielessä olisi ihan järkevää lähteä sitä yhteistyötä selvittämään. Ja jos minä nyt oikein muistan, niin Isyn hallitus on tänä vuonna käynyt jo UEFDSA:n kanssa keskusteluja siitä, että miten se yhdistys voisi Isyltä tehdä yhteistyötä, niin tässä olisi yksi tämmöinen mahdollisuus siihen, jos tämmöinen toimintasuunnitelma halutaan kirjata. Ei oteta tätä siitä johtuen nimimme, että koetaan, että Isyn viestintää niinkään kosketa, että on tuolla DSN puolella tehdään muuten yhteistyötä esimerkiksi ehkä Kopo- ja Sopo-asioissa enemmän. Ja meillä on hallituksena ymmärrys, että esimerkiksi DSN puheenjohtaja on painottanut, että tämä kyseinen lehti on myös sitten itsenäinen lehti, että se ei ole varsinaisesti edes myöskään DSN. Ja toki niin kuin tämmöisiä yhteistyökuvioita monessakin mielessä, niin ei ikinä poissuljeta, että voidaan esimerkiksi jatko-opiskelijoita edustavien tahojen kanssa tehdä, mutta koetaan, että se ei ehkä tänne toimintasuunnitelmaan, niin ylioppilaskunnan viestintään oikeastaan linkity suoranaisesti. Muita puheenvuoroja. Ja esitys raukeaa kannattamattomana. Sitten olisi toinen. Kiitos puheenjohtaja. Minulla on myös toinen esitys, ja koska nyt tuo aikaisempi hylättiin, niin se on Forssilla varmaan sille samalle piirille 527 tulisi, ja se otsikolla Uljas 2. ja siinä alla lukisi tällä tavalla, että vuoden 2020 aikana kaikki Uljas-lehden nettisivuilta ja muista sähköisistä lähteistä löytyvä materiaali tullaan arkistoimaan, jotta ihmisillä on mahdollisuus tutkia Uljas-lehden historiaa. Tämän lisäyksen on ollut tehty sen takia, koska jos olit nyt tässä aikaisemmin täällä keskusvirtakoulussa ja pääsitteli toisen esille, että ensi vuoden ajan vielä on ne lisenssit voimassa Uljan nettisivuilla, sen jälkeen ne lähtee pois, ja tarkoittaa sitä, että ne kaikki digitaalinen materiaali ja nettisivuilla materiaali uutisivut häviät pois, niin minä haluaisin tällä kirjauksella varmistaa sen, että kun ensi vuonna nämä kaikki Uljaslehden nettisivuilta ja muita sähköistä lähteistä löytyvä materiaali arkistoitaisiin, koska se on kulttuuriministeriön arvokasta ja minä tiedän, että meidän opiskelijoita kiinnostaa edelleen tämä Uljaslehti. Se olisi myös Uljaslehden perinnön kunnioittamista, koska monet ylioppilaskuntalehdet nettiä on olemassa ja ne on tehnyt samalla tavalla tällaista arkistointihommaa. Niin se on minun mielestä tämä lopputulos on sanonta Uljaslehden historian kunnioittamista. Meillä on ollut olemassa ja se ei häviä minnekään tuommoiseen pitkiavaruuteen, että joo, kukaan ei tiedä sitä mitään sitten, että joo, että oli Uljaslehti, mutta kenelläkään ei ole mitään tietoa, että semmoinen oli olemassa. Niin haluan sen takia tällä varmistaa sen, että se kaikki uutisutut ja mitä siellä on ollut, niin ne säilyy historian kirjoissa. Joo, hallitus voi ottaa tämän nimiinsä, mutta hallitus toivoo sitten edustajistolta, kun tästä sitten päätetään, esimerkiksi talousarviosta, kun päätetään sitten, että meillä on olemassa sellainen resurssi varattuna siihen, jolla tämä mahdollistetaan tämä, että ei käy sitten niin, että se kaatuu esimerkiksi hallituksen vastuulle siitä. Mutta sellaisenaan tuo kirjaus, niin voidaan ottaa nimimme. No niin. Tommi. Tommi Manninkylter, joo, nyt kun tämä tuli
tässä esille, niin että onko sulla Marko arvioi paljon resursseja mahdollisesti tähän kuuluisi? Saako puheenjohtaja? Tähän hätään en voi sanoa ytempää tähän resurssimiseen, mutta minä olen tekemässä seuraavassa kohdassa, kun budjettia kehitellään, niin olen tekemässä muutosesityksen tähän budjettikohtaan. Ja tässä on toinen asia, mikä pitää huomioon, ja kysyn pääministeri voi kommentoida, mutta kysyn asiaa ihan pääministeriltä tänä päivänä, ja hän totesi, että tästä voitaisiin käyttää sitä korkeakouluharjoittelijaa esimerkiksi, kun jos on taas korkeakouluharjoittelijaa, niin sitä korkeakouluharjoittelijaa voitaisiin käyttää, että osa sen työstä voidaan käyttää tähän. Se on tietenkin eri asia, että se on tietenkin, että halutaanko käyttää, mutta se on esimerkiksi yksi vaihtoehto on, että jos ei vaikka käyttää siltä, että ei haluta sen uljakommentin kohdalla lisätä resursseja, mutta minä olen tekemässä muuta käsitystä, jossa minä lisään sen kalenteria, uljatkohan kohdalle tietyn määrän resursseja, että tämä asia vähän tuntuu. Okay. Joo, hallitukselta otetaan tosiaan tämä nimimme, mutta jos Roskella on valmis muuttamaan siten, että jo tässä kirjataan, että lisäksi siihen varataan lisää. Ai lisäksi, että varataan lisää. Sanotaan riittävä resurssi. Että se tosussa lukee, että siihen varataan riittävä resurssi. Joo, kyllä voi ruokku muuttamaan esityksen. Hallitus voi ottaa tämän muutetun esityksen nimi. Ja mitä tällainen niin kuin vaatisi, että se on työaikaa, vai mitä tämä niin vaatisi? Niin, en ole siis näihin oljaksen tähän niin kuin, tavallaan dataan perehtynyt, minkä verran materiaalia on, eli mulla ei ole tästä semmoista, niin kuin, sellaista äkkituntumaa, että miten paljon tämä veisi aikaa, montako työtuntia tai viikkoa tai kuukautta tämä nyt vie. Et sen takia on niin kuin, vaikea tässä vaiheessa heittää mitään arvioa, että minkälaista resurssia tämä niinku tulee edellyttämään, että vaatisi nyt semmoista jonkunlaista perehtymistä sitten ja ehkä selvittelytyötä, että mistä kaikesta materiaalista niinku puhutaan ja mihin muotoon, että laitetaanko ne niinku ulkoiselle kovalevylle arkistoon vai niinku mihin formaattiin ne sitten laitetaan. Tämä vaatisi ehkä semmoista pientä lisäselvittelyä nyt kyllä ennen kuin uskallan sanoa sitten, että mitä tämä niinku edellyttää. Ja kiitos puheenjohtaja. Minä olen vain sanoa, että minä voin tästä kokouksessa luvata, että minä voin, jos ISY tarvitsee tähän henkilövoimaa, niin minä voin itse lähteä vapaaehtoisesti auttamaan ylioppilaskuntaa tässä asiassa. Minun mielestäni pitää saada ne arkistoitua, niin jos ISY tarvitsee apua, niin minä olen valmis auttamaan omaa aikani tämä asia hoitamiseen. Tommi. Jos muutosesitys tuohon Marko-esitykseen, niin jos siihen saa, että vapaaehtoisesti lisäykseen, mitkä resurssit siihen, niin vapaaehtoiset resursseja. Tuolla keskeisesti kannatan tätä taltiointia, pitää tietenkin ottaa, mutta jotenkin näen, että sieltä meidän budjetissa on ihan tarpeeksi niitä, niin kuin, joiden työaikaa voidaan tähän kohdentaa. Esimerkiksi siviilipalveluksen työtä ja sitten korkeakouluharjoittelijoita. Että voidaan ne sitten luoda lisää talousarvioehdotuksena, jos se vaatii jotain sen suurempaa. Näin, että en lämpeä tähän kirjaukselle, joka hallituksen puheenjohtaja muutti tätä Marvon esitystä, niin en sitä lämpeä tälle idealle. Talousarvioita käsitellään sitten seuraavassa kohdassa. Ja hallitus otti muutosesityksen nimiinsä. Voisin sanoa, että vastustan nyt tätä nykyistä muutosesitystä, joka muutettiin. Tommi Manninen vetää omansa pois ja kannattaa saada. No niin, eli nyt sitten pohja on, tai Koskelon esityksestä tuli pohjaesitys, kun hallitus otti sen nimiinsä, ja äänestetään. Hetkinen, saanko tarkennusta? Joo. Että minkälainen Koskelon esitys, koska just olin tästä Koskelon ensimmäistä esitystä. Eli tällä hetkellä, onko tässä jotain semmoista joo, eli tämä on nyt pohjaesitys. Tuohon lisättävä, tai tuossa perässä nyt lukee rivi 527 jälkeen tällainen asia kuin vuoden 2020 aikana kaikki Uljaslehden nettisivuilta ja muista sähköistä lähteistä löytyvä materiaali tullaan arkistoimaan, jotta ihmisillä on mahdollisuus tutkia Uljaslehden historiaa. Lisäksi siihen varataan riittävä resurssi. Niin, esitkö sinä, että siitä poistettaisiin tuo viimeinen lause? Ja sitä Manninen kannattaa. Joo, kyllä. Noniin.
vastustaako joku tätä muutosta. Kyllä siis pohja on se, että se lukee, että lisäksi varataan riittää resurssi, ja nyt on kannatettu sitä, että se poistetaan se lause. Ja vastustaako joku sitä lauseen poistoa? Siihen lisätty neljä talousarvioa. Ei. Joo, ei toiminta suunnitelma semmoisia kirjoita, mutta tuottaa. Puheenjohtaja, minun mielestä sitä lausetta ei pidä ottaa puolta, että pitää varmistaa se, että se resurssi on riittävä sille, että voidaan toteuttaa. No niin, eli sitten me äänestetään siitä, että lukeeko se lause vai eikö sitä lue siellä. Se, muuten se esitys on niin siellä pohjassa, kun hallitus otti sen nimiinsä. Eli äänestetään. Onko Mannissa tarkentava kysymys? Joo, on vielä kommenttina vaan, että just riittävä resurssi. Mua pelottaa tosi paljon, että kuinka paljon se riittävä resurssi sen takia pystyy kannattamaan. Yes. Ja ääntä lasketaan valmiina. Eli... Kertaatko vielä? Joo, kertaa ennen kuin. Eli pohja, eli tämä jaa, on tällainen lause. Vuoden 2020 aikana kaikki Uljaslehden nettisivuilta ja muista sähköistä lähteistä löytyvä materiaali tullaan arkistoimaan, jotta ihmisillä on mahdollisuus tutkia Uljaslehden historiaa. Lisäksi siihen varataan riittävä resurssi. Eikä se on pohja, se on tämä jaa. Ja sitten ei, eli muutos on se, että siitä poistetaan se viimeinen lause. Se lause on muuten sama, mutta siellä ei lue sitä. Lisäksi siihen varataan riittävä resurssi. Ymmärtääkö kaikki, mistä äänestää? Hyvä. Ja pohja voi nostaa laput ylös nyt. Yes, ja muutos, laput ylös nyt. Ja tyhjät. Elikkä. Ensimmäistä kertaa kahteen vuoteen. Ja ääni 15-6 muutos voittaa. Puheenjohtaja, minulla on vielä yksi esitys, mutta se tuli nyt vasta, kun se on aikaisemmassa kohdassa, ja se on tekstissä, se on rivi 385, se on siellä, kun mennään sinne kansainvälisten opiskelijoiden. Tohtorikoulutettavien ohjauksen kehittäminen. Minä olen lisännyt sen kappaleen loppuun tämmöistä uutta lausetta. Ja se lause kuuluisi näin, että yhteistyötä näiden asioiden osalta tehdään UFDSAan, eli Itä-Suomen yliopiston jatko-opiskelijoiden yhdistyksen kanssa. Ja minä haluan sen takia esitellä tätä lisäysesitystä, koska tämä Itä-Suomen yliopiston jatko-opiskelijoiden yhdistys on juuri se taho, joka ajaa jatko-opiskelijoiden asioita yliopiston sisällä, ja siellä on aika paljon kansainvälisiä opiskelijoita myös, niin on erittäin tärkeää, että se yhdistys osallistuu yhdessä isyn kanssa tähän hommaan, koska se on se paras, voi sanoa suoraan, että se on se paras organisaatio, joka pystyy vaikuttamaan suoraan näihin jatko-opiskelijoiden. Sen takia haluan tämmöisen hallitus. Sitä vastaava kirjaus tuolla Kopon puolella kohdassa erilaiset elämäntilanteet, viimeinen lause on, että isy tekee yhteistyötä DSN kanssa. Saatko riviin? Rivi 298, eli sen vuoksi emme ota tätä nyt. Vaikkakin toki eri sektoreillakin tämä voi esiintyä, niin siitä huolimatta, kun se on siellä Kopossa nyt mainittu, niin ei koeta tarvitse tätä. Puheenjohtaja, vedän oman esitykseni, mitä mä äsken esitin, pois, mutta 98 kohdalla tekisin tähän viimeiseen lauseeseen muutoksen, koska ensin lukee, että DSAn kanssa, se on UEF-DSAn kanssa, eli kirjoitus, haluan muuttaa tätä kirjoitusasua, että isy tekee yhteistyötä UEF-DSAn kanssa, koska se on se oikein kirjoitus. Se oli, että stilistiset muutokset tekee sitten hallitus myöhemmin, mutta varmaan ottaa hallitus. Joo, kyllä voi kirjata sen UEF-DSAn. Yes. Yes. Pääsihteeri.
Ja tuota... Kokoomus on löytänyt täällä vihreä. Käytännössähän se on... Se on mitenkä haluaa määrittää sen, eli joko edustajiston, koska edustajistohan toki tekee päätökset siitä sitten, mutta hallitus nämä jalkauttaa, eli näkin sitten siellä jommassa kummassa. Toki periaatteessa voisi olla myös suuri organisaatio tätä läpileikkoa projekti, mutta en ehkä näkisi itse kuitenkaan näin. Eli mieluiten se tulisi sitten tuonne niin kuin jonnekin organisaatiorakenteen alle sopimaan. Joo, vaikka tuolla keskeisesti sitä just tähän kohdan alle sanoin sitä, että kioski ja otsikko kioski isy ajaa hallitusti kannattamattoman kioskiliiketoiminnan alas. Ja no, tähän nyt täytyy tuoda se, että jos otetaan tänne, niin silloin se oikeasti voidaan hallitusti ajaa alas. Ja ei kuulemma tiedusteluihin mukaan vaikuta talousarvioon tällä nyt vielä, eli talousarvio pysyy täältä kovin samana ensi vuodelle. Ja tota, joo, näen, että jos tälle olisi haluttu tehdä jotakin, niin uskon ja toivon, että oltaisiin tähän mennessä tehty, kuten ollaan näinkin radikaalia ehdotusta. Niin tota, varmastikin nyt sitten edustajisto alle, tulisiko sinne semmoinen kohta kuin liiketoiminta ja sitten joku muotoilu tästä. Joo, ja tuota, hallitus ei kylläkään sitten ota tätä nimiinsä. Puheenjohtaja. Summasella ensi puheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Summanen aikea. Kannatan tätä pelkovaa. Oliko Aaltosella? Kyllä. Eli tota, kioski on ylioppilaskunnan liiketoimintaa, josta joka isyysääntöjen mukaan ei voida ajaa yksinkertaisessa päätöslaissa. Siihen pitää olla 2/3 edustajiston päätös 2 perättäessä kokouksessa. Eli tällaista, no sanotaan, että tämä on ongelmallista, jos tämä kirjataan tähän toimensuunnitelmaan. Peltola keskeis, ymmärtääkseni sitten vasta tällä kirjauksella tämä tulisi päätettäväksi. Joo, nyt ei päätetä. Niin, eli tämä vaan tulee tosuun tämmöinen kirjas. Niin sitten tulisi ensi vuonna päätettäväksi. Mm, kyllä. Ja sitten päätettäisiin tästä asiasta. Joo, kiitos puheenjohtaja Koskelo keskeis. Kioski jakaa aika paljon mielipiteitä. Tämä on vähän samanlainen kuin se ujaskin oli silloin. On ihan selvää kyllä, kun katsotaan lukuja. Se on aiheuttanut viime vuosina ollut selkeä minun tulosta havaittavissa, mutta minä olen sen verran solidaarinen, että minä ajattelin, että sille Kuopion kioskille pitäisi antaa vielä yksi mahdollisuus, koska tänä vuonnahan sinne on tehty aika paljon erilaisia investointeja. Jos nyt lähdetään ajamaan hallitus sitä alas sitä kioskia, niin investoinnit, mitä siitä on tehty, niin nehän menisi käytännössä hukkaan. Eli minä näkisin näin, että minä mieluummin antaisin vielä vuoden armoaikaa, pystyttäisiin sitä toimintaa tehostamaan sillä tavalla, että se olisi mahdollisesti nollatuloksinen, että se ei tuosta kappioita ollenkaan. Että minä olisin sen verran solidaarinen tässä asiassa olisin. Että minä en vastustan tätä kirjauksen lisäämistä tänne toimintakulttuun. Kiitos, kun tämä Moisio Vihreälistä tuntuu joensuulaisena hassulta huudella kuopiolaisten kioskista, niin rakkaasta kuin se onkin. Mutta haluaisin esittää kuopiolaiselle kysymyksen. Teitä on siellä kampuksella arvioinnin mukaan about 6000 ehkä. Se tarkoittaa, että jokainen opiskelija käy 3 euron vastuksen tekemässä. Niin onko tällaisen kiinnostusta? Puheenjohtaja. Joo. Tämä niin olen puhunut kyllä tästä tilanteesta kyllä kioskin pitäjän kanssa ja tiedetään kyllä tämä tilanne, eikä se ole meidänkään mielestä mitenkään toivottava. Mutta niin tämä tilanne nyt on vähän sellainen, että niin aika paljon meistä itsestä johtumattomista syistä se on ajanut tähän tilanteeseen, että niin liiketoiminta ei nyt tällä hetkellä ole just sitä, mitä sen pitäisi olla. Eli johtuu siitä, että kun että Fazer Amica tai Food.com, millä sitä nyt haluaa nykyään nimittää, niin alkoi tarjota kanttialla lounasta kello 17 asti ja piti siihen sitten samalla oman kahvikioskin siihen sitten pystyyn. Eli siis kilpaileva liiketoiminta vie sitä asiakasvirtaa siitä pois. Toinen niin kuin mikä sitä haittaa on se, että niin
sillä ei ole saanut tarpeeksi sitä työvoimaa, että se on joudut pistämään kioskin työntekijän lounastauon ajaksi kiinni että niin, ja sekin on vienyt sitä pois. Ja kolmas on se, että niin, se sijainti ei tällä hetkellä ole se optimaalisin, koska se on kanttiassa siellä niin, portaiden alla, ja siellä, niin, se, kun siellä on vähänkin tuulee, niin sinne ei ole ihmiset halua tulla tota, niin, juomaan sitä kahvia. Ja tämä nyt ainakin tiedetään sen verran nyt tällä hetkellä, että kun olemme saaneet nyt oikein hyvän siviilipalvelusmiehen tänne Kuopioon, niin hän pystyy tauottamaan tätä kioskin työntekijää sillä tavalla, että se voidaan pitää auki sen puolen tunnin ajan, sitä ei pitää se tarvitse enää laittaa kiinni ensi vuonna, se tarvitsee laittaa puoleksi tunniksi kiinni. Ja sitten toiseksi siinä säästetään siinä palkkakulussa, että niin, sinne on kaasittuja työvoimaa sen verran. Ja kyllä niin kuin henkilökuntakin haluaa osallistua tähän, että niin, tällainen palvelu elätys kuitenkin säilyisi. Että se on kuitenkin tuottaa lisäarvoa sitten taas Kuopion kampuksella. Jes, Povella. Kuopio. Valtteri Poinen, niin mietin sellaista, että jos me saataisiin A-oikeudet sinne ja sen jälkeen kokeiltaisiin vielä vuosi tätä hommaa, eli kirjoittaisiin jotain kuitenkin, että selvitetään mahdollisuudet saada A-oikeudet kioskille ja kokeilla toimintaa vuoden ajan. Mutta onko tämä niin mitenkään mahdollista? Sitä mä en tiedä ollenkaan. Aleks. Vai? Niin, siis käsittääkseni niissä A-oikeuksia ei nykyisin ole olemassa, joku voi korjata tässä, mutta nykyisin on vain siis anniskeluoikeudet. Ja en osaa sitä sanoa tietenkin ennen kuin sellaista selvitystä tehdään, mutta tietysti yliopistomme tuntien niin voi olla haasteita tämmöisessä asiassa. Toki jos näin päätetään, niin sitten kyllä semmoista selvitystyötä tehdään innokkaasti ja näin, että kuulostaa itsekin kuoppilaisena opiskelijana aika mielekkäältä. Oliko tämä summanen esitys? Kiitos puheenjohtaja, summanen oikea. Sen sanon tässä vielä, että me ollaan puhuttu tästä kioskista jo aika kauan, ja tavallaan odotettu, että jotain ihmeen kaupalla tapahtuu, että se tulee kannattavaksi, mutta mitään ei ole tapahtunut. Niin kuin, eikö se armaa aika ole se, niin kuin, me ei jaksa vitkutella tätä koko ajan, alas vaan koittu, että sori. No niin, pääsihteeristä moi syö, sitten äänestellään. Joo, oikeastaan Mikko nyt sillä tavalla tyhjensit pajatson, että mitä olisin ehkä itsekin tuonut ilmi näitä ongelmia ja sitten niihin tulleita ratkaisuja jo, että mitä tähän liittyy. Mutta Mikko oikeastaan nyt toinen asiat ilmi, mitä minäkin olisin sitten tehdä vielä puhua. En toista Mikkoa. Tällöin 10 vuotta baarimikkona toiminnan A-oikeuksista. Tila pitää olla rajattava, pitää olla henkilökunnan jäsen, jolla on anniskeluoikeudet. Ja hänen pitää olla silloin vastaavana toimijana siinä. Mä en tiedä, miten esimerkiksi johonkin pitää noita siviilipalvelusmiehiä, miten heidän niin kuin työsuhteisesti näkyy siinä niin kuin omavalvontaseurannassa, että voiko heidät laittaa varavastaaniksi, niin suhteet tähän prosessiin ehkä lähtee tällä kioskilla. Noniin. Ja sitten äänestetään, eli pohja on ei muutosta ja muutos. Kyllä. Ja muutos on tällainen kuin sen lisätään kohta kioski 2. isyy ajaa hallitusti kannattamattoman kioskiliiketoiminnan alas. Eikö näin? Kyllä. Vielä kerran, mikä on. Eli tämä on pohja. Ja pohja on se, että tuolla ei lue kioskista mitään. Ja muutos on se, että siellä lukee sellainen kohta, kioski 2. isy ajaa hallitusti kannattamattoman kioskiliiketoiminnan alas. Ymmärtää kaikki, mistä äänestää. Yes. Ja pohja laput ylös nyt. Gracias.
Ja ei laput ylös nyt. Ja tyhjät ylös nyt. Ja pohja voitti 14-8, eli ei tule tällaista lisäkirjausta. Haluaisin nyt kannustaa näitä kioskin ystäviä kirjaamaan toimintasuunnitelmaa joitakin kehitysehdotuksia sitten, jotka sitoutuisivat, että oltaisiin vuoden päästä samassa tilanteessa. Jes, jatketaan keskustelua tosusta ja ollaan ihan tällä viimeisessä rivissä. Joo, itse asiassa haluaisin palata, kuten Mojogi ei ollut oikein herännyt tähän päivään, niin en ole itsekään herännyt tähän päivään, ja olen edelleen hämäläinen yhteiskuntatieteilijöistä, ja haluaisin sitten palata sinne YTHS-laajennus 2021 kohtaan, siellä aika alussa oli se näin, niin on YTHS-laajennus 2021, ja olen laittanut sitten Parksin kautta välittänyt erään edattorin toiveen, joka ei tänne paikalle päässyt, pääsihteeri ehkä sen voisi sieltä mukaastaa. Kerrotko, keneltä tämä on tullut? Hämäläinen Heidi, yhteiskuntatieteilijä. Ja siis mitään ei siis tosiaankaan poistettaisi, vaan lähinnä lisättäisi tuonne, koska kyseinen edustaja oli tosi huolissaan siitä, että Kuopion YTHS:n tilanne on oikeasti aika karu tällä hetkellä. Ja sinne on ihan älyttävät niin kuin jonotusajat ihan yleislääkäri-aikoihin ja hammaslääkäri-aikoihin, oikeastaan kaikkiin aikoihin, ja tässä oli puhetta jo RPJ:ssä meillä ryhmäpuheenjohtajilla, että toivottaisiin tämmöistä kirjausta, niin siellä, nyt en muista enää ulkoa tässä, että miten se sen kirjassa, mutta ehkä pääsihteeri voisi sen lisäyksen sieltä. Sitten kun se kerkeää lukea, niin sitten minulla ei valitettavasti entä jo ottaa rivinumeroitua tosua esille, kun laitoin sen. Ja sinne lisättäisiin kohtaa 9, tai riville 9-7 tällainen lause, kun erityisesti Kuopion YTHS:n tilanne on huolestuttava ja vaatii toimenpiteitä. Puheenjohtaja. Ottako hallitusnimiinsä? No, Mikko. Voi sanoa sen, että niin, tämä on ollut niin kuin vuoden verran tämä asia on ollut tässä tapilla sen takia, että siellä on ollut yhden lääkärin vaje, joka nyt on mun tietääkseni viimeisemmän tiedon mukaan saatu täytettyä, että toivottavasti se lähtee siitä nyt pikkusen helpottamaan. No sitten tämä on vähän niin kuin ongelmasta, että se vaatii toimenpiteitä, niin sitten kuitenkin yliopistolla on vähän rajalliset mahdollisuudet niin kuin mennä siitä, että niin vaikuttaa siihen, että meillä on tietysti joutokunnasta edustajat, mutta niin, no se ongelma johtuu siitä, että niin kuin YTS on ollut niin vaikeaa rekrytoida sinne, koska niin kuin lääkärit ei välttämättä näe sitä niin houkuttavaa toimipaikkana. Että toivottavasti lähtee siitä helpottamaan se, koska siinä on saatu nyt se toinenkin lääkäri ja suun terveydenhoito. Hoidon lähtee helpottamaan siitä. Ei mulla muuta. Hallitus. Puheenjohtaja Sato, olet... Saat. Joo, hämäläinen yhteiskuntatieteilijöistä edelleen. En itse vaan niinku usko sitä, että sitten kun tämä laajennus tapahtuu, että yksi lääkäri voi vastata siihen tarpeeseen, mikä tällä hetkellä on jo ollut. Siellä on hirveä tulkka. Saatika sitten, kun tämä laajennus tapahtuu ja tulee niin kuin ihan älytön määrä lisää opiskelijoita. Niin mun mielestä se pitäisi niin kuin huomioida ja se, että miten se kirjataan sinne, että onko se toimenpiteitä vai niin kuin edistää aktiivisesti, se on mulle yksi ja sama. Mutta ideana ehkä se, että ylipäätään isyy vaikuttaa siihen ja antaa painetta sinne YTHS:n suhteen. Joo, hallituksen näkemys on ehkä se, että vaikkakin tämä on ihan totta, että Kuopion tilanne on huolestuttava, niin toki tämä YTHS-laajennus niin on kaupungista riippumatta niin semmoinen todella iso kysymysmerkki, ja pidettäisiin ehkä vähän erikoisena tästä eriarvoista kirjoista kampusten välillä, joten ei siitä johtuen oteta tätä tässä tapauksessa nimeen. Yes. Joo. Mä olen niin puolueettomat, niin haluaisin tähän vielä tuoda sen juuri tämän lainsuunnitelman,
esiin, että olen asiasta puhunut meidän RPJ-kokouksen jälkeen. Ja myös Joensuussa kantautuu samanlaista huolta siitä, että hammaslääkäripalveluissa ollaan suoraan ohjattu julkiselle. Ja tämä ei ole hyvä etenkään, kun mietitään, että tulevaisuudessa tulee tämä YTHS-muutos. On tosi kohtuutonta, että me maksaa palvelusta, jota me ei pääse itse käyttämään. Ja uskallan väittää, että tulevissakin tosiaan me ottaa tämän konkreettisen kirjauksen, jos tämä muutos etenee ja se aiheuttaa lisää ruuhkaa, niin kannatan tätä kirjautua ehkä sillä ehdotuksella sinne, että todellakin tulee tämä työllisyyttä. Kyllä, olen juuri. Voi muuttaa. Joo, voi muuttaa, että jotenkin se olisi järkevin. Tilanne muuallakin kaupuksella on huono. Eli tähän erityisesti Kuopion, niin sitten siihen muutettaisiin se, että joo, molempien kampukset. No niin, ottaako hallitus tämän nimissä? Joo, kyllä. No niin. Otetaan. Onko muita asioita tosuun? Hyväksytään isy te. Joo. Meiltä on Fabio. Tässä kioskissa tuli puhetta, niin tässä muotoillaan sitä. Ollaan fabiolaisena kyllä suhtu. Käytetään sitä sikäli, mutta niin kuin tässä on tullut paljon puhetta, kioskin ongelma, niin me haluttaisiin kyllä tosuun jonkun äkinkäkohden alle. Se oli kaas se. Edari alla liikestoni. Just se, mahtavaa sinne alle kohta, että kioski. Kysyy tarkastelee ja kehittää ylioppilaskunnan kioskin toimintaa ja tulosta. Toimintaa voidaan kehittää panostamalla kioskin näkyvyyteen sekä mainostaa. Hallitus. Saisiko se sinne muutos? Saat sinne lomakkeelle laitettu sen nopeasti, niin saadaan luettua se täällä. Kiitos. Niin nähtäisi se vielä kirjallisena. Ottakaa hallitus. Tää laita Inja vaikka mulle sähköposti. Joo, oota se löytyy tässä vain copy-paste. joo, hallituksen alustavasti vaikuttaa hyvältä, mutta haluttais kyllä nähdä se vielä se kirjallisena. Tämä on hyvä, kiitos. Eli vielä mä tulen erityisesti lausun hallitukselle, että isyy tarkastelee ja kehittää ylioppilaskunnan kioskin toimintaa ja tulosta. Toimintaa voidaan kehittää panostamalla kioskin näkyvyyteen sekä mainostukseen. Vuoden 2020 lopussa edustusto tekee päätöksen kioskin toiminnan jatkuvuudesta, mikäli se on kannattavaa. Kannattavaa varmaan. Aivan, joo. Kyllä voidaan ottaa. No niin. Hetkinen, saako sen näkyville? Onko minun? Se on siellä ihan viimeinen niistä meidän esityksistä tosi uvalla. On tullut sinne äsken. Tuo. Sen on hallitus ottanut jo nimiin. Ja siis A siihen perään, mikäli se on kannattavaa. Oliko näin, Pinja? Joo, siihen on joo. Oli hirveä kirjoitti lähinnä se, että nimenomaan mikäli se on kannattamatonta, niin sitten oppijoissa lopetetaan, niin sitten on sitten tullut vaikka edes tulossa, niin sitten elikkä viimeinen sana muuttuu. Ja. Korjasin sen verran, että hallitus ei kuitenkaan ottaa nimistä. Mä edustajiston alla, joten haluaisimme, että edustajisto tekee tästä sitten itsenäiset linjaukset ja muut. Eli hallitus ei tätä ota. Ja. Siitä johtuen sitten kuitenkaan niin ihan. Puhu vaan. Puheenjohtaja Mylle puolue.
No niin. Eli kannatettu muutosesitys, vastustaako joku? Ja se oli se viimeinen sana nyt sitten, mikäli se on kannattamatonta. Kyllä. Joo, kyllä. Tarkistan tänne. Joo. Mutta edustajista hyväksyy yksimielisenä. Kyllä. Puheenvuoroja. Edustajisto hyväksyy ISYYn toimintasuunnitelman. Ja 30 minuuttia. 40. Joo, ysiltä. 40 minuuttia jatketaan. Tuossa ysiltä jatketaan. Ja 40 minuutin kokoustauko. Jatketaan tasan kello 21. Aurassa on ruokaa. Jes, jatketaan kokousta ajassa 21.08 ja siirrytään ISYYn talousarvion käsittelyyn vuonna 2020. Ja tosiaan, niin kuin tässä oli aikaisemminkin puhetta, niin sitä nyt ei enää kummemmin esitellä, koska se on teille jo esitelty, vaan sitten nyt aletaan käymään samalla tavalla kuin tuota äskeistä toimintasuunnitelmaa. Ja hallituksen puheenjohtaja voi aloittaa. Joo, ehkä yleisenä huomiona, että luonnollisesti niin, ei oteta lähtökohtana mitään muutosesityksiä talousarvioon nimiimme, ellei toisin sitten mainita erikseen sellaisen kohdalle sattuessa, mikä meitä sykähtää. Yes. Eli tästä on käyty lähetekeskustelua ja sen lähetekeskustelun perusteella sitä nähty muutoksia, mutta tämä on tämä lopullinen ja se on teille jo kertaalle esitelty. Visiiri tuolla. Yes. Ja aloitetaan kohdasta keskushallinto. Puheenvuoroja. Palkat. Kulut. Vähän rauhallisemmin. Kulut. Yes. Joo, voin sanoa, että Kylteri, esitän menettänyt sinne muutosesitykseen sinne Formsin kautta ja koskee tosiaan kohtaa 4000 ja strategiakohtaa. Meidän esitys on siihen 0 euroa ja tässä on sitten perusteluna tosiaan se, että me ollaan täällä Edarissa, me ollaan tilattu strategia. Ja mä uskoisin, että meillä on tämän prosessin myötä sitten kerääntynyt tätä osaamista ja tietoa sitten siitä, että miten tätä vuosikelloa lähdetään tekemään ja ylipäätään tätä strategiaa. Ja sen takia me ei nähdä ihan perusteltuna tätä, että siihen nyt lähdetään erikseen budjetoimaan tämmöistä, koska tosiaan tässä on vähän sitten se, että kuulostaa aika paljon budjetoida 3 tonnia sitten semmoiseen vuosikellon tekemiseen, mikä nyt ei kuitenkaan ihan rakettitiedettä ole, ja kaikki aineenrakennustoimijana varmaan tiedetään, että miten vuosikelloa tehdään, niin mä uskon, että tähän saa pystymään tekemään omallakin organisaatiolla. Kiitos. Kiitos. Jatkossa toivoisin sitten puheenvuoroja tiiviinä. Joo, tosiaan kysehän ei ole siis sinällään vuosikellosta, vaikka nimi on markkinoinnin vuosikello, eli kyseessä on työkalu, jolla lähdemme jalkauttamaan strategiaa. Ja tosiaan kuten aiemmin taustatettiin iltakoulussa, niin on poimittu sieltä pyydettyjen tarjousten pohjalta se meidän näkökulmasta paras vaihtoehto. Ja koetaan, että kun nyt ollaan viime vuonna tehty vähän kiireellä, eli myöhään aloitettuna, niin 15 000 euron eestä strategiaa, niin 2 500 euron plus alvivaraus siihen, että sitä saadaan mahdollisimman tehokkaasti jalkautettua, niin on ihan kohtuullinen. Se on siis tämä 3100 se alvin sisältävä osuus. Yes. Kannatetaanko äskeistä esitystä? Ennen kannattaa tuon isäraan ja ehdotusta. Vastustaako joku muutos? Tämä olisi jo vihreällistä vastustaan, koska mun mielestä tämä strategiatyö on hyvä myös jalkauttaa tähän organisaatioon. Ja mun mielestä on kuullut paljon muuta kuin pelkkä vuosikello. Äänten laskija. Bovellan. No, mulla on vielä kysymys tuohon. On tietää tarkemmin, että miten sitä jalkauttamista käytetään rahaa. Eli, kun on vaan mainittu se vuosikello, sitten mainittu, että siellä kuuluu paljon muutakin, niin on taas hyvä kautta. Tuo oli ihan hyvä perustelu minun mielestä, että tämä voi mitenkään tehdä niin. Joo, eli kyseessä on, kun nyt meillä on sitten se brändiydin ja sitten strategia, niin sitä olemassaoloa lähdetään sitten jalkauttamaan siten, että saadaan tämmöinen monikanavainen työkalu, missä on sitten se vuosikello tavoitteineen ja mittareineen, johon sisältyy nämä strategia linkitetyt mittarit, mitä sinne sitten muodostuu, kun tämä tammikuussa toivottavasti edustuksen kokouksen hyväksytään. Joo, ja siis tosiaan vielä lisää huomiona sitten tämä konsulttifirman puolesta, että vuosikelloon kuuluu myös budjettiehdotus sitten jalkautuksille, eli saadaan mahdollisimman tehokkaasti käytettyä jatkossa nämä meidän taloudelliset varat sitten johtaessa tätä organisaatiota.
Kiitos. Elikkä pohja, elikkä tämä ja on siis se, että me ostetaan tämmöinen jalkautustyökalu mittareineen. Sisältää myös vuosikellon. Kyllä. Ja ei on sitten se, että me ei osteta tällaista strategian jalkautustyökalua käytännössä. Voitte korjata, jos on hirveän väärässä. Yes. Elikkä pohja, elikkä jaa. Eli tuo strategia miinus 3100 euroa voi nostaa lapun ylös nyt. Ja ei, voi nostaa lapun ylös nyt. Ja tyhjät ylös. Tässä. 20, eikö monta olisi haluttu 20? Monta oli ei, mitä? Tyhjä. Tyhjä oli 2. Ja laput uudestaan ylös. Yksi ääni puuttuu. Niin. Onko tämä minun ääni nyt laskettu? Joo, 4. Yes. No niin. Ja pohja voittaa 14.5. Jatketaan. Ja yksi tyhjä oli vissiin. Kaksi tyhjää. Okay. Iso ranta. Iso ranta, kyllä. Joo, täällä tosiaan sitten seuraava muutosesitys koskee kohtaa 4250 siviilipalvelusmies. Esitään siihen 9200 euroa, mikä puolet. Nyt ei ole vaaleja tiedossa ja tähän hallituksen pohjaesitykseen sieltä 2 harjoittelijaa, joten henkilöstön määrä olisi tässä kasvamassa, vaikka ei olisi vaalivuosi. Tässä nyt on kaiken näköistä esitetty, että joo, me voidaan suunnata tuonne uljasprojektiin ja kaikkeen tämmöisen henkilötyövoimaa, niin vaikuttaa siltä, että siellä olisi vähän löysää sitten, ja me ei nyt oikein olla tästä niin kuin vakuuttuneita, että me tarvittaisi lisää henkilöitä, niin sen takia puhutaan. Joo, siis tässä on useamman vuoden ollut se tahtotila, että tässä olisi 2, meillä oli siinä siviilipalvelus, henkilöt johtuen siitä, että silloin tilanteessa niitä voi olla 1 kappale Joensuussa ja 1 kappale Kuopiossa. Ja tälläkin vuodella on vastaava summa budjetoitu, eli tässä ei ole muutosta aiempaan. Koetaan ihan hyvänä, että molempiin on mahdollisuus ottaa tarvittaessa ylipalveluihin. Tekemistä löytyy. Se tuolla keskeistyssä avaat sen talousarvion 2020. Siinä sen siviilipalvelusmieskohdan, niin näette, että se on kasvanut kaksinkertaiseksi, eli historiassa meillä on ollut noin 6-8 tonnia siihen budjetoitu, eli nyt te ainakin muistan, että perusteluina oli tässä kohtaa nimenomaan noi vaalit, ja näen, että tämä voitaisiin palauttaa tähän samalle tasolle, mikä se on ollut aikaisemminkin, eli kannatan isoramman esitystä. Pääsihteeri. Joo, kommentoin sen verran, että vaikka siihen 2 budjetoitu, niin ei silti meillähän ei ole lähtökohtaisesti yleensä ollut kuin 1 vain. Että lähinnä olemme varautuneet siihen, että molemmilla kampuksilla voisi olla. Mutta harvemmin meillä on 2 ollut yhtä aikaa. Niin, toki siitä, että onko saatavillakaan. Niin, toki. Niin sekin, että ei välttämättä ole mahdollista edes saada. Niin, nimenomaan tarkennuksena vielä tuohon äskeiselle, että noin aiempien vuosien kohdalla ne on toteumia, eli meillä ei ole ollut, jos siinä seurauksena toteumia, mutta on sitten yhden henkilön suuruisia ja tavoite tulee, jos on 2, niin sitten ne on sitten budjetointi tehtävä 2. Varko. Puheenjohtaja. Ei nyt. Koskella ollaan puheenvuoro. Puheenjohtaja, jos mahdollista, niin minä voin puhua Mikon jälkeen, niin Mikolle antaa puheenvuoro. No puhu Mikko. Kiitos. Sen verran vielä tästä niin kuin siitä tarpeesta, että kun meillä ei ole niin kuin ammattimaassa kääntäjä meidän vakinaisessa henkilökunnassa, ja silloin kun meillä on ollut niin kuin
kääntämisen erikoisuus Sivari, niin voi sanoa, että sillä on ollut kyllä niin kuin todella suuri merkitys niin kuin toimiston toimivuudelle ja hyvinvoinnille, ja se, sillä on kyllä niin kuin ollut käyttöä, että niin se ei ole siellä turhan panttina ollut, että valtava apu on ollut, ja olisi hyvä, jos saataisiin niin kuin, Niko ja Kalevin kaltaisia Sivareita meille vielä kääntämään. Minä komppaan tuota Mikko Aaltot ihan täysin tästä asiasta. Sivipalvelumiestä on joka paikan köyjiä, jotka tekee monenlaisia työtehtäviä isyyttä. Jos näitä ei olisi, niin ja työresurssia ne kohdistuisi enemmän näille isyyn varsinaisille työntekijöille. Ja esimerkiksi silloin, kun on kiirettä työvoimaa esimerkiksi toimistolle tai näin, niin silloin näillä sivipalvelumiehillä on hyvin tärkeä rooli toimistotyötehtävissä ja muissakin työtehtävissä. Mikäli kun tämä on varaus, ja on tässä on tuotu jo keskustelussa esille, että se on ollut vain yksi sivipalvelusmies yleensä käytössä, niin tämähän on vain varaus. Jos tulee sitten toinen sivipalvelusmies, niin varaudutaan siihen. Ja minun mielestä on ihan hyvä, että molemmilla kampuksilla olisi sivipalvelusmies, koska se on tasa-arvossa molempien kampuksien toiminnan osalta. Että ei ole kämmerätä kampuksien yliopistokuntien toimintoja eriarvoiseen asemaan. Kiitoksia. Jes, iso ranta. Joo, haluaisin toisaalta kyllä. Haluaisin vielä tarkentaa tosiaan sen, että niin kuin, minä, tarkoituksena se, että niin kuin, pidetään totta kai siis sivipalvelusmiesten työpanostajia tärkeänä, mutta että se, että kun tätä on, niin kuin korotusta on perusteltu aikanaan sillä, että on vaalit ja tarvitaan lisähenkilöitä ja nyt meillä sitä ei ole vaaleja ja sitten toisaalta aiempinakin vuosina on vähempikin tähän riittänyt, kun meillä on harjoittelijoita, niin tuntuu aika erikoiselle, että meillä niin kuin lisätään varauksia tämmöiseen henkilöstömäärään, vaikka toiminta ei sinänsä kasva. Moisi, jos voitaisiin äänestää. Puhutaan Moisen Vihreästä. Haluaisin muistuttaa, että tuo on kuitenkin, niin kuin Pekka-Luki sanoi, että varaus ja sitten toisaalta siviilipalvelus, niin se mun mielestä on yhteiskunnasta vastuunkantaa. Että meillä on mahdollisuus ottaa yksi tai kaksikin siviilipalvelusmiestä ja tarjota heille hyvä siviilipalveluspaikka. Sano. Niin, ymmärtääkseni tämä on kuitenkin niin kuin se tavoite, mitä me tavoitellaan, eli tavallaan niin kuin, siis me tällä määrätään, että niitä tulee olemaan kaksi. Ja sitten ne puheenvuorot, että ei ole ollut kuin yksi, niin mun mielestä se tukee nimenomaan sitä, että kannattaisi tavoitella sitä yhtä, joka on niin kuin realistista tämän historian tiedon valossa. Popeja. Joo, vielä tuossa äsken, jolla oli kommentti tuosta varauksesta, niin tosiaankin tuossa siis kun tämä laskennallisesti, että me toivotaan, että kun se yksi ihminen ei voi loikkia sieltä kampuksilta toiselle, niin johdevasti, että on mahdollisuus, että se molemmilla kampuksilla ja tuossa sisältää heidän kaikki asuntotuet ja muut, mitkä heille sitten toteutetaan. Ja mielestäni hyvä kommentti siitä yhteiskunnallisesta vastuunkannosta ja myöskin sitten haluaisin kiinnittää huomiota, että nämä on monestikin monena vuonna, kun se yksikin on ollut, niin tehnyt erittäin arvokasta ja hyvää työtä, ja niin kuin työvoimaahan ei saa tunnetusti hirvittävän halvalla, joka tekee tärkeää työtä tämän ylioppilaskunnan eteen. Joten hallitus puoluttaa kyllä suuresti tätä mahdollisuutta ottaa molemmille kampuksille tämä siviilipalvelushenki. Yes. Ja tehty kannatettu muutosesitys, niin äänestetään siitä, ja pohja on taas tämä keltainen jaa, ja muutos on ei. Ja pohja on siis se, että varataan kahteen siviilipalvelushenkilöön budjettia, ja muutos ei on, että vaan yhteen. Kaikki ymmärtää, mistä äänestetään. Jes, ja pohja, laput ylös nyt. Ja siniset laput ylös. Ja tyhjä. Puolelle ja tyhjät. Ja pohja voittaa 16-5. Ja jatketaan käsittelyä kohdassa kulut. Toivottavasti kyllä. Esitetään tuohon 430 tietosuojakohtaan, eli koskee tilintarkastuksen alla 4306 alla tietosuoja. Ja esitetään siihen 2100 euroa, eli käytännössä siis puolittamista. Ja tässä on tosiaan se, että silloin edellisen pääsihteerin aikana, kun hän tästä tiedusteltiin tästä asiasta, niin hän siinä selvityksessään sitten sanoi, että jatkossa tavoitteena on ostopalvelun pienentäminen ja osaamisen riittävyys omassa organisaatiossa. Ja tällä hetkellähän se on siis ostettu yliopistolta,
tämmöinen niin kuin apuhenkilö tähän. Ja kyllä meidän mielestä niin, tämä organisaation osaaminen on tässä tietosuoja-asiassa kasvanut, ja me voitaisiin puolittaa tämä ostopalvelu. Ja meidän tietääksemme tämä niin kuin GDPR:n perusteella ei ole määrätty sanktiomaksuja, ja vaan huomautuksia, ja tämän jälkeen tosiaan on mahdollista vielä korjata. Eli me ollaan tehty jo tämmöistä ennakoivaa työtä, joten meillä on niin kuin tavallaan osaamista näihin riskeihin vastaamista ei riittävästi. Sen takia sitä lasketaan. Kiitos. Joo, anteeksi, saanko tarkennus, että oliko puolitus tämä esitys? Joo, eli 2100. Joo, selvä. Toteumien osaltahan tässä on ollut poikkeuksista vuotta sen jälkeen, kun taas voimaa, niin 3000 euroa. Ja vaikka on totta, että ei ole määrätty tiettävästi sanktioita näistä, niin ne uhkakuvat siitä, mitä ne tulisivat sitten olemaan meidänkin kokeiselle julkisoikeiselle yhteisölle siitä, jos me rikotaan näitä meidän GDPR-säännöksiä, niin on sen verran pelottavat, että mun mielestä semmoinen pieni riskivaraus kannattaa aina ottaa, kun näin tavallaan pienistä summista meidän budjetin mittakaavassa puhutaan. Mutta joka tapauksessa tavallaan noihin aikaisempien vuosien toteumminkin peilaten, niin puolittaminen on ehkä aavistuksen radikaali esitys. Manninen. Toimi Manni Kyntäri Joensuun kannalta toimisena esitystä. Ja tosiaan vielä perustelen se, että tosiaan on aina mahdollisuus vielä korjata tämä virhe, jos näkyy. Ja sitten sen jälkeen sit on asia hoidettu. Tulee huomautus, korjaa, ei tule mitään ongelmaa. Peltola keskeisesti kannatan tätä esitystä, koska tämä perusteltiin nimenomaan niin, että GDPR tulee ja me tarvitaan tätä nimenomaan siihen nettisivujen uudistukseen ja niin kuin siihen, kun GDPR tulee. Eli nyt ne perustelut ei ole enää niin kuin hyviä, koska GDPR on tullut, ollaan tehty hyvää työtä ja ollaan saatu hyviä palveluita, joten kannatan tätä puolittamista. Kiitos puheenjohtaja Moisen vihreällistä. Haluaisin kysyä Kyltäreiltä, että mihin tämä meidän laskelma perustuu, että se voidaan puolittaa, että on päätetty tulossa. Joo, saat vasta. Tämä sitten perustuu arvioon siitä, että oltaisiin saatu riittävää osaamista. Tätä arviota tukee se, että toteumatkaan eivät ilmeisesti ole olleet ihan 4000. Että, siis valistunut arvio. Mutta siis toteumista, jos puhutaan nyt, kun ne on sit sitä 3000 euron luokkaa ollut, niin siis ilmeisesti tämä organisaation hankkima osaaminen tässä on nyt siis arvolta 900 euroa teidän laskelman mukaan. Ko. Pääsihteeri ensin. Joo, haluaisin tässä kommentoida, että nyt kun on sitten uusi edustajisto tullaan, tai niin kun on uusi edustajisto ja uusi hallitus, lisäksi myös henkilökunnassa jonkun verran ollut vaihtuvuutta, eli tarkoitus on kouluttaa sitten ensi vuoden aikana kaikki. Esimerkiksi järjestetään verkkokoulutusta ja muuta, johon sitten Helena aika paljon tämä meidän tietosuoja-asioista vastaava sitten antaa omaa panostaan. Hän oli muun muassa nyt viime lauantaina kouluttamassa. Ja toki olisi ihan mukava asia, että uudet toimijat sitten saataisiin koulutettua asianmukaisesti, eikä tarvitsisi sitten lähteä miettimään, miten se järjestetään, että sitä osaamista olisi varmasti sitten kaikilla näiden asioiden käsittelyssä, koska me käsitellään aika paljon tietosuojaan liittyviä henkilötietoja. Salonen, sitten saat vastata. Kiitos puheenjohtaja. Hallituksen puheenjohtaja pääsitte, että syyt ovat pohjoilla. Joo. Tässä pidän tietosuoja-asioita erittäin tärkeänä, ja nyt tässä on ilmeisesti henkilöriski, ja tämmöisenhän ei tietysti niin kuin, pitäisi varmistaa, että se niin kuin toimii henkilöstä riippumatta, että tämmöisiä, niin kuin, jos on se hiljainen tieto sitten siirtyy. Ja kun tätä on tosiaan perusteltu sillä, että meillä on tämä niin kuin uudistus tulee, ja sen takia se nyt täytyy hirveästi varautua, niin tuntuu vähän erikoiselle, että sitä ei sitten, että se olisi niin kuin joku tämmöinen staattinen vakiotaso, että totta kai niin kuin, se, että onko se nyt puolet vai mitä, niin puolet nyt on semmoinen hyvä arvio siitä, että se nyt riittää sitten tähän kun ei tarvitsisi ihan niin paljon osaamista hankkia. Se on hyvä arvio siihen. Peltola keskeiset tähän koulutusasioihin, niin täällä on näitä muita kohtia, joista voidaan ottaa tämmöisiä koulutuskuluja, joten en näe, että se olisi tässä niinku, tarpeeksi hyvä argumentti. Jes, ja taas on tehty kannatettu muutosesitys ja äänestetään, eli pohja on se, että tietosuojan käyttäen tai varataan 4200 euroa ja
muutosesitys on, että se puolittaa. Kaikki tietää, mistä äänestää. Jes, ja pohjalaput ylös nyt. Ja muutos. Ja tyhjiä. Pohja voittaa 16-5. Ja jatketaan. Oliko taas iso ranta? Joo, toi. Koskee kohtaa 4401 pysäköintietu. Ja tosiaan meillähän isyissä ympäristöasiat on tärkeitä ja tässä meillä oli monta ympäristöpaikkaa tuossa. Ja nyt tosiaan nähdään erikoisena, että me kannustetaan yksityisautoilun käyttöön. Esitään se tosiaan 0 euroa tähän ja tässä siis niin kun pysäköintihan on ollut 2018 lähtien maksusta myös yliopiston henkilökunnalle. Ja yliopistossa tämä muutos saatiin tehtyä, ja mä uskoisin, että me saataisiin myös isyn työntekijä yhdenvertaiseen, tai isyn työntekijä tulisi asettaa yhdenvertaiseen asemaan muiden kanssa. Ja tämä on tosiaan hallituksen päätettävissä oleva asia, jonka hallitus vahvistaa keväisin, joten tämän asian käsittelyyn ei siltäkään osin liity mitään epäselvyyksiä. Kiitos. Kiitos. Puheenjohtaja. Ensiksi täältä Aleksi. Joo, sehän on kyse nyt siis 4 pysäköintipaikasta per kampus, ja 600 euroa varauksena on sen suuruusluokkainen, että kun me sillä saadaan meidän työntekijät, jotka osa tulee varsin kaukaa töihin, niin tähän lähelle pysäköimään nuo autonsa ja pääsevät sitä kautta tuotua heille pikkusen mukavuutta ja helppoutta tähän työhön, joka sitten parantaa heidän työssä jaksamistaan ja mahdollisuusoloa, niin meistä on investointina, niin varsin mallikkaan suuruin. Mitkä seisoo erittäin vakaasti tämän pohjaesityksen takana. Ja Mitko. Ja ensinnäkin meillä on Kuopiossa kioskityöntekijä, joka tarvitsee sitä autoa, koska hän ei pysty niin täydentämään kioskin varastoja polkupyörällä. Eli tämä on niin kuin työnteosta aiheutuva kulu, jonka budjetoi siihen, vaikka kuinka vähän rahaa se pitäisi kuitenkin työnantajan maksaa. Toiseksi tämä on asia, joka on kampusten välinen tasa-arvokysymys, koska Kuopiossa tämä kiinteistöosakeyhtiö studentialle kuuluu niin nämä paikat jo ne on niille kaavoitettuja. Ja kolmanneksi, näin henkilöstöpuolelta pitäisin tosi tympeänä sitä, että niin työnantaja ei pidä asioista, jotka on sovittu henkilöstön kanssa, niin ei pidä kiinni ja ja siinä sitten varmaan niin työntekijäpuoli vaatii siinä kompensaatiota, että niin työnantaja on yksipuolisesti muuttanut sovittuja asioita. Jes, koska? Puheenjohtaja Koskilo keskeytty. Mä ymmärrän kyllä sen isorannan argumentit ja pointit tässä asiassa, mutta nyt fakta-asia on sekin, että työntekijöille tämä pysäköintipaikka-asia on erittäin tärkeä. Jos me halutaan, että meidän työntekijät voi hyvin ja pystyy tekemään töitä hyvin, niin nämä pysäköintipaikat pitää säilyttää. Että en pysty olemaan iso rannan esityksen kannalla ollenkaan. Tähän hallituksen puheenjohtaja ja isyn työntekijä Mikko Aaltonen toivat hyvin esille sen, että miksi nämä pysäköintipaikat pitää olla. Ja minä olen hallituksen puheenjohtajan kannalla. Kannattaako joku äskeistä esitystä? Lommimainen. No niin, on tehty muutosesitystä. Kannatettu. Peltola saa puhua ja sitten äänestellään. Peltola keskeistä. Itse kuulun yliopiston henkilökuntaan 2500 muun henkilön kanssa ja me maksamme itse tämän. Joten tästäkin syystä, tai niin kuin maksamme siis pysäköinnin ihan itse, ne jotka tulee autolla. Ja mun mielestä niin kaikki, oli ne pieniä summia tai isoja summia, niin ne pitää olla jollain tavoin perusteltuja, koska nämä rahat tulee meidän jäsenistöltä, ne tulee suoraan meidän jäsenistöltä. Joten mä näen, että tässä, niin kuin, koska UEFin koko henkilökunta, 2500 henkilöä, ja voi sanoa, että kyllä siellä on myöskin työhyvinvointia, että vaikka joutuu parkkipaikat maksamaankin, niin
Eli siis pitää olla hyvin perusteltuja tällaiset edut tavallaan meidän jäsenistä näyttämää kustantaa. Ja tota, en näe, että tämä vaikuttaisi niin kuin sillä tavoin mihinkään tota, henkilöstön hyvinvointiin tai muuhun. Tietenkin etujen karsiminen aina on kurjaa, mutta jostain aika katsotaan. Kiitos. Ja sitten äänestetään. Eli pohja on se, että henkilöstön pysäköintietua maksaa 1600 euroa ja muutos oli sitten se, että se otetaan sieltä pois. Ja pohja, eli jaa laput ylös nyt. Ja muutos, eli ei. Uusi. Ja tyhjä. Yksi. Ja 14-6 pohja voittaa. Ja jatketaan. Vielä jotain muuta toiminnan kuluihin. Keskushallinto. Hallitus. Kulut. Joo. Olisiko sinä toi kohtaan 3.20 hallitus- ja palkkiot? Esitetään siihen hallituksen palkkioihin summaan 53 700. Ja ehdotetaan tätä laskua nyt sitten sillä, että oltaisiin tosiaan viestejä, että vähempikin työ riittää, koska hallituksen tehtävänä on tosiaan strateginen ohjaus ja kannanottojen valinta. Hallitukselle maksetaan vastuusta esiltä niin operatiivisesta työstä. Työntekijälle kuuluu operatiivinen toiminta, käytännön järjestelyt ei hallitukselle. Ja tosiaan Pylterik Joensuu ei tule velvoittamaan tulevaa hallitusta osallistumaan tämmöiseen operatiiviseen toimintaan, koska tosiaan se on muuten kohtuutonta esittää tämmöistä. Odotuksella on tosiaan viestitty, että työtä odotetaan enemmän, vaikka näin ei ole. Ja se on tosiaan näkynyt siinä, että hallitus on kokoontunut ihan hirveän paljon. Ja tosiaan ollaan tehty myös tämmöinen ehdotus siitä, että niin kun, siis toki hallitushan päättää tämän palkkion itse, mutta me oltaisiin ajateltu siihen semmoista, että HPJille maksettaisiin 11 kuukaudelta 700, EPJille 10 kuukaudelta 600 ja hallituksen sinne 10 kuukaudelta 500. Ja kannattaa tosiaan muistaa se, että kunnanhallituksen puheenjohtajan palkkio on vuodessa keskimäärin 2947, niin kuin siis vuositasolla. Eli meillä on siis niin kuin ihan tätä politiikkaankin nähden niin hyvin, hyvin korkea tämä palkkio. Opeji. Tuota. Joo. Tässä nyt esityksessäni jotenkin ehkä toivoisin, että edustuston jäsenet ja esityksen tehneen ryhmän jäsenet myös jotenkin huomioisivat, että tässä nyt saavutettava hyöty, niin koen, että on ehkä aika marginaalinen siinä, jos esimerkki laskelmaa käyttää, niin esimerkiksi minulle tästä teen nyt kaikenlaista täällä silloin tällöin, niin maksetaan tällä hetkellä 1000 euroa, niin sitä 300 euroa kuussa. Kun se leikataan, niin se tavallaan hyöty, mikä suhteessa siinä on siihen, että miten paljon hallituksen jäsenet ja erityisesti tämä minun hallituksen jäsenet tekee tuota työtä tällä hetkellä, niin tuntuu suoraan sanottuna aika erikoiselta ja hieman sellaiselta arvostuksen puutteelta. Kuntapuolelle vertaaminen on todella erikoista. Tämä ei ole kuntapolitiikkaa, tämä on opiskelijärjestötoimintaa. Voin luvata ja voin kertoa, että suurin osa tämän hallituksen jäsenistä ei ehdi opiskella, jotta voidaan siis saada opintotukia ja muuta siihen oheen. Siihen nähden minun mielestä on aika erikoista, että tästä vuosittain keskustellaan, sitä vuosittain väännetään. Oma henkilökohtainen näkemykseni, en välttämättä edusta tässä nyt hallituksen puheenjohtajan kantaa, mutta minusta tämä on meidän ylioppilaskunnan parhaiten käytettyä rahaa vuosittain. Hallitus pitäisi tämän palkkiotason myös tuleville toimijoille, joita toivottavasti hallituksessa on yksi henkilö enemmän samalla tasolla. Manninen.
olen Kynteri Joensuu ja Manninen Tommi. Ja joo, tämä äskeisen keskustelu kannattaa tuota Toivon Isoran esitystä. Ja, sama se, että kumpaan päättää, että onko se 68 tonnia tai 70 tonnia tai 72 tai 453. Niin arvostaa tosi paljon hallituksen työtä ja me halutaan valvata keskustelu siitä, että hallituksen tehtävät, niin kuin meidän toimintasuunnitelmassa lukee, niin yliopistokunnan asioita valmistelee ja toimeenpanon valtaa käyttää hallitus. Eli me toivottaisiin, että seuraava hallitus, mikäli striimilläkin kattoo porukka, ja täällä on mahdollisesti uusia hallituslaisia, niin me ollaan sitouduttu nyt jo siihen, että Kylter-Johansuun ryhmänä, että ensi vuonna, niin mikäli johonkin ei resurssit riitä hallituslaisilla, niin sitten vaan kylmästi priorisoi ne pois. Ja toivotaan, että nimenomaan se hyvinvointi, joka lukee taas riveellä 9798, eli hallituksen puheenjohtajista pyrkii käymään kuukausittain keskustelua hallituksen jäsenten kanssa luottamustoiminnan kuormittavuuden ehkäisemistä ja jaksamisesta. Eli jos ensi vuonna jollekin tulee mieleen, että nyt ei jaksa, niin se on ainakin meille täysin ok. Povella. Kyllä, Kuopio, eri puolella, niin muistan, kun joskus, olisiko ollut 2018, silloin näitä koroteltiin ja muuta, ja olin silloin vahvasti sitä vastaan, ja oli hyvinkin pahoillaan, kun sitten koroteltiin näitä palkkioita, mutta nyt niin hyvinkin läheltä Aleksinkin toimintaa seuranneena, niin voin kyllä sanoa, että niin olikin sanoa, että varmasti halvimpia mahdollisia työntekijöitä, mitä voidaan niin sanotusti tähän organisaatioon toivoa ja saa myös ahkerimpia. Että ei hallituksen varsinkin puheenjohtaja niin oikein kerkeä mitään töitä tekemään. Ja tekee, vaikka nyt niin voitaisiin päättää, että ei vaadita tätä operatiivista toimintaa, mutta kyllä sitä pitää joka tapauksessa tehdä. Ja nämä on niin hyvin ilmaisia euroja siihen työmäärän nähden, niin on sitä mieltä, että mennään tuolla ohi. Moisia. Kiitos paljon. Moisen vihreän lista ihan samalla linjalla Povellanin kanssa siitä, että niin kun, tämä on mun mielestä hyvä sijoitus. Ja se, että hallituksen palkkio, että mikä se suuruus sitten onkaan, niin se toimii mahdollistajana, että he voi toimia tässä organisaatiossa meidän kaikkien 13 300 opiskelijan hyväksi. Koska todennäköisesti jos opinnot venyvät tai et ehdit tekemään opintoja tarpeeksi, niin et saa opintososiaalisia etuuksia, eli menetät silloin opintorahan. Ja kun et voi nostaa opintorahaa, niin haluan muistuttaa, että siinä vaiheessa ihminen ei voi myöskään nostaa opintolainaa. Tiedän tämän hyvin omakohtaisesti, joten haluaisin muistuttaa, että siinä vaiheessa menee kaikki opintososiaaliset etuudet, paitsi asumistakin. Ei nyt. Devalen. Devalen Paviosta. Tässä edustustokauden aikana on ollut aika paljon puhetta siitä, miten hallituslaiset ja miten henkilökunta kuormittuu työmäärässä. Ja liittyen tähän ja pariin edelliseenkin, niin täällä on ehdotettu, että leikataan niin työsuhde-eduista, leikataan palkkioista ja sitten se, että ei jätä varausta toiselle sivarille ja näin. Niin se on vähän ristiriitassa siihen, että me ollaan nähty tässä edustustokauden aikana. Ehdottomasti tämän linjan pohjeistin sanoa tässä. Ja myöskin toi Moisio Pili sanoi hyvin, että hallitus työskentelyn aikaan ei oikein hirveän tukia saa ja näin, että pitää nyt jollain hallitusta sen tekemään. Jes, Lommi ja Saloneesta äänestä. Ei, minä joo, sä teiseksi. Niin haluaisin tähän kysyä, että mitäkin nosti, että kyllä operatiivista toimintaa siirretään johonkin muualle, niin oletteko te niin kuin haluamisen palkata meille lisää henkilöstöä? Saatte vastata. Siis tässähän on, perustuu nyt siis siihen, että hallitukseltahan me ei odoteta semmoista niin kuin, standailua ja tämmöistä niin kuin mennään kokoustamaan aina järjestelmien kanssa moneksi tunniksi, että hallituksen tehtävänä on valvonta, se että niin kuin huolehtii siitä, että työntekijät sitten tekee konkreettiset toimenpiteet. Tää niin kuin meillähän on lisätty nyt sitten meillähän on aika paljon henkilöstöä, kun meillä on nyt sitten vielä nämä harjoittelijat ja sitten on vielä nyt kaksi sivaria, kun niin on siinä aika paljon porukkaa, että en usko, että tässä niin kuin tavallaan siis meidän ajatuksena on tässä se, että lähetetään nyt se viesti, että nyt niin kuin voi keskittyä johonkin muuhun kuin siihen, että
tai jos joka välissä olen niin tekemässä siirtymässä. No se menee kyllä paskennuksessa. Salonen, saatte työksi. Puheenjohtaja Suomen puolueen. Mä en näe, millä tavalla hyvinvointi kasvaa siitä, että palkkioista leikataan. Et siis niin kun hallituksen työmäärä tulee pysymään samana. Näköisesti sama työmäärä tullaan tekemään pienemmillä palkkioilla vaan tulevaisuudessa. Ja en nyt aio mitään uutta esitystä tehdä, mutta jos katsoo vaikka tämän istuvan hallituksen toimintaa, niin ne ansaisi paljon isommat. Puheenjohtaja Sampiensa. Jos puhut ihan loppuun. Joo, no, joo. Jees. Työ saatte vielä. Peltola keskeisesti vuosi sitten, kun tätä korotusta tehtiin, niin vastustin tätä erittäin rankasti. Ja koska olen vieläkin uupunut siitä keskustelusta, niin en jaksa toistaa niitä asioita, koska samat henkilöt istuu täällä. Mutta kuitenkin sanon pari asiaa. Eli siis tässähän, jos katsotte, niin kuin miten tämä on kehittynyt, tämä meidän niin kuin palkkiotaso, niin on ilmeisesti tapahtunut sitten niin kuin tavallaan siinä, mitä me vaaditaan hallitukselta jotain radikaalia. Siis niin kuin siinä on tapahtunut jotakin muutoksia, radikaalisti muutoksia, koska tämä palkkiotaso on noussut. Ja silloin jo viime kerralla sanoin, että tämä, niin kuin, tämä tulee pysymään tämä kirjaus hamaa loppuun asti, jos me se kirjataan, ja kuten nyt huomataan, niin on käynyt. Ja ensinnäkin hallitus on luottamustoimi, ei työntekijät on erikseen, ja luottamustoimi on erikseen, ja on syy siihen, minkä takia luottamustoimista ei voida maksaa niin paljon kuin esimerkiksi työntekijöille maksetaan. Ja on ihana, kaiken kannalta on hyvä, että on tällainen luottamustoimielin sitten. Ja mä edelleen sanon saman, minkä viime kerralla, eli se, että ensin meidän pitäisi määritellä selkeästi ja yhdessä se, että mitä me vaaditaan oikeasti hallituksen jäseniltä, että mitä niiden niin kuin vaaditaan tekevän sillä rahalla tai sillä palkkiolla. Että me voidaan sitten verrata sitä työmäärää siihen niin kuin palkkion nostoon. Ja mä oon ihan sen palkkion noston kannalla, jos nämä niin kuin näyttää siltä, että me halutaan paljon asioita yhdessä niin kuin siltä hallitukselta, niin totta kai meidän sitten täytyy tarkastella palkkia. Mutta me ei ole käyty mitään tällaista keskustelua, jossa me käytäisiin näitä niin kuin läpi, mitä me vaaditaan hallitukselta. Me vaan sanotaan, että niin kuin kaikenlaisia asioita, mutta tavallaan meidän säännöistähän tulee se, mitä me niiltä vaaditaan. Ja ne säännöt ei ole muuttunut siltä osin niin kuin tässä välin. Joten en niin kuin näe, että ensin pitäisi käydä se keskustelu, mitä me vaaditaan niiltä, ja sitten vasta katsoa näitä palkkioasioita. Ja sitten kun tuli näihin niin kuin opintoasioihin, ja mun mielestä niin kuin tavallaan tavoitetila ei saa olla se, että me luodaan systeemi tai toimielin, jossa niin kuin opinnot kärsisi liiaksi siitä toiminnasta. Eli tavallaan tällähän me kannustetaan nimenomaan siihen, että ne opinnot on taululla. Ja tavallaan luodaan siitä se niin kulttuuri siihen, että se on ihan ok tavallaan lykätä, koska täältä tulee niin tuloja. Ja sitten haluan vielä sanoa, että jokainen euro, joka me lisäillään, jota me käytetään, niin tulee meidän jäsenistöltä. Ja meidän pitää osoittaa meidän jäsenistölle, että ne saavat siitä lisähyötyä. Ja se pitäisi yhdessä keskustella, mikä on se lisähyöty, joten vastustan tätä edelleen rankasti niin kuin viime vuonnakin. Eikö me just tuo toimintasuunnitelma päätetty, missä me päätetään, mitä vaaditaan hallitukselta ensi vuonna. Koska oli seuraava? Tämä oli nyt mulle kommentti. Saat. Toimintasuunnitelma on isyyn toimintaa. Ei siis hallituksen, hallituksen pitää valvoa, että se tulee toteutetuksi, mutta se on isyyn toimintasuunnitelma. Eli mitä isy tekee organisaatiossa. Meillä taitaa olla 18 työntekijää plus 2 sivaria plus 2 korkeakouluharjoittelijaa, jotka toteuttavat tätä toimintasuunnitelmaa. Eli se ei ole hallituksen työtehtävälista. Joo, kiitos puheenjohtaja. Haluaisin tähän vaan vielä sellaisen kommentin, että uskokaa tai älkää arvoisa edustajisto, rakkaat ystävät, että mehän ei olla kukaan täällä rahan takia. Tämä on kunnia-asia olla ylioppilaisena hallituksessa ja hallituksen puheenjohtajana toimia. Varmasti, jos puhutaan siitä, että tämä järjestelmä on kannustava siihen, että ei kannata opiskella, niin keksin aika nopeasti näin omaa opiskelualaa miettimättäkin, niin jo
paljon tehokkaampia tulonhankkimiskeinoja, millä voisin saada vähän pienemmällä vaivalla vastaavan summan tai jopa enemmän tätä rahaa hankittua. Eli kyllä täällä ollaan ihan muista syistä ja se, miksi meille kunnia-asia, me arvostetaan sitä, että me ollaan tämmöiseen paikkaan päästy. Toivoisin, että myös edustusto arvostaisi sitä käydessään tällaisia keskusteluja ja tehdessään näistä päätöksiä. Yes, ja kiitos. Meillä alkaa kello kanssa loppumaan, niin jatkossa puheenvuoroja. Jos meinaa livahtaa, niin muistutan täältä tälleen. Marko. Puheenjohtaja, tässä keskustelussa on tullut paljon esille argumentteja hallituksen palkkioiden puolesta jättää vastaan. Ja se on mielestäni ihan hyvä, koska hyvä keskustelu kuuluu, että esitellään asiat perusteellisesti. Sitä varmaan kyllä, niin minähän viime vuonna vastustin myös tätä hallituksen palkkioiden nostoa ja siitä eriävän mielipiteen yhdessä muutaman muun esitteisen jäsenen kanssa. Tässä on keskustelussa esille ainakin kaksi näkökulmaa. Ensinnäkin se, että tästä kuormittuvuudesta. Se on ihan fakta asia, että se ei lähde palkkoita korottamaan, mutta me katsotaan nyt tätä edustajien kautta. Meillähän on hallituksessa tapahtunut muutoksia. Siellä on henkilöitä lähtenyt erilaisten syiden takia pois. Ja se on johtunut nimenomaan siitä, että työn kuormittuvuuden takia. Että on tullut terveyteen liittyviä ongelmia tai henkilökohtaisen elämään liittyviä asioita. Ja se on vaikuttanut, eikä se palkkioiden korottaminen ole auttanut siihen asiaan yhtään mitään. Sitten voidaan kysyä myös sitä, että kun näette tuolla tuon taulun, että kun tuolla on tuo isyn hallituspalkkiokehitys, niin voidaan kysyä ihan aiheellisesti, että kun työn määrä itsestään ei kuitenkaan ole merkittävästi hallituksella kasvanut, niin miten edelliset hallitukset on sitten pystynyt pärjäämään sillä pienemmällä palkkiomäärällä? Tämä on aiheellinen kysymys, sitä voidaan kysyä tässä näin. Mutta sen mä haluan sanoa, että kukaan ei varmasti täällä väheksy hallituksen toimintaa, eikä motiiveja, miksi tekevät asioita siellä. Ja me arvotetaan jokaisen hallituksen jäsenen, joka on hallituksessa toiminut, en tiedä arvoista työtä ja kaikkea muuta. Minä olen eri mieltä tästä palkkioiden vastaamisesta. Kiitos. Yes. Oliko Moiselle vielä? Ei. Sitten Mikko ottaa viimeisen puheenvuoron. Kiitos puheenjohtaja. Sanon ensiksi, että mulla ei ole mielipidettä siitä, että pitääkö noita hallituksen jäsenen palkkioita laskea, pitää samana vai korottaa. Mutta nyt puhun enemmän niin kuin meidän henkilöstön ensimmäisenä työsuojeluvaltuutettuna, enkä luottamushenkilönä. Niin, tämä on vähän huono hetki käydä sitä keskustelua siitä, että niin, mitä hallitukselta odotetaan ja mitä vaaditaan. Että, niin, tässä vähän niin kuin komppaan edustaja Peltolaa siitä, että tämä pitäisi ensiksi määritellä sitä, että mitä hallitukselta halutaan, koska se tosiaankin se kasvaa se työmäärä joka vuosi koko ajan. Jos tätä jatketaan näin. Ja tämä pitäisi ensiksi määritellä sitä, koska silloin, jos se pahoinvointi ja väsymys kasaantuu, niin se on myöskin työhyvinvointikysymys, koska jos hallitus voi huonosti, se heijastuu heti henkilökuntaan. Ja pidemmän aikana se heijastuu edustajistoonkin. Eli tämä on ihan yleiskommentti tähän. Yes. Kiitos. Eli aletaan äänestämään. Taas on tehty muutosesitys, mitä on kannatettu, ja sitten on pohja. Ja pohja on, että hallituksen palkkiot pysyy tämänvuotisella tasolla, ja muutos on, että niistä leikataan sillä tavalla, että se on tuo 53 700. Kaikki ymmärtää, mistä äänestää. Tai ei se ole tämänvuotinen taso, vaan siinä on tonnin korotus. Kiitos korjauksesta. Korjaus, että tasohan on sama sieltä, on hallitus tehnyt huhtikuussa, ottanut niminsä silloin, niin silloin sitten keskeisen esityksen ottaa 1 000 euroa hallituksen toimintaan. Kiitos. Ja kaikki teitä, mistä äänestä. Pohja on jaa ja muutos ei. Jes, ja pohja loput ylös nyt. Ja ei laput ylös nyt. Ja tyhjät ylös nyt. Pohjat voittaa 15-6. Pohja voittaa. Ja jatketaan kuluihin. Isoranta. Meillä on siihen toisaalta kylteri, meillä on 4000 kohtaa hallituksen toimintaa, esitetään siihen 6000 euroa, eli se on 2000 euroa vähemmän, ja me esitetään sitten myöhemmin, että tämä 2000 euroa lisätään sitten edarin toimintaan.
kiikkää siirretään sieltä hallitukselta etäyllä vastaava summa. Tässä on tosiaan tässä menojen kasvun taustalla tämä lisäjärjestäytymiskokous, jolla ei toivottavasti ole tarvetta tulevana vuonna. Ja mä uskoisin, että kun se siirrettäisiin sitten edarin toimintaan, niin se sitten parantaisi todella pitkällä aikavälillä sitten edaria ja myös sieltä sitten heijastuisi hallitukselle. Elikkä vähän niin kuin vaihdettaisiin tätä valitkaa nyt sitten. Kiitos. Joo, tämähän, että tämä olisi hallituksen ylimääräisen järjestämiskokouksen käytetty korotus, niin sehän ei pidä paikkansa. Eli tuolla budjettimomentilla, joka on aika lailla kautta linjan vuosien ylittynyt tuolla, koska meillä on paljon ollut siellä semmoisessa hallituksen varsinaisessa toiminnassa semmoisia budjettieriä, joita ei ole aikaisemmin vuosina budjetiltu oikein. Muun muassa tämä sisältää nämä hallituksen ja henkilökunnan yhteistä kouluttautumista sisältävät retriitit, eikö näin ole? Hallitus. Hallitusvaihtoretriit, eli se on hallituksen alla kokonaisuudessaan ja kaiken muun hallituksen yleisen toiminnan, joka ei ole mitään näistä alempana mainituista. Tällä hetkellä jo lokakuun osalta niin meillä on se ylitys jälleen kerran sen 2000 euron yli, joten meillä taas, tai tässä vaiheessa niin haluttaisiin, että täällä on paljon muitakin semmoisia budjetteja muun muassa matkulujen muiden osalta, joista niin jo vuosia sitten olisi pitänyt tehdä ne korjaukset semmoiselle tasolle, jonka se toiminta tosiasiallisesti vaatii. Muita puheenvuoroja? Kannattaako joku muutosesitystä? Manninen. Manninen kannattaa. Hess. Oli niin halunnut Isorannalta kysyä, että kun haluat nimenomaan siitä sinne edustajien toimintaan hallituksen toimintaan, niin 2000 euroa, niin olisiko ollut valmis esittämään sinne edustajistomomentin kohtaan 2000 euron lisäyksiä, koska sinne olisi, niin kuin itse toit esille, että siinä olisi tarvetta sinne edustajistotoimintaan. Olisiko valmis muuttamaan tai tekemään toisenlaisen esityksen sinne edustajistomomentin alle? Kiitos. Joo. Meidän esityksessä tai näissä muutosesityksissä on tosiaan varattu se, että edelleen lisättäisiin 2 000 lisää. Siis muutenhan tämä ei olisi reilu, että tämmöistä lähdettäisiin tekemään. Tosiaan tässä niin kuin... ja vielä halusin muistuttaa siitä, että budjettihan on sitä varten, että sitä pysytään, niin ei sitä varten, että sitä sitten ylitetään ja sitten sanotaan, että sitä pitäisi sillä tavalla hilata ylöspäin. Se on aika semmoisesta taktiikasta en pidä, kun se sitten pysytään ja me linjataan täällä, mihin se tullaan käyttämään. Muistetaan se. Yes, kiitos. Se taas on tehty Povella. Joo, kyllä Kuopio. Muella, mutta kysyisin semmoista, että eli toi 2 000, mitä tuossa puhuit tästä Alekki, oliko se niin tuommoisen niin ryhmäytymistapahtumaan tämmöiseen käytettyä? Tämä kokonaisuudessa tämä budjettirivi sisältää tämmöisen toiminnan muun muassa, eli siis uuden ja hallituksen ja vanhan hallituksen vaihto nyt tässä joulukuussa. Ja siis sitten sisältää kaiken muun sellaisen, mikä tuonne muualle alle menee, niin jatkuvaa toimintaa. Kun hallituksella on esimerkiksi projekteja, tähän tehtiin viime vuonna sitten lisäbudjetointiesitys sen seurauksena, koska meillä ei ole mitään sellaista, tämä on vähän sellainen kaatoluokka ollut aina, eli kun edustisto velvoittaa tai hallitus sitten päättää sidosryhmien kanssa yhteistyössä tehdä jotain asioita, ne pitää jostain maksaa, ne pitää jostain rahoittaa, ja tämä on nimenomaan ollut se budjettirivi, se kaatoluokka, mistä nämä on usein vuonna maksettu, jonka seurauksena se on niin kuin vääjäämättä meistä riippumattomista syistä niin useana vuonna ylittynyt, että kyse ei ole siitä, että hallitus olisi saunannut vuosikerrallaan vähän paremmin. Yes, ja taas on tehty kannattu muutos, siis voin siirtyä äänestämään. Eli pohja on se, että toiminnassa on 8000 euroa ja muutos on sitten se, että siitä otetaan pois 2000 euroa. Kaikki ymmärtämistä äänestää. Yes, ja pohja voi nostaa laput ylös. Ja ei laput ylös. Ja tyhjät. Ja pohja voittaa 15-6. Ja jatkuu. Kulut. Isoranta. Jostain syystä hallituksen pohjasta hävinnyt,
vaikka kyseessä on kaikille avoin yrittäjyystapahtuma julkisuudessa, jossa ylioppilaskunnan tulisi ehdottomasti olla mukana, niin sen takia olisi erittäin tärkeää, että tämmöinen kaikille avoin hyödyllinen tapahtuma olisi siinä sitten mukana. Niin käsittääkseni semmoista riviä ei ole ollut viikko, eli on se tämä työelämätoiminta on varmaan mitä haetaan tässä, mutta sillä samassa 4000. Oli ilmeisesti tämä rivi. Joo, se ymmärsin, että tämä on ollut viime vuonnakin tosiaan, tämä on ollut lisäbudjetointiesitys ja nyt en tuosta suorata kädeltä osaa sanoa, mutta ymmärsin myös, että tätä ei ole toteutunut tänä vuonna, että tuossa polkuviikossa nyt sitten ei ole ISY ollut mukana kuitenkaan tänä vuonna, jonka takia se varmastikin nyt sitten on tuosta pohjasta jäänyt sitten ensi vuoden esitykseen liittyen myös pois. Joo. Eli käytännössä esität, että tuohon työelämätoimintaan lisättäisiin tuo sama 900 euroa myös tänä vuonna, mikä se on ollut viime vuonna? Joo, kyllä. Jos saat pikaisesti olisi tosi tärkeää, että se siellä olisi niin työelämätoimintana, että onko se nyt sitten polkuviikko vai joku muu, niin, mutta että aika rikoista, että siihen ei laitu mukaan, vaikka kaikille on voinut. Joo, tosiaan tässä ilmeisesti ollut se ajatusmaailma nyt tätä valmistellessa ja onkin ollut, että tosiaan se 900 euroa tai siis silleen sen polkuviikko osallistumiseen, mihin se on tarkoitettu, että se on koettu enemmänkin, että tämä on sellainen, mihinkä voidaan sitten avustuksena myöntää jostain avustusbudjetista. Eli koette siis ilmeisesti kuitenkin, että tämä haluttaisiin työelämätoimintana pitää, eikä nimenomaan sinä polkuviikkona. Joo, siis nimenomaan työelämätoimintana. Se, että se nyt on ilmeisesti jo samasta asiasta on kyse, että työelämätoimintana se olisi. Salon. Että miten kun sanoit, että on kaikille avointa toimintaa, niin miten Kuopion kampus tässä polkuviikon loppuviikolla? No, en ole polkuviikkoa järjestämässä, mutta yleisesti Kuopiossa on kuitenkin huipulla seminaaria ja tämmöistä. Sepä siihenkin. Tai nyt on lähinnä se, että meillä on kuitenkin, on kuitenkin tätä yrittäjyystoimintaa ja tämmöisestä niin kuin valmiuksista on kuitenkin tosussa, niin olisi ihan hyvä, että näkyisi jotenkin tässä budjetissa. Hämäläinen. Joo, mä ei yhteiskuntakenttiä, mä siis on huipulla seminaari, niin mä tehtäisin, eikö se ole korjattava, jos on väärässä, mutta on se preemio järjestämää. Se on preemio. Se ei ole niin kuin isyyn toimintaa. Summanen. Kiitos puheenjohtaja Summanen. Tulin valituksi siis Jyväskylän hallitukseen, joka järjestää nimenomaan tätä polkuviikkoa. Ja olin aikomassa sanoa, että kannatan Isorannan esitystä, mutta sitten myös varoituksen sanana, että aion lähestyä isyyttä tästä asiasta, että koska isy ei ole ollut siinä niin näkyvästi mukana, mitä se niin kuuluisi olla. Että se on niin kuin tosi hyvä alusta niin kuin opiskelijoille verkostoitua. Ja niin kuin näkisin tämän niin kuin erittäin tärkeän. Joo, mennään työelämän erityisesti vastuullisesta puolella. Kiitos. Tosiaan olen ollut hallituksessa työelämävastuussa tänä vuonna ja kyllä mielellämme varmaan lähettäisiin tämmöiseen toimintaan, mutta on aika mielenkiintoista, että kun tuommoinen polkuviikonkin mukaan, niin kuin se, että me lähettäisiin mukaan siihen, vaatisi sitä, että hallituksen jäsenet tekisivät töitä. Ja tässä keskustelussa nyt on tullut ilmi, että edustajien jäsenet eivät välttämättä haluaisi, että hallituksen jäsenet tekevät töitä. Jonka lisäksi meitä pyydettiin mukaan tähän viikko kaksi ennen sitä tapahtumaa, niin kuin vuoden kiireisintaan aikaan. Niin tämä on ollut vähän hankalaa järjestää tähän vuonna. Manninen. Olen Manni Kyltänyt Joensuu. Erittäin hyvä kommentti Annolta. Oli erittäin ymmärrettävä syy, miksi tänä vuonna jäisi pois. Ollaan mukana ja sitten just sieltä puhaistaan sen hallituksen jäsenen tehtävä. Mä koen, että vaikka ihan sponssata polkuviikkoa, ja niitä on mukana siinä millään tavalla, mutta näen, että se hyvää toimintaa. Ja tässä voisi olla isyn paikka nostattaa Posun 3.2 kirjausta. Nyt anteeksi, Posun kirjausta 481 riviltä,
vaikuttaa yliopistoon ja muihin sidosryhmiin, jotta yrittäjäksen ryhtyminen olisi opiskelijoille helppo ja luontaa vaihtoehto omaan työllistymiseen. Erittäin mahtava kirjaus, toivottavasti myös johtaa toimenpiteisiin rahallisella avustuksella. Lyhyt vastaus. Joo, kyllä siis hyviä pointteja, puolia toisin hyviä puheenvuoroja, kiitos näistä ja juurikin näin, kuten tosuun on kirjattu ja näin, mutta eikö meidän näkökulmasta mä hyvin selvästi nyt sitten on kyseessä tämänkin keskustelun pohjalta huoku, että mä oon niin avustustoimintaa, mitä myönnetään sitten käytännössä ulkopuoliselle tapahtumalle, jos me emme itse ole sitä järjestämässä mukana, jolloin se on siinä erikoista, jos se oli hallituksen budjettiin budjetoitu budjettirippi, että en missään tapauksessa pidä poissuljettuna sitä, siellähän oli myös kirjaustensa avustus, järjestelmän uudistamista ja muusta, mutta tavallaan tämän budjetoiminen hallituksen alle nyt suoraan kyllä ohjaisi siihen, että hallituksen pitäisi olla tätä mukana järjestämässä. Jessi, vielä viimeiset 3 puheenvuoroa. Joo, siinä näkökulmasta voin sanoa siis, että ei tietenkään edellytä, että se hallituksen työntekijä, että se olisi osa meidän tiimiä. Ei sitä niin kuin tietenkään ole, vaan just se kuulostaa niin kuin kompanjassa mannistaa ja hallituksen puheenjohtaja, että se kuulostaa niin kuin, että just se sponssaaminen, että se olisi niin kuin avustus. Ei välttämättä sitä, että sinne lähdetään yksi ihminen ja sitten se on osa sitä tiimiä, jossa ollaan kuormittuneita sen pari viikkoa. Ei tietenkään vaan, niin kuin, että se olisi siellä avustuksessa. Että ehkä vedään tämän kannatuksen pois koronan esityksestä. Moisia. Kiitos puheenjohtaja. Ja tämä vastaavaa tapahtumaa kuin sitten tämä, mikä tämä huiseminaari voi. Ei ole mitään vastaavaa tavallaan polkuviikko Kuopio Edition tyyppistä, mikä olisi niin kuin, tukisi niitä. Sit, niin kuin, siinä vaiheessa voisin niin kuin, kannattaa esitystä, jos se olisi tupla ja jos Kuopiossa olisi vastaava. Se olisi Kuopio ja ES-vastuulla. Arvon puheenjohtaja Ylle Puolueet on. Ja, tässä nyt ollaan keskusteltu kohdasta työelämän toimintaa. Lähden olettamuksella, että tämä on sellainen yleensäkin työelämätoimintaa, että voi kannata mennä muihinkin asioihin kuin tuohon työelämäviikkoon ja näin. Ja halusin ihan tälleen henkilökohtaisesta uteliaisuutta kysyä, että kuinka poikkitieteellisellä pohjalla viikkoa järjestetään, että meillä on aika monen jalan ilotissa. Voin vastata tähän, saan vastata. Saat vastata. Joo, siis meillä on tällä hetkellä tietenkin, tämä fokus on siellä, että on kauppatieteilijöitä ja astronomeja siellä, mutta sitten siellä on niin kuin media-alaa paljon, minä edustan ohjausta, ja sitten siellä on psykologia-opiskelijoita, kirjallisuuden opiskelijoita, siis se pyritään siihen, että se on poikkitieteellistä, että siellä olisi kaikille tarjottavaa, vaikka myönnän itse, että se on vähän kakka niin kuin näkökulma, että niin kuin se on vaan niin kuin kaupan alan opiskelijoille olisi se, mutta se ei todellakaan ole vaan kaupan. Ihan kaikille. Sitä paitsi yrittäjyyskasvatus on semmoinen, niin kuin, mikä saan tässä niin kuin, myös ideana, että ei tarkoita, että jokainen rupeaa perustaa bisnestä niin kuin, väkisin, vaan että on sitä, että me ollaan yrittäjyydet. Ja komppaan tätä, mitä minä sanoin. Tässä onkin. Jes, Koskela. No, kiitos puheenjohtaja Koskela keskustelusta. Minusta on tullut esille paljon hyviä argumentteja siitä, minkä näkee tähän työelämään sitten laittaa tämä rahaa lisää. Ja mä olen juuri Ilmerin kanssa samaa mieltä, että tämä on nimenomaan siinä yleisen työelämän toimintasektorissa. Ei ole pelkästään poliisiviikko, vaan siinä on kysymys myös muistakin asioista. Että ei kannattaa tässä huomioida sitä yhdenvertaisuuskysymystä, että ei voi sillä tavalla ajatella, että pelkästään polkuviikkoa, vaan tämä on kaikkea muutakin tuohon momenttiin olevaan työelämäsysteemiin. Ja vaikka pelkästään polkuviikkoa varten, niin se on epätasa-arvoista Kuopion kautta kohtaan, varsinkin kun Kuopiossa ei ole tuollaista tapahtumaa. Että hallitushan saa itse päättää, että miten hän se momentti haluaa käyttää. Sitä ei vaikka tuolla esityksessä lupi, että polkuviikkoa, mutta hallitushan käytännössä päättää itse, miten haluaa ne rahan kohdentaa. Ei mulla muuta kiitoksia. Yes. Meillä alkaa kello loppua, niin annetaan vielä ison rannan vastata tähän, niin sitten sinä saat myös puhua. Sitä esityksen sinäisellä pois, että se voidaan sitten lisätä avustuksiin edellinen kohta näihin yrittäjyysjuttuihin, koska jos tämä tosiaan kuormittaa hallitusta ihan hirveästi ja 2 viikkoa ennen tulee yhteydenotto, niin tarkoituksenmukaista olla ja meillä kuitenkin avustukset kohta on muutenkin jäänyt. Siellä olisi varaa sitä kautta kyllä sitten sitä avustusta, jos sitä niin avustuksena halutaan lähteä kehittämään, niin meidän esityksen. Tuli siihen myös lisää. Ei, no nyt meillä ei ole muutosesitystä tähän kohtaan. Jatketaan keskustelua.
hallituksen muusta. Ei, edustajisto. Kampusvaliokunta Joensuu. KVK Kuopio. Savonlinna. Kalenteri. Ja. Minulla oli tähän liittyen nyt viitonen siihen aikaisempaan toimintasuunnitelman lukkuun, niin muutosesitys, minä olin esittämässä siihen 16 000 euroa tähän kalenteri- ja uljaskohtaan, ja se jakautuisi sillä tavalla, että kalenteriin meni 10 000 euroa ja uljaalle 6 000 euroa. Perustelen tätä kalenterilisäystä sillä, että varmistetaan se, että jos tulisi tilanne, jossa se 8000 euroa ei riittäisi kalenterin tuottamiseen, niin se on siellä pelivaraa sitten, että ei tule sitä tilanne, että hallituksen täytyy pyytää edustajilta lisää rahaa sen kalenterin tuottamiseen. Sitten tämä 6000 euroa uljalle, niin huomasin, että aikaisemmin oli tämä toimintasuunnitelma, tämä kirjaus, että uljaa aikaa, mutta tämä on se minun arvio, miten paljon se maksimissaan voisi kustantaa se. Arvio, että kuinka se arkistointi voi kustantaa. Minä korostan, että tämä on niin kohdennettu sitä arkistointia varten. Se voi olla, että pärjää pienemmällä kuulla, mutta se on se maksimimäärä, mitä siihen voi laittaa. Ja sittenhän jos näyttää siitä, että ei menee vähemmän, niin sitten menee vähemmän. Se on vaan varaus sitä varten, että resurssit varmasti riittää sen arkistointisysteemin osalta. Kiitos. Kohopäji. Hallitus toivoo, että edustajista kävisi tämän budjettimomentin suhteen itsenäisesti tuon keskustelun. Se on todella keskeiset, kuten siinä tosun keskustelussa tuli ilmi, niin toivoisin, että sitten kun on selvitetty näitä, mitä tämä talteenotto ja muu uljas asia vaatii, niin sitten tulisi lisätalousarvio ehdotus, kun tiedetään varmasti. Eli en kannata tätä Koskelon esitystä. Ja ainakaan exit-toiminnolla tästä meidän tosusta ei löydy kalenterista mainintaa. Voitte korjata, jos on väärässä. Kannattaako joku muutos? Saanko uudestaan sun esitystä? Mä siis vaan sanon, että en ei. Kannattaako joku muutos esitystä? Tämä kalenterilisäys perustuu siihen, että tänä vuonna se kalenteri maksoi sen 10 000 euroa. Ja minä en halua sitä tilannetta, että se kalenterin tuottaminen vaarantuu sen takia, että viivästyy sen takia, että joudutaan lisäbudjettiarvioita edustajistokokoukseen tuomaan. Tuo uljassysteemi on sellainen, että jos te nyt ette halua sitä varausta siihen tehdä, niin sitten joutuu, hallitus joutuu tuomaan tälle lisäbudjettiarvioita. Arvioesitykseen. Nyt tämä niin kuin hyväksyisitte, niin olisi ainakin joku rahaa varattu ja se on vain varaus. Sitten nähdään, että miten paljon sitä rahaa sitten menee, mutta minä henkilökohtaisesti en usko, että se arkistoiminen maksaa kovin paljon, mutta sinne voidaan käyttää sitä korkeakoulun harjoittelijoita apuna, ja heillehän on oma momentti, mutta heille maksetaan palkkaa, niin se ei mene suoraan tuossa uljaksysteemissä välttämättä. Kannattaa heitä sitä myös huomioida. Manninen, Kyltärit, Joensuu. Mielestäni silloin, kun budjetti just tehdään, niin koitetaan arvioida se oikea summa, joka siihen on, ja mikäli arvioidaan enemmän, siinä vaiheessa sitten henkilökunta sekä hallitus on mahdollista, että voivat käyttää tätä kokonaan kyseisen momentin aina. No kannattaako joku tämä? Puheenjohtaja, minä muutan omaa esitystäni. Joo. Koska täällä on selkeästi nyt painetta sen osalta, että tämä summa on liian, niin minä muuta esitystäni sillä tavalla, että se on 10 000 euroa yhteensä koko paletti, kalenterille 8 000 euroa, niin kuin tässä lukee tässä alkuperäisessä systeemissä, ja uljaille 2 000 euroa. Se on minun muutosesitys. Että on jotakin rahaa varattu, että se arkistointi saadaan tehtyä. Se ei ole iso summa minun mielestä, 2 000 euroa varaa. No se on vaan varaa. Kannattaako joku muutettua esitystä? Joo. Noin. Vastustaako joku vai hyväksytäänkö yksimielisenä? Minä vastustin. No niin, jes. Ja sitten äänestellään taas. Eli pohja on
pohja on 8000 euroa ja muutos on 10 000 euroa. Kyllä. Pohjalla puut ylös nyt. Ja muutos laput ylös. Ah. Pitääkö ne laput vielä ylhäällä? Ja siniset laput ylös nyt. Ja tyhjät. Sanotko vielä jaa-äänten mä? 12. Ja tässä mä ja pohja voittaa 12-8. Lähtis miettiä joku pois vai? 21 pitäis olla. Aatat. Ja uudestaan pohjat ylös. Nämä jaat. Jaan. Minä 1-2. Niin. Ja 13. Joo. Ja pohja voitti 13-8. Ja jatketaan jaostoihin. Joensuu, Kuopio, Savonlinna, kerhot. Kerhoja on paljon. Joo. Joo, Havalainen kysyi yhdessä. Huomasin tuolla, että alue 4221 kerho on näköjään nollilla tuolla ja kuulin, että he eivät vissinkään kerenneet ajoissa toimittaa dokumentteja sitä talousarviokäsittelyä varten, ja, mutta tiedän, että heillä on toimintaa ja ovat kovin aktiivisia ja kyseessähän on Alkoholiiton liikuntakerho, joka toimintaa minun mielestä syytä tukea, joten esitän kyrkkäkerholle 150 euroa. Päivä. Joo, kyllä ilmeisesti näin on ollut, että meillä on useampiakin näitä kerhoja, jotka eivät valitettavasti ohjeistuksesta huolimatta toimittaneet ajoissa näitä hakemuksia, joten näitä ei toki silloin voi käsitellä. Tällaisille ei ole tehty mitään erillistä varausta, pois lukien tietysti uudet kerhot, mutta molemmat kampusvaliokunnat pystyvät esimerkiksi nyt korotetuista avustusbudjeteista niin tämmöiseen kerhojen toimintaa tukemaan näin päättäessään. Koetaan vähän ongelmallisena se, että jos me nyt ruvetaan puuttumaan yksittäisen sellaisen kerhon budjettiin, joka ei ole muistunut itse tehdä sitä hakemustaan ajoissa, niin meidän pitäisi tavallaan käsitellä sitten kaikki. Ja hallitus ei ehkä suosita sitä, että ruvetaan nyt käyttämään edustuksen aikaa siinä, että me kaikki kerhot yksitellen läpi tässä. Ja Marko. Kiitos puheenjohtaja Koskelo. Hallituksen puheenjohtaja on tässä aivan oikein, eli siis kun mietitään tätä kerhojen avustussysteemiä, niin siellä on ollut mahdollisuus laittaa ajoissa sen hakemuksessa, ja se on totta, että se on hyvin ikävää, että ei ole ajoissa laittanut hakemuksen, mutta sitten ja näitä, mutta jos ei tule ajoissa, niin ei voida käsitellä sitä systeemiä. Ja toinen asia, että jos me tästä nyt lähdettäisiin hyväksymään näille erisille kerhoille, ilman että meillä on tiedossa heidän budjettia tai muuta, niin systeemiä, niin se ei ole hyvän hallintatavan mukaista ole, ja se on oikeudenmukaista näitä muita kerhoja kohtaan, mutta sittenhän pitäisi muillekin kerhoille samalla tavalla voi täällä esittää samanlaisia systeemejä tästä. Minä en olisi huolissani siitä, etteikö tämä kerhoille samaa rahoitusta, koska isyyshallitushan voi jälkikäteen tehdä päätöksen, että myöntävät tälle kerhoille lisää rahoitusta. Havalainen yhteiskuntatieteilijä, että muistelen, että viime vuonna esimerkiksi saatiin kerhoille samassa kohdassa jotakin euroja, mutta vedän esitykseni pois, jos kerran on se mahdollisuus. No niin, ja muuta asiaa kerhoista. Yes, varainhankintaan. Liiketoiminta. Visoranta. Visoranta, filteri. Esitän tuohon kioskikohtaan 0 euroa, ja tässä on tosiaan se, että tämä tulee saada nollaan.
seuraava hallituksen edarin vastuulla. Seuraavalla edarilla on talousvaliokunnan myötä paremmat mahdollisuudet valvoa joskin sitä, että se saavuttaa nollatulokseen. Ja tässä ei sitten kuitenkaan päädytty tähän joskin alasajoon, niin tosiaan perusteltu on sitten, että me budjetoidaan se nollaan. Ja on se, että jos tässä nyt olisi joku muu luku, niin on mahdollista, että siihen ei suhtauduta sitten vakavuudella, että siinä on sitten kohta vähän enemmän kuin se 15. Tässä on tietysti vähän se, että tuntuu, että tätä nytkään oikein niin kuin noudata tätä budjettia, mikä on tietysti harmillista, että on vähän kovin turhaksi esittää 0 euroa, kun se oli. Ja sitten viime vuonna esitettiin tähän 0 euroa ja siitä ollaan miinus 15, että tässä systeemissä näyttää, että esitän 0 euroa siihen. Ja moisia. Kiitos, puhutaan Moisio Vihreän lista ja kannatan Isorannan esitystä. Mun mielestä se, että meillä on toimintasuunnitelmassa kirjaus sitä, että kioski säilytetään ja näin, niin meillähän pitää olla tahtotila siinä vasta, kun päästään nollaan tai jopa nollan yli. Ja kannustan jokaista kuopialaista striimin äärellä tässä salissa käymään 3 eurolla ostamassa sieltä jotain, että saadaan se nollaan vähintään. Kiitos. Joo, kiitos. Mä olen tuolla, että äsken jätiin RPSkin keskustelua, niin voisin tulla vielä itse. Jatka vaan kioskin osalta. Siis. Kioski on siinä mielessä vähän haastavassa tilanteessa, että toki sillä on, kuten on tuotu esille, niin tuotot on laskenut, joka johtuu nyt sitten haasteesta erityisesti, mitä nyt on talvella tullut tämän kilpailun tavalla lisännyt ja tultua siihen lähelle, plus sitten nyt erityisesti oli viime talvella niitä ilmastointikoneen muita ongelmia, minkä takia tuotot on pysynyt ja tämä on tehnyt niin kuin poikkeuksen paljon tavallaan sitä alijäämää. Meistä riippumattomista syistä, mutta toki paljon kioskissa on muitakin niitä haasteita, mistä tässä äsken keskusteltiin paljon, että sitä valikoimaa pitäisi uudistaa varmasti tai ainakin kriittisellä silmällä tutkia. Ja sitten tavallaan siellä on nyt onnistuinkin panostettu esimerkiksi uusiin kalusteisiin ja muuhun, jotka me ollaan, toki ne ei ole meiltä tulleita investointeja, vaan me ollaan sitten lopulta saatu parin vuoden aloittamisen jälkeen UEFilta ilmaiseksi. Kiitos yliopistolle tästä. Mutta tämä on siinä mielessä haasteellinen budjettirivi, että toki meillä niin tahtotila olisi, että me ei tappiollista liiketoimintaa tehtäisi, joten kysymys, joka on ilmoille heitetty, niin on erinomainen, sanotaanko näin. Pitäisi perehtyä tarkemmin vielä lukuihin ja muihin, mutta näkisin, että tässä ollaan nyt tekemässä ehkä, ja esityskin oli sen kuuloinen, että tehdään sillä tavalla, että suhtaudutaan optimistisesti tähän, että voidaan saada tämä kioskin päivä näyttämään valoisemmalta. Pahoittelut tällaista savolaista vastausta. Sara. Peltola keskeiset. Jos me jätettäisiin tämä miinusmerkkinen summa tähän, niin se muutetun tosu kirjauksen mukaisestihan me sanottaisiin siis tällä kirjauksella, että me tämän vuoden jälkeen, kun me ollaan käytetty tämä 15 tonnia siihen, niin me ajettaisiin se sitten alas. Eli onko siinä sitten niin kuin järkeä, jos me säilytettäisiin tuo miinus 15 tonnia tuolla, koska se kirjaus oli sellainen, että kannattamatonta liiketoimintaa ei harrasteta. Niin jos tämä jää tänne näin, niin tarkoittaa sitä, että vuoden päästä me käytännössä ajetaan se alas. Kun Pavellaan. Joo, Kyntteri Kuopio. Totta kai niin talouden pidon pitää olla semmoista niin realismiin perustuvaa, mitä muistaakseni silloin yhdessä RPIssä oli puhe, että se on sen takia 15 tonnia, koska se on nyt sen realistisesti tehnyt, mutta nyt tosiaan samaa mieltä toivon kanssa tossa, että kun ja niin äsken kuitenkin äänestys, että lähdetään vielä vuodeksi tai koittamaan, mutta kyllä mä näkisin, että silloin se olisi hyvä budjetoida sinne nollaan. Ja juurikin siitä syystä, että eihän se edes ole mitään oikeita liikesoimintaa, jos me päätetään heti, että on jäsenetu, mitä tuetaan 15 tonnilla. Että se vähän näyttää kummalta tuolla. Eli samaa mieltä, että kukitoidaan se nollaan, ja jos ei siihen päästä, niin sitten hänistellään sitä alaa. Otan tosiaan ihan osuutta, että kukitoidaan. Jes, voinko mennä äänestämään kannattomuutosesitys? Joo, ja pohja on se, että kioski budjetoidaan minus 15 tonnia ja muutos on se, että se budjetoidaan nollaan. Kaikki ymmärtää, mistä äänestää. Jes, ja pohja. Laput ylös nyt.
Ja muutoslaput ylös nyt. Pitää laskea. Onko tyhjiä? Yksimielisesti. Yes. Ja jatketaan kiinteistöt. Tilat. Tiukan linna. Rahoitus, tuotot ja kulut. No siinä se sitä olisi. Joo, tota... Joo. Kolme asiaa. Jätän eriävän mielipiteen siihen hallitus... Mitä? Niin, pitäisi, ensin pitää päättää. Mutta voidaanko me sen jälkeen keskustella enää? No, eriävän mielipiteen, että nyt voi jättää, kun me ei ole päätetty vielä mitään. Joo. No mä otan sitten vaikka muutoksen. Joo, tota, tällä hetkellä siis, sikäli kun varmaan kiinnostaa ihmisiä, niin laskelmani mukaisesti poiston jälkeinen tulos on 50 900 euroa. Euroa. Saiko saman luvun siellä tekninen sihteeristö, joka tarkoittaa sitten sitä, että noin 30 000 euroa on tuo taseeseen vaikuttava kasvu, sikäli kun pidetään perusolettamuksena, että nuo muut taseerät eivät muutu, mikä tietysti on taloudellista, mutta joku verran tuossa nyt on tosiaan johtuvan sitten tuosta viimeisimmästä läpimennestä päätöksestä, niin ennakoitua suurempi tuo laskelmoitu tuo ylijäämä. Yes. Iso ranta. Joo, tuo on iso ranta, Yltäri. Mä halusin nyt muistuttaa siitä, että tässä nyt on tulos poistojen jälkeen semmoinen reilu 50 000 euroa ylijäämäinen, että se voi jokainen miettiä sitä, että oliko tarvetta korottaa jäsenmaksua, että kuitenkin se tulos on aika paljon ylijäämäinen. Voisin vaan heittää tämmöisen ajatuksen. Kiitos. Onko muita ajatuksia? Joo. No niin, tähän löytyy peltoa keskeistä. Haluaisin tässä vaiheessa sanoa, että kun me ollaan kuitenkin nyt karsittu meidän jäsenpalveluista ja meidän edunvalvonnasta, eli tämä Ulias-asia, niin kyllähän tällaiset niin kuin karsimiset meidän edunvalvonnasta sekä jäsenpalvelusta, niin kyllähän ne pitää näkyä meidän jäsenmaksussa. Siis halusin tämän vaan sanoa. Tässä ei päätetä jäsenmaksusta, mutta kuten Toivo sanoi, niin tällaisille korotuksille, joita tehtiin, niin ei ole ollut mitään perusteita. Ja myöskin se, että me ollaan karsittu meidän jäsenpalveluita ja edunvalvontaa, niin toivon, että tulevina vuosina ihmiset oikeasti miettisivät, mitä sitten niin kuin näillä korotuksilla ja muilla saadaan niin oikeasti hyötyä meidän jäsenistölleen. Mark. Ja Koskelo-Kettä. Ylijäämää tietysti on aika paljon, mutta minä toivon, että IKYn hallitus ja uusi edustajista käyttää sitä ylijäämää kohdennetusti niihin asioihin, mitä tarvitsee aina käyttää. Ja esimerkiksi tämä, että kun ei nyt tähän ylijäämäarkistointiin löytynyt rahaa, niin sitä ylijäämää pitää löytyä. Sitä voi käyttää ehdottomasti siihen, kun selviääpi, että paljonko ne arkistointikulut oikeasti tulee olemaan. Ja sitten yleisesti ottaen tämä, että minä olen jo aikaisemmin todennut aikaisemmin muissa asiayhteyksissä, että ylioppilaskunnan tulee tulevaisuudessa varautua tähän jäsenmaksuun tai tähän jäsenautomaatioiden poistumiseen. Ja sen takia tulevaisuudessa on varmaan hyvä, että ylijäämää tulee näin paljon, niin pitää sitten kohdennetaan joko tämmöiseen yhtiötoimintaan tai osakeyhtiötoimintaan tai sijoitustoimintaan. Ja ne on mielestäni 10% isyyn Yes, kiitos. Tässä vaiheessa pelkästään muutosesityksiä. Kommentit sitten päätöksen jälkeen. Onko muutosesityksiä vielä? Hyväksytään isyn talousarvio vuodelle 2020. Kiitos. Ja nyt oli hämäläinen. Joo, meni ihan paskutsekasi. Hämäläinen isyn yhteiskuntatieteilijät edelleen. Semmoinen kommentti vaan tuohon,
Marko kanssa olisi samaa mieltä, että jos niinku ylijäämää rupeaa tulemaan, niin olisi fiksua miettiä sitä niinku mahdollisen puskurirahaston pystyttämistä, kuten aika usein meillä on ollut puhetta siitä, että pitäisi jollain tavalla automaation ja jäsenyyden poistumiseen varautua mahdollisesti. Ja sitten senkin haluaisin vielä muistuttaa, että tämähän on vasta talousarvio, että toteutunut budjettihan me vasta tiedetään sitten ensi vuonna. Kiitos. Teillä on tuolla keskeistä ensinnäkin jotain eriävän mielipiteen siihen palkkiomomentti kohtaan, kuten viime vuonna tein. Saiko kirjattua? Hallituksen palkkioita koskevaan kohtaan. Joo. Ja sitten kaksi asiaa. Nyt kun tuli esiin tämä, niin kun nämä hallituksen palkkiot, niin mä toivon, että niin kun ehkä ensi edari pystyisi käymään sitä keskustelua joissakin foorumeilla, että mitä me oikeasti odotetaan hallituksen jäseniltä. Se työmäärä vastaa sitä, mitä me niinku oikeasti halutaan, eikä sitten ehkä tavallaan keskustella aina. Niinku. Eli keskusteltaisiin siitä sisällöstä, että voitaisiin selkeästi näyttää, että nyt tämä ei ole vaikka tämmöistä. Niinku. Tämä on varttiaikaan sillä. Joo, niin. Eli siis toivon, että ensi vuonna käytäisiin sitä keskustelua niistä saasti. Mitä hallitukselta vaaditaan, ja sen jälkeen pohdittaisiin näitä niin kuin palkkioa asioita, oli sitten ylöspäin, alaspäin tai sama asia. Ja sitten tuosta puskurirahastosta, niin siitä puhuttiin tosiaan, ja mitään suunnitelmia siitä ei ole näkynyt, joten niin kuin tavallaan nämä tällaiset ylijäämän kerryttämiset, niin niille pitäisi olla suunnitelmat etukäteen, ennen kuin tavallaan voitaisiin tehdä sellaisia asioita, joten joo. Kiitos puheenjohtaja, koska on keskeisyyttä. Ja tämä on periaatteellisista syistä edelleen mielipiteen tähän uudesta kalenterikohtaa muistutuksena siitä, että sitten EU:n edustajista muistaa siihen uudelleen arkistointiin laittaa jonkun verran resurssia. Ja vaan muistutuksena asioita. Kiitos. Kiitos. Viimeinen puheenvuoro. Joo, tiedostaa, että aika vähissä, joten en käytä niitä puheenvuoroja, mitä olin suunnitellut käyttäväni, mutta haluan todeta, että toivon, uskon ja luotan siihen, että Itä-Suomen yliopistossa tehdään tulevana vuonna ja tulevaisuudessa parempaa taloudenhoitoa kuin koskaan aikaisemmin. Niin muun muassa tämän talousvaliokunnan kautta, joka hienosti edustusta pisti liikkeelle tänään, niin saadaan tehokkaammin meidän varallisuus käyttöön sekä nyt jo meillä taseessa oleva omaisuus, että sitten tulevaisuudessa talousarviosuunnittelu on sen verran tehokkaampaa, että myöskin tulevat edattorit sitten kokouksista hieman nopeammin selviävät pois. Kiitos. Ja siirrytään tilintarkastajan valintaan, eli ylioppilaskunnan tilintarkastusyhteisönä on toiminut usean vuoden KPMG Oy AB, ja yhteistyö on toiminut hyvin, ja meidän tehtävä on valita tilintarkastusyhteisö tässä kokouksessa. Ja hallitus esittää, että tilikauden 2020 tilintarkastajaksi valitaan tilintarkastusyhtiö yhteisö KPMG Oy AB kautta Jere Niskala. Se on jo vaikea. Ja haluatko hallituksen puheenjohtaja esitellä? Joo, ei mitään ihmeellistä. Useamman vuoden toiminut ja niin sanottu ammattimies on kyseessä ja firma on iso laadukas suomalainen Big Four Pilkkarin. Ei mitään ihmeellistä. Joo. Haluaisin tietää, että oletteko kilpailuttaneet lähettäneet tarjouksia muille Big Fourille? Mitenkä oletteko saanut tarjouksia muille? Ei olla kilpailutettu, ei meidän hallituskaudella ole tullut ajankohtaisesti eikä myöskin niistä pyyntöedustajilta tullut, mutta tilintarkastajan palkkiohan tämmöiselle meidän kokoiselle yhteisölle on 500 euroa, niin on hyvin standardipalkkio, että voidaan varmasti, tai siis me ei voida, mutta joku tuleva hallitus voi ne sen kilpailuttaa sitten, mutta koen, että, tai yllätyn, jos tulee merkittävästi halvemmaksi, että tästä on muuta. Joo. Esitän, että kilpailutaan 5 tilintarkastusyhteisöä. Ja valmistellaan se sitten vaikka seuraavan kokoukseen, että tosiaan olisi hyvä, että tilintarkastuksessa olisi rotaatiota. On ihan normaali käytäntö, että tilintarkastaja vaihtuu aina, kun se on ylisin väliä. Se on tilintarkastuksen laajun näkökulmasta hyvä asia. Pääsihteeri. Meillähän on tilintarkastus alkamassa jo tammikuussa. Eli jos halutaan, että se etenee siinä aikataulussa kun pitää, niin tätä ei oikeastaan toivon, että sitä ei nyt tehdä tälle, vaan että mahdollisesti sitten vaikka vuoden päästä voidaan tätä selvittää, mutta tosiaan meillä on prosessi jo käynnissä heidän kanssaan, että toivon, että nyt ei tarvitse tällaisen toimeen ryhtyä. Hopeji.
Niin tuo tämä maali sanomaan sitä pääsihteeri ja myös olin sitä kommentoimista, että sitä rotaatiotahan tulee tämmöisessä tilintarkastusyhteisössä, kun niitä on, yksi ihminen ei vaan sitä tee siellä, vaan meillä on useampi näitä epäostus- ja tilintarkastajia sitten. Että tuota, ihan hyvä pointti, mutta pääsihteerin mainitsemista syistä, niin pitäisin kanssa maltin tässä aikataulullisesti ainakin vähintään. Ja tulee siis niin, jos kannatan, jos myöhennät sitä. Siis. Joo, siis, mutta koska se... Minusta olisi hyvä, että se kilpailutettaisiin vaikka ensi vuotta varten. No, meidän... Jätän ponnen tästä. Jätä siinä ponsikohdassa, koska nyt meidän pitää päättää meidän ensi vuoden tilintarkastajat. Nyt ei päättää, mitä me tehdään ensi vuonna. Nyt päätään, että me nyt valitaan meidän ensi vuoden tilintarkastajaksi. No niin, niin vedät esityksen. Onko pohjaa kommentteja? Hyväksytään yksimielisesti. Onneksi olkoon. Muut esille tulevat asiat. Niin, toivoisivat kyntäjät esitän, että hallitus valmistelee edustajistolle tilintarkastajan valinnasta ilpailuttaa tilintarkastajan tilintarkastusyhteisöt 5 kappaletta ja sitten esittelee ne edustajistolle, jotta meillä on mahdollisuus sitten valita sitten tilintarkastaja sitten seuraavalle vuodelle. Peltola oli ensiksi. Peltola keskeis kannatan ensi vuoden aikana. Näin. Joo, ensi vuoden aikana. Joo. Ja sitten mun mielestä tästä käytiin keskustelua viime kerrallakin, eikö käyty? Et en muista, mitä päätöksiä silloin tehtiin. Mun mielestä ihan sama keskustelu käytiin vuosi sitten. Oliko Mannisella puheenvuoro? Käydään ensiksi tämä yksi asia loppuun ja sitten vasta. Jes, eli on tehty kannettu ponsiesitys. Vastustaako joku? Hyväksytään yksimielisenä. Nyt voit Manninen. Ympärikin on suuri Manninen Tommi. Jatkaa keskustelua hallituksen vaatimuksesta. Tosi hyvin kohti toimintasuunnitelmaa. Haluan painottaa, että henkilökunta tekee meille erittäin hyvää työtä meidän ylioppilaskunnassa. Hallitus on tehnyt tänä vuonna erittäin hyvää työtä ja sitten myös muut vapaaehtoiset, kuten meidän edustajisto. Ja tänään hyväksytyssä toimintasuunnitelmassa 2020 on tosi hyvin merkitty tuleviin projekteihin tavoitteita. Ja sitten minulla olisi toive, että kun on noita muita kohtia, niin tosiaan ne ei välttämättä ole hallituksen, pakotettu hallituksen jäsenten hoidettavana, vaan siinä voisi olla mahdollisuuksia myös, että henkilökunta tekee, ja kun se ei onnistu näillä resursseilla, niin siinä voisi tulla tervettä priorisointia, joka sitten hallituksen näiltä vastaavilta henkilöiltä kattaisi, että kun tätä ei näillä resursseilla pysty tekemään, niin olisiko meillä esimerkiksi tarvetta palkata lisätyöntekijöitä, tai sitten priorisoida noista tehtävistä niin, että hallituksen jäsenet pystyvät samaan aikaan opiskelemaan, kun ovat hallituksen jäsenet. Puheenvuoroja. Oliko se ponsiesitys muodossa? Vai ihan vaan puheenvuoro? Tämä oli ihan puheenvuoro. No niin. Muita puheenvuoroja. Joo. Puheenjohtaja. Haluan nyt arvoa edustajistoa tässä yhteydessä kiittää tästä edustajistokaudesta, vaikka tämä edustajistokausi on ollut aika vaikea ja raskas minulle henkilökohtaisesti, mutta myös monia muidenkin. Sitten takia, niin me olemme kuitenkin saaneet täällä käsitelty hyviä asioita läpi, joilla on saatu isiviä paperitehtyä, uudet isiviä 2030 paperitehtyä ja monia muita asioita. Ja minä sanon näin, että jokainen, joka tänne kokoukseen on osallistunut edes yhden kerran, on täällä vaikuttanut tähän toimintaan. Että minä arvostan sitä, että jokainen on omalla toiminnallaan riippumatta siitä, miten paljon osallistunut, on osallistunut näihin toimintaan mukaan. Ja se, mikä ehkä tässä voisi lyhyesti sanoa, niin kuin ehkä on tästä edustajistokaudesta opetukseksi uudelle edustajistolle, on ehkä se, että on ensinnäkin saatava tämä asioihin henkilöityminen pois. Asiat ei saa henkilöityä ihmisiin, asiat saa riidellä keskenään, mutta henkilöt ei saada riidellä keskenään. Minulle on ollut henkilökohtaisesti hyvin vaikeaa olla täällä välillä, koska minusta tuntuu siltä, että aina kun minä aukaisen suuni, niin minusta tuntuu, että nämä asiat henkilöityvät, jotkut asiat minun niin kuin uljat tai on sitten hallituksen palkka tai joku muu asia. Ja mä toivoisin, että sikäli kun täällä on edustajistossa jäseniä, jotka jatkaa ensi kaudella uudessa edustajistossa, niin voidaan sitä keskustelua ja toimintakulttuuria muuttaa sillä tavalla paremmaksi, että puhutaan paremmin kanssa toimeen
ja pystyttäisiin niitä asioita katsomaan objektiivisesti ja faktapohjaisesti. Ei lähdetä millekään tämmöisen disinformaation tai mielikuvien luomisen tai tämmöisen puolitotuuksien luomisen. Että mä näkin jo, mitä Rinteelle tapahtui, kun hän teki näitä juttuja. Niin ei tehdä samalla tavalla, nyt ei tehdä Rinteelle tässä nyt. Ja se, mikä myös haluan sanoa, että se mikä on avainasia, mitä minä toivottavasti, että jokainen teistä riippumatta siitä, minne te menette elämässä kuunnette, niin on solidaarisuus. Koska solidaarisuushan tarkoittaa sitä, että se on sitä yhteisten asioiden eteen tekemistä. Ja minä toivon, että jokainen täällä niin kuin sen kantaa sydämessään sen solidaarisuuden hengen. Koska jos täällä opiskelijoiden etua halutaan ajaa, niin se on kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta. Ja meidän pitäisi ajaa kaikki opiskelijoiden etua. Ja minä toivon, että jokainen teistä minne tahansa, että meidätkin elämässä, niin te ajatte, että tiedätte tämän niin kuin prinsipiisin omassa sisällä, sydämessäni sisällä. Ja ei mulla muuta, tämä oli vähän tämmöinen heikko saara nyt, mutta minä haluan toivottaa myös teille kaikille oikein hyvää joulua ja tulevaa uutta vuotta ja onnea ja menestystä ja elämää, jos ei tässä enää törmätä tulevaisuudessa. Kiitos ja paljon. Kiitos. Muita puheenvuoroja? Joo, suljen tällä seremaalisesti tämän kannen nyt, koska minä luonnollisesti haluan myös kiitos sana pitää tästä vuodesta. On ollut aika melkoinen vuosi. On ollut kaikenlaista. On ollut 2 hallitusta, 3 pääsihteeriä ja 53 kokousta tähän mennessä. Ja, moni varmaan tietää aika hyvin meikäläisestä, että mulla on aika vahva tuo ainejärjestötausta. Ja meillä on semmoinen aika näkyvä ja tekevä ainejärjestö. Ja viime vuosi oli kyseisen ainejärjestön puheenjohtajana aika rankka. Ja koin sitten, että nyt lähden tämmöiseen helpompaan eläkevirkkaan tässä sitten. Ajattelin, että hyvää siitä tulee ja kyllä siitä yllättävän aika hyvää tulikin ja siitä haluan pitkälti kiittää ihmisiä, ketä tässä huoneessa istuu ja edustajiston jäseniä. Ihan mahtavaa ollut oppia monia ja teistä tuntemaan poikkitieteellisiä opiskelijoita, poikkitieteellisiä merkissä ja muuta. Tosi kovia, hyviä tulevia tai jo nykyisiä ammattilaisia istuu tässäkin huoneessa todella paljon. Edustuston osalta erityisesti edustuston puheenjohtaja Jonni haluan kiittää hyvin toiminnasta yhteistyöstä ja myös edustuston puheenjohtajistossa Emmaa ja Heidiä, jotka on tarjonneet paljon muutakin tukea kuin sitä pelkkään asiahommaan liittyvää. Haluan myös kiittää totta kai ISY-henkilökuntaa, joka on aika heillekin vaikeaseen vuoteen painanut aika paljon aika kovia hommia. Erityisesti näitä kaikkia minun 3 pääsihteeriä, Aakota totta kai pitkän linjan tekijää, joka poistui meidän seurasta sitten Hannelee. Aika... Hannelee, joka ei se ole niin ihan helpoimpaan paikkaan sijaisena ehkä pudotettu tuossa kevätpuolella. Ja todella niin kuin hienosti ja kuivin jaloja. En varmaan ilman sinua olisi niistä selvinnyt itse ainakaan. Sekä sitten tietysti Sanna, meidän uutta rekryä. Me ollaan tehty todellakin oikea valinta. Toivottavasti sinä olet 2 kuukauden päästä vielä, kun koeaikakin loppuu, niin sitä mieltä, että sinäkin olet sen tehnyt. Ja totta kai viimeisimpänä, mutta ei missään tapauksessa vähäisimpänä tuota meikäläisen hallitusta. Kiinnuseen ensimmäinen hallitus on palvellut tuossa kuukauden päässä aika lailla loppuun asti. Mielestäni tyylikkäästi, aika pyyteettömästi uudet jäsenet, Sarppa, Miska ja Matti, hienosti olette tullut mukaan ja tuonut sitä iloa. Ainakin meikäläisen päivän vähän rankemmin hetkinä. Myös sitten nämä alkuvuonna jo mukaan eksyneet sankarit, joista erityisesti haluan kiittää hallituksen varapuheenjohtaja Ella Partista. On niin kuin päivä päivältä vakuuttavampaa, että miten ihminen, joka kokee omaa elämässä kohdalla vuoden aikana noin niin kuin kovia henkilökohtaisia vaikeuksia, niin jaksaa olla aina se hallituksen positiivisia henkilöjä. Kannustaa aina muita vähän parempaa. Ja eikä puhu nyt siitä, että olet joutunut meikäläistä kattelemaan peiliin. Mut kiitos, suuri kiitos teille. Olette olleet ihan huippuhallitus ja varmasti olette vielä sitä tämän viimeisen kuukauden ajan, niin kuin mainitsin. On paljon asioita tapahtunut vuoden aikana, paljon on päässyt hienoja työtä tekemään. Onnistunut, epäonnistunut. Kasvanut ihmisenä ainakin ihan helvetisti. Muuttunut aika paljon, muuttanut sitä omaa asennoitumista ylipäätään elämään ja opiskeluun.
ja tuota, luottamustoimia ja kaikki muihin. Ja nyt sitten kolmannen hallitusvuoden päättyessä tässä, niin voin sanoa, että hienoihin paikkoihin päässyt ja se on ollut mulle kunnia-asia. Haluan kiittää vielä yhteisesti koko Itä-Suomen yliopiston ylioppilaskuntaa ja Itä-Suomen yliopiston piirissä toimivia järjestöjä ja henkilöitä, jotka on mahdollistanut meikäläisille tämmöisen järjestöpöhinän. Pakko vielä tähän loppuun mainita, että meikäläinenhän tuli tosiaan aikanaan, pärähti sitten kolmannen pääsykoekerran jälkeen tänne yliopistoon ja totesi, että mä en mihinkään järjestöhörhöilyyn koskaan lähden. Kuten sanottu, niin välillä onnistuu, välillä epäonnistuu. Kiitos. Puheenvuoron tässä välissä. Minä valehtelin sinulle, kun minä sanoin, että sinä saat seuraavaksi. Kukkaistyttöni Ella, tuletko tänne eteen? Jotain lämmikettä kotimatkalle, mutta vasta sitten, kun olet kotona, niin haluamme kaikki kiittää ja muistaa sinua näistä kahdesta vuodesta edustajista puheenjohtajana. Ja sitä varten tällainen pieni muistaminen sitten vielä näistä. Kiitos kovasti, Jonni. Nyt Jonne varmaan saa se tiimisen sanan, niin sitten voidaan virallisesti päättää koko ajassa jotain. Ajassa jotain. Kiitos. Mulla ei ole yhtä hienoa puhuttua, ei sillä ole. Mä en tiedä. Kaikissa ei vaan aina onnistu. Mullakin tosiaan nyt loppu tää loppunut vielä kuukausilla, mutta loppupuolella tämä kaksivuotinen ura isyyssä. Mä aloitin isyyssä suoraan tällä ruohonjuuritasolla yliopiston puheenjohtajana silloin aikanaan ja teiltä ihan älytön luottamus silloin tällaiseen täysin keltanokkaan ja on tietysti itsekin niissä ainejärjestö sodissa kamppailu oma aikani, mutta en missään tämän tasossa. Ja nyt sitten valmistuminen uhkaa sen verran pahasti, että en enää tuonne ensi vuoden rutiineihin päässyt mukaan, mutta KV keskusvaalilautakunnassa vielä mähistää. Kiitos tosi paljon ystäviä, saanut mullakin 3 HP:tä tässä matkalle mahtunut ja vielä useampi hallituslainen ja 2 upeata EPJ:stä. Tosi hienoa yhteistyötä ainakin just Heidin kanssa tässä 2 vuotta päästä tekemään hommia, niin on ollut ihan mahtavia ihmisiä koko ajan mukaan, etä muuten jaksas muuten kuin teidän takia. Ja mä tästä lähden sen Lappeenrantaan ajelemaan, niin vähän sääli, että en ole syksyn voinut, kun mä oon ollut tuolla käskettyä tuolla kaukana. Että en nyt ole ollut mukana niin paljon kuin olisin halunnut, mutta sen tää alussa ja lopussa taas. Kiitos ja moikka, aletaan tavataan. Kokous päätetty 2025. Mitä? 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 Mitä